Sisar Rosa on Wilkie Collinsin kirjoittama jännityksellinen ja psykologisesti koukuttava tarina, joka vie kuulijan 1800-luvun Englannin hämäriin ja salaperäisiin tunnelmiin. Tarinan päähenkilö, nuori nainen, joutuu kohtaamaan perhesalaisuuksia ja elämässään odottamattomia käänteitä. Alkuasetelma johdattaa meidät arvoitukselliseen maailmaan, jossa luottamus ja epäluulo taistelevat keskenään. Tämä tarina pitää kuulijan otteessaan alusta loppuun, ja sen käänteet paljastavat yllättäviä totuuksia ja piileviä vaaraa. Kuuntele ja sukella Sisar Rosan jännittävään maailmaan. Chapter 1. Hyvin, herra Gillam. Mitä uutta muutoin tänä iltana? Ei mitään, tietääkseni herra Justin, paitsi tuo neiti Rosan huomenna tapahtuva naiminen. Hyvin kiitollinen kunnioitettava vanha ystäväni, niin hauskasta ja odottamattomasta vastauksesta minun kysymykseni siihen katsoen, että minä olen herra Danvillen palvelija, hänen, joka näyttelee tuota tärkeää sulhasen osaa siinä pikkuhääkomediassa, jota tarkoitatte, luulen voivani vakuuttaa teille ilman loukkaamatta, että uutisenne on, mikäli se minuun koskee, mitä vanhinta laatua. Ottakaa nuuskaa hyppysellinen, herra Gilome, ja suokaa minulle anteeksi, jos ilmoitan teille kysymykseni tarkoittaneen yleisiä uutisia, eikä niiden kahden perheen yksityisiä asioita, joiden taloudellisia etuja meidän on kunnia edistää. Minä en ymmärrä, mitä tarkoitatte semmoisella puheenparella, kun edistää taloudellisia etuja, herra Austin. Minä olen palvelijana herra Louis Trudainella, joka asuu tässä sisarensa neiti Rosan kanssa. Te olette palvelijana herra Danvillella, jonka oiva äiti on saanut aikaan naimisliiton hänen ja nuoren emäntäni välillä. Koska molemmat olemme palvelijoita, ovat hauskimmat uutiset, mitkä meitä voi viehättää, ne jotka koskevat isäntiemme onnea. Mulla ei ole mitään tekemistä yleisten asiain kanssa, ja ollen vanha. Opin miehiä, pidän minä omien asioiden hoitamista pääasiana elämässä. Jos meidän kotoiset, perheelliset asiamme eivät teitä huvita, niin sallikaa minun lausua mielipahani siitä, ja toivottaa teille hyvin hauskaa iltaa. Suokaa anteeksi, hyvä herra, vaan minä en anna vähintäkään arvoa tuolle vanhalle opille, enkä voi kärsiä ihmisiä, jotka pitävät ainoastaan omista asioistaan. Kuitenkin minä, samoin kuin te, lausun mielipahani ja toivotan hauskaa iltaa, ja toivon löytäväni teidät korjaantuneena. Mielenlaadun, puvun, käytöksen ja ulkonäön suhteen ensi kerran, kun saan kunnian teitä tavata. Hyvästi, herra Gillaume, ja eläköön vähäpätöisyys. Tämä kahden puhe tapahtui kauniina kesäiltana vuonna 1789 muutaman pienen rakennuksen edustalla Seinäjoen rannalla, noin peninkulman päässä Roinin kaupungista. Toinen puhuja oli laiha vanha karmea ja rähjäpukuinen. Toinen oli lihava nuori, pöyhkiä käytöksinen, sekä puettu sen aikakauden mitä loistavimpaan palvelijan pukuun. Todellisen keikariuden viimeiset päivät olivat lähestymässä koko sivistyneessä maailmassa, ja herra Josti oli omalla tavallaan pukunsa täydellisyyden suhteen elävä kuva tämän aikakauden hälvenevästä loistosta. Vanhan palvelijan mentyä seisoi hän muutaman hetken sangen ylpeällä katseella, tarkastellen sitä pikkutaloa, jonka edustalla keskustelu oli tapahtunut. Akkunoista päättäen se ei voinut sisältää enemmän kuin 6 tai 8 huonetta kaikkiansa. Ei ollut tallia eikä ulkohuoneita, vaan oli sen sijaan rakennuksen toiseen päähän liitetty säilyhuoneen toiseen päähän matala, pitkä, kirjaviksi maalatuista laudoista tehty huone. Yksi tämän huoneen akkunoista oli jätetty ilman peitotta, ja tästä saattoi katsella huoneen sisään, jossa näkyi jonkunlaisen ison kyökkipöydän päällä kummallisen värisiä nesteillä täytettyjä pulloja, oudon muotoisia kuparisia ja muumetallisia tarvekaluja, sekä iso keitin uuni ja muita esineitä, jotka kaikki selvään osoittivat huonetta käytettävän kemialliseksi työhuoneeksi. No jonkinlaisia, kun tuo morsiamemme velikin huvitteleiksen tuonlaisessa paikassa. Keittäen rohtoaineita kastikepannuissa mutisi herra Justin kurkistaen huoneeseen. Olen vähimmin arkatunteinen mies koko maailmassa, vaan se minun täytyy tunnustaa, että tahtoisi meidän joutuvan yhteyteen naimisen kautta apteekkaritaidon harrastajan kanssa. Minä tunnen hajun saunan läpi. Näin sanoen, herra Justin käänsi inholla selkänsä laboratoriolle ja läksi astumaan joen varrella oleville kallioille päin. Tultuansa ulos taloon kuuluvasta puutarhasta astui hän viehättävää mäkeä ylös polvittelevaa polkua myöten, päästönsä korkeammalle kohdalle. Seinäjoen koko avara, maisema kauniine viheriöine saarineen, raitarannikkoineen, kiitävine venheineen ja rantamajoineen siellä täällä avautui hänen eteensä. Lännen puolella, jossa tasankomaa näkyi kaukaisempien jokiäyräiden takana, hehkui koko maisema laskeutuvan auringon ruskossa. Idän puolella pitkät varjot ja tummeamman valoiset välipaikat. Karehtivassa vedenpinnassa värähtelevä kultaloisto ja liikkumaton punainen tuliloisto majojen akkunoista, jotka heijastivat niihin sattuvia auringon säteitä, viettelivät silmää
kauemmas ja kauemmas katsomaan pitkin seinen kierroksia, kunnes sitä viimein pysähytti Rowen tornit ja huiput ja laaja rakennusten ryhmä, sekä niiden takana peräalana kohoavat metsäiset vuoret. Kaunis katsella kaikin aloin, oli tämä maisema melkein ylenluonnollisesti ihana nyt ilta-auringon loistossa. Ei mitkään sen viehätykset kuitenkaan vaikuttaneet mitään palvelijaan. Hän seisoi haukotellen, kädet lakkarissa, oikealle tahi vasemmalle. Katsomatta, vaan tuijottaen suoraan eteensä pientä kalliossa olevaa koverrusta kohti, jonka takana jyrkkäys vähitellen alkoi. Tähän oli istuinpenkki asetettu ja 3 henkilöä, vanha rouva, herrasmies ja nuori. Neitonen istui siinä, katsellen auringonlaskua ja siis selin herra Justiniin. Lähellä heitä seisoi 2 herrasmiestä, myös katsellen jokea ja kaukaista maisemaa. Nämä 5 henkeä vetivät yksinomaisesti puoleensa palvelijan huomaavaisuuden. Niin kuin ei muita esineitä olisi ollut hänen ympärillään, siinä ne vielä ovat, puhui hän itsekseen nurkumielisenä. Rouva Danville samalla paikalla istuimella, minun isäntäni sulhaismies velvollisuuttaan, noudattaen hänen vieressään. Neiti Rosa, morsian, kainosti taas hänen vieressään. Herra Trudaine, tuo apteekkitaidon harrastaja ja morsiamen veli, hellämielisenä häntä lähinnä. Ja herra Lomakwe, tuo meidän kummallinen talonvoutimme virallisesti koko seuran jatkona. Siinä ne vielä todellakin kaikki ovat käsittämättömällä tavalla kuluttaen aikaansa äänettöminä katsellen tyhjää. Niin, jatkoi herra Justin, väsyneen tapaan nostaen silmänsä ja katsoi pikaisesti ensin jokea ylös, Rowen päin, sitten jokea alas. Laskeutuvaa aurinkoa kohti niin, rutto heidät vieköön ovat kattelleet. Tyhjää, todellista, pelkkää tyhjyyttä kaiken tämän ajan. Taas alkoi herra Justinia haukottaa. Ja palattuansa puutarhaan hän istuutui muutamaan lehtimajaan ja rupesi siinä malttavaisella mielellä nukkumatin kanssa kauppaa hieromaan. Jos palvelija olisi astunut lähemmäksi niitä henkilöitä, joita hän oli kaukaa tarkastellut, ja jos hänellä olisi ollut hienompi tarkkaamisvoima, olisi hän tuskin voinut olla huomaamatta huomispäivän morsiamen ja sulhasen sekä heidän kummallakin puolella olevia seuralaistensa, siis kaikkien olevan suuremmassa tai vähemmässä määrässä jonkunlaisen salaisen ahdistuksen vaikutuksen alaisin, joka teki teeskennellyksi heidän keskustelunsa, heidän liikkeensä ja vieläpä mielenilmauksetkin heidän kasvoissaan. Rouva Danville, hyvän näköinen, koreasti puettu vanha nainen, kirkkailla silmillä ja epäluuloisuutta tietävällä käytöstavalla, näytti sangen levolliselta ja onnelliselta niin kauan kuin hänen huomionsa oli poikaansa kiinnittynyt, vaan kun hän kääntyi hänestä morsiameen, ilmautui levottomuus heti hänen kasvoihinsa. Levottomuus, joka muuttui tyytymättömyydeksi ja vieläpä inhoksikin, milloin hän vaan katsoi neiti Trudainen veljeen. Samoin hänen poikansa, joka oli pelkkää hymyä ja onnellisuutta puhellessaan. Tulevan vaimonsa kanssa muuttui nähtävästi käytöksensä ja katseensa suhteen, aivan niin kuin hänen äitinsäkin muuttui milloin vaan herra Trudainen läsnäolo, erityisesti veri hänen huomiotaan puoleensa. Vouti taas tuo hiljainen, kuiva laiha Lomakwe nöyrällä käytöksellään ja punareunaisilla silmillään ei koskaan katsahtanut isäntänsä lankoon ilman heti. Kääntymättä levottomasti taas toisaanne katsomaan ja seisoi muulloin miettiväisenä, kaivaen reikää nurmikkoon pitkällä, teräväpäisellä kävelykepillään. Itse morsiamessakin, tuossa kauniissa, viattomassa tytössä, jonka käytös oli niin lapsekas ja arkamainen, ilmautui jonkunlaista lunnonkiihoitusta samoin kuin muissakin. Epäilys, ellei tuska, varjosti hänen kasvojaan ajoittain ja kätensä, jota hänen rakastajansa piteli, vapisi hiukan ja kävi levottomaksi, kun hän sattui katsomaan veljensä silmiin. Eikä kuitenkaan, kummallista kyllä, löytynyt mitään inhoittavaa, vaan päinvastoin paljon miellyttävää sen henkilön katsannosta. Ja käytöksessä, jonka läsnäolo näytti tekevän semmoisen kummallisen ahdistavan vaikutuksen hää seuraan. Louis Trudaine oli tavattoman kaunis mies. Hänen katsantonsa oli erinomaisen ystävällinen ja lempeä. Hänen käytöksensä viehätti, vastustamattomasti suoralla, miehekäällä lujuudellaan ja vakaisuudellaan. Hänen sanansa, milloin hän sattui puhumaan, näyttivät olevan yhtä vähän loukkaavaa laatua kuin hänen katsantonsa sillä. Hän aukasi suutaan ainoastaan kohteliaasti vastataksensa niihin kysymyksiin, jotka suorastaan lausuttiin hänelle, päättäen hänen surullisesta äänestään ja murheellisesta lempeydestä, joka tummensi hänen ystävällistä ja vakaista katsettaan, milloin tämä sattui hänen sisareensa. Eivät hänen ajatuksensa olleet onnellista eikä toivoisaa laatua, mutta hän ei niitä ilmoittanut, hän ei tunkenut salaista murhettaa. Mikä se sitten lienee ollutkin kenellekään niin kuin seurakumppaneistaan. Vaikka hän oli kainu ja mieltänsä malttava, näytti kuitenkin hänen läsnäolossaan olevan jotain nuhtelevaa ja kolkostuttavaa, joka vaikutti ahdistavaisesti jokaisen häntä lähellä olevan mieleen ja synkistytti hää aattoa niin morsiamelle kuin sulhaselle. Auringon painuessa vähitellen taivaanrannan taakse laimentui keskuspuhe laimentumistaan. Pitkän äänettömyyden perästä oli sulhanen ensimmäinen aloittamaan uutta puheen ainetta.
Rosa, rakastettuni, sanoi hän, tämä ihana auringonlasku on hyvänä enteenä. Meidän avioliitollemme se lupaa toista kaunista päivää huomiseksi. Morsian hymyili ja punastui. Uskotko sinä todellakin ennusmerkkejä, Charles, sanoi hän. Kultaseni, keskeytti vanha rouva, ennen kuin hänen poikansa ennätti vastata. Jos Charles uskoo ennusmerkkejä, ei se ole mitään naurettavaa. Olet kohta käsittävä asioita paremmin, kun tulet hänen vaimokseen, etkä arvostele hänen mielipiteitään, pienimmissäkään seikoissa samoilla silmillä kuin yhteisen rahvaan turhia uskoja. Hänen vakuutuksensa on kaikissa asioissa niin vakavilla perustuksilla, niin vakavilla, että jo minä luulisin. Hänen todellakin uskovan ennusmerkkejä, niin varmaan pakottaisin mieltäni myös uskomaan niitä. Minä pyydän anteeksi, madam, alkoi Rosa vavisten. Minä vaan tarkoitin, rakas lapseni, niinkö vähän sinä. Tunnet maailmaa, että luulet minun voivani tulla loukatuksi. Antakaa Rosan puhua, sanoi nuori mies. Hän kääntyi äitiinsä näsäkkäästi, melkein kuin pilannut lapsi, näitä sanoja lausuessaan. Äiti oli katsellut poikaansa lempein ja ylpeilevin katseen tähän saakka. Nyt hän hämmästyneenä käänsi silmänsä hänestä. Hän mietiskeli hetkisen osoittaa äkillistä hämmennystä, joka näytti olevan aivan vierasta hänen luonteelleen. Kuiskasi sitten hänen korvaansa, olenko minä moitittava? Charles, siitä kun koetan saada häntä sinua arvossa pitämään. Hänen poikansa ei ollut kysymyksestä milläänkään. Hän vaan lausui uudestaan karkeasti, antakaa Rosan puhua. Ei minulla todellisesti ollut mitään sanottavaa, änkytti nuori tyttö, tullen enemmän ja enemmän hämille. Mutta sinulla oli. Oli semmoinen epäkohtelias tuikkaus hänen äänessään, semmoinen näsäviisaus hänen käytöksessään näitä sanoja lausuessaan, että hänen äitinsä varottavaisesti nykäisi hänen käsivarttaan ja kuiskasi hoeso. Voutimies herra Lomaque ja velimies herra Trudaine katsoivat molemmat tutkivasti morsiameen näiden sanojen tullessa sulhasen suusta. Morsian näytti enemmän peljästyvän ja hämmästyvän kuin suuttuvan tahi loukkautuvan. Omituinen hymy pani kureille Lomakeen sileän naaman hänen katsellessaan teeskentelevästi alas maahan ja tehdessään uutta reikää nurmikkoon keppinsä terävällä päällä. Trudaine kääntyi äkkiä toisaanne ja astui huoten pari askelta. Palasi takaisin ja näytti rupeavan puhumaan vaan Danville, keskeytti häntä hänen aikomuksessaan. Anna minulle anteeksi, Rosa, sanoi hän. Minä olen niin luulevainen kaiken suhteen, joka vähänkään näyttää epäkohteliaisuudelta sua kohtaan, että mä olin vähällä suuttua tyhjästä. Hän suuteli morsiamensa kättä hyvin hempeästi ja hertaisesti pyytäessään anteeksi, vaan hänen silmissään näkyi salainen mielenilmaus, joka oli ristiriidassa hänen käytöksessään näkyvän innostuksen kanssa. Ei kukaan muu sitä huomannut kuin tuo tarkka ja nöyrä herra Lomaque, joka taas hymyili itsekseen ja kaiveli yhä hartaammasti reikäänsä nurmikossa. Minä luulen herra Trudainen tahtoneen puhua jotakin, sanoi rouva Danville. Kenties me saamme kuulla, mitä hän oli aikeissa sanoa. Ei se ollut mitään, madam, vastasi Trudaine kohteliaasti. Aikomukseni oli vaan omistaa itselleni tuo moite Rosan osoittamasta kunnioituksen puutteesta ennusmerkkien uskojia kohtaan, tunnustamalla, että minä aina olen kehoittanut häntä nauramaan kaikenlaiselle taikauskolle. Te olisitte taikauskon pilkkaaja, sanoi Danville kääntyen äkisti häneen. Te, joka olette rakentaneet laboratorion. Te, joka olette kemian salaisten tietojen harrastaja, elämän veden etsijä. Kunnian sanallani, te hämmästytätte minua. Hänen äänessään, katseessaan ja käytöksessään oli pilkkaava kohteliaisuus. Näitä sanoja lausuessa, jotka hänen äitinsä ja myös voutinsa, herra Lomaque, täydelleen ymmärsivät selittää. Edellinen kosketteli taas poikansa käsivartta ja kuiskasi ole varovainen. Toinen tuli äkkiä hyvin totiseksi ja lakkasi kaivamasta reikää nurmikkoon. Rosa ei kuullut rouvaa Danvillen varoitusta eikä huomannut muutosta Lomaquessa. Hän katseli veljeensä ja odotti iloisella herttaisella hymyllä hänen vastaustaan. Veli nyykäytti päätänsä ikään kuin uudeksi vakuutukseksi sisarelleen, ennen kuin hän taas puhui Danvillelle. Teillä on jokseenkin haaveksivaiset ajatukset kemiallisista kokeista, sanoi hän tyynesti. Mun työlläni on niin vähän yhteyttä sen kanssa, mitä te nimitätte salaisiksi tiedoiksi, että koko maailma saa niitä katsella, jos maailma luulee sen maksavan vaivaa. Ainoa elämän vesi, minkä minä tunnen, on levollinen sydän ja tyytyväinen mieli. Nämä molemmat olen löytänyt jo vuosia sitten, kun Rosa ja minä ensin tulimme kahden asumaan taloon tuolla alhaalla. Hänen äänessään oli hiljainen murheellisuus, joka puhui paljoa enemmän hänen sisarellensa kuin sanat, mitkä hän lausui. Rosan silmiin tuli kyyneleet. Hän kääntyi hetkeksi rakastajastaan ja tarttui veljensä käteen. Älä puhu, Lui, niin kuin aikoisit jättää sisaresi, sillä hänen huulensa rupesivat vapisemaan ja hän vaikeni äkkiä. Karsastelee pahemmin kuin koskaan ennen sinua siitä,
että viet sisaren häneltä pois, kuiskasi rouva Danville poikansa korvaan. Uus! Älä, Jumalan tähden, ole siitä milläsikään, lisäsi hän äkisti, nousten istuiltaan, ja katseli Trudainea selvästi osoittaen käytöksessään suuttumusta ja tuskastusta. Ennen kuin hän ennätti puhua, ilmautui vanha palvelija Guillaume, ja ilmoitti kahvin olevan valmiina. Rouva Danville taas sanoi ous, ja tarttui sukkelasti poikansa toiseen käsivarteen tarjoten toista Rosalle. Charles, sanoi nuori tyttö, kummastuksella kuin sinun kasvosi ovat punastuneet, ja miten käsivartesi vapisee. Danville hillitsi itsensä silmänräpäyksessä, hymyili ja sanoi hänelle. Voitko arvata mitä, Rosa? Minä ajattelin huomispäivää. Puhuessaan hän kulki aivan lähitse voutia, matkallaan takaisin taloon naisten kanssa. Hymy palasi herra Lomakeen sileisiin kasvoihin, ja omituinen valo välähti hänen punareunaisissa silmissään alkaessaan uutta reikää taas kaivaa nurmikkoon. Ettekö tahdo käydä sisään kahvia juomaan, kysyi Trudaine, koskettaen voudin käsivartta. Herra Lomak säpsähti vähän ja jätti keppinsä pistettynä maahan. Tuhansia kiitoksia, hyvä herra, sanoi hän. Saanko luvan seurata teitä? Tunnustan tämän ihanan illan tekevän minut vähän vastahakoiseksi jättämään tätä paikkaa juuri nyt. Luonnon suloisuus. Minä tunnen tien samoin kuin te, herra Trudaine, minä tunnen sen täällä. Näin sanoen Lomakue pani toisen kätensä sydämensä kohdalle, toisella vetäen keppinsä ylös nurmikosta. Hän oli katsellut yhtä vähän maisemaa tahi laskeutuvaa aurinkoa kuin itse herra Justin. He istuutuivat vieretysten tyhjälle penkille, ja sitten seurasi ikävä äänettömyys. Nöyrä Lomak oli liian varovainen unhottaakseen paikkaa, missä hän oli, ja aloittaakseen uutta puheenainetta. Trudainen mieli oli kiintynyt luonnon kauneuteen, ja hän oli hyvin vähän taipuvainen puhumiseen. Oli kuitenkin välttämätöntä yleisen kohteliaisuuden vuoksi sanoa jotakin. Tuskinpa itsekään tarkaten omia sanojaan, alkoi Trudainen jokapäiväisellä puheenparrella. Olen pahoillani, herra Lomakue, ettei meillä ole ollut enempää tilaisuutta tullaksemme paremmiksi tuttaviksi. Tunnen olevani suuressa kiitollisuuden velassa, sanoi vouti kunnioitettavalla rouva Danvillelle siitä, että hän on valinnut minut saattajaksi tänne poikansa maatilalta lähellä Lyonia, ja että hän sen ohessa on hankkinut minulle kunnian päästä tähän tuttavuuteen. Oli ikään kuin joku äkillinen räpytystaudin puuska olisi tapaillut herra Lomaken molempia silmiä, hänen lausuessaan näitä kohteliaita sanoja. Hänen vihamiehillään oli tapana sanoa, että milloin hän vaan oli erityisesti teeskentelevä tahi erityisesti viekas, hän aina turvautui silmäinsä heikkouteen ja vältti siten tuota kovaa viattomuuden koetetta, jossa täytyy katsoa vakaasti sen henkilön silmiin, jonka kanssa puhuu. Minua suuresti ilahutti kuullessani teidän mainitsevan isävainajani nimeä päivällisillä ollessamme suurella kunnioituksella, jatkoi Trudaine, niin kuin hän olisi väkisinkin päättänyt pitkittää keskuspuhetta. Tunsitteko hänen? Minä olen välillisesti kiitollisuuden velassa teidän oivalliselle isällenne, vastasi vouti siitä asemasta, jossa nyt olen. Aikana semmosena, jolloin varakkaan ja arvokkaan miehen puolussana oli tarpeen minua pelastamaan köyhyydestä ja häviöstä, lausui teidän isänne tämän sanan. Siitä lähtien mulla on omissa pienissä oloissani ollut menestystä, kunnes viimein kohosin herra Danvillen maatilan ylihoitajan arvuun. Antakaa anteeksi, vaan tuo teidän puheenne nykyisistä oloistanne kummastuttaa minua vähän. Teidän isänne luulakseni oli kauppias aivan samoin kuin Danvillen isä oli kauppias, ainoa eroitus heidän välillä oli, että toisella oli vastainen onni ja toinen voitti suuren omaisuuden. Miksi siis sanotte nykyisen paikkanne olevan kunnianarvon teille? Ettekö ole koskaan kuulleet? Huusi Lomake suurella kummastuksella. Tahi oletteko kuulleet, vaan unhoittaneet. Rouva Danville juurtaa alkunsa muutamasta Ranskanmaan ylimysperheestä. Eikö hän ole koskaan teille puhunut niin kuin hän usein on minulle, että hän alentui lähtiessään vaimoksi miesvainajalleen ja että hänen tärkein toivonsa elämässä on saada sukunsa joka vuosi ja sitten on miespuole. Haaralta mennyt sukupuuttoon arvonimet muutetuiksi pojalleen. Kyllä, vastasi Trudaine, muistan kuulleeni jotakin tuosta, vaan en suuresti ottanut sitä huomiooni. Silloin, koska hyvin vähässä arvossa pidän semmoisia toiveita kuin ne, joista puhutte. Te olette eläneet monta vuotta Danvillen palveluksessa, herra Lomakue. Oletteko, hän jäi hetkeksi miettimään, vaan jatkoi sitten katsoen suoraan voudin silmiin. Oletteko huomanneet hänessä hyvän ja lempeän isännän? Lomakeen ohuet huulet näyttivät sulkeutuvan vaistomaisesti, ikään kuin hän ei aikoisi enää koskaan puhua. Hän kumarsi, Trudaine odotti, hän vaan kumarsi taas. Trudaine odotti kolmannen kerran. Lomakue katsoi hetken aivan vakaasti Trudaineen. Sitten hänen silmänsä alkoivat taas tulla heikoiksi. Teillä näyttää olevan joku erityinen syy, huomautti hän hiljaa, jos sallittaneen. Minun niin sanoa, ilman loukkaamatta, kysyäksenne minulta tätä. Minä puhun
suoraan, mistään huolimatta kaikkien kanssa, jatkoi Trudaine. Ja vaikka olette vieras, tahdon puhua suoraan teidänkin kanssanne. Tunnusta minulla olevan erityistä syytä kysyä tätä teiltä, joka syy koskee mitä kalliimpia ja arjimpia asioita. Viimeisiä sanoja lausuessaan hänen äänensä vapisi hetken, vaan hän jatkoi vakaasti, alusta alkaen, siitä. Lähtien kun liitto syntyi sisareni ja Danvillen välillä, katsoin minä velvollisuudekseni ilmoittaa, peittelemättä omia tunteitani, omatuntoni ja tunteeni Rosaa kohtaan kehoittivat minua ilmoittamaan suoran ajatuksiani viimeiseen saakka, vaikka tämä suoruus harmittaisi tahi loukkaisi muita. Kun ensin jouduimme rouva Danvillen tuttavuuteen ja kun minä ensin huomasin, että Rosa suosiollisesti otti vastaan hänen poikansa kohteliaisuuksia, kummastuin minä, ja vaikka minun täytyi ponnistaa henkeni voimia, en voinut salata tätä kummastustani sisareltani. Lomakwe, joka tähän saakka oli ollut hyvin tarkkaavainen, säpsähti tässä ja nosti hämmästyen ylös käsiänsä. Kummastuitte, kuulin teidän sanovan. Kummastuitte, herra Trudaine, että nuori neito suosiollisesti ottaa vastaan semmoisen nuoren herrasmiehen kohteliaisuuksia, joka omistaa ylhäisen kasvatuksen saaneen ranskalaisen kaiken sievyyden ja täydellisyyden. Kummastelitte, että semmoinen niinku tanssija, semmoinen laulaja, semmoinen puhuja, semmoinen kuuluisa. Naisten lumooja, kuin herra Danville on, herätti vastatunteita neiti Rosan sydämessä. Herra Trudaine, arvoisa herra Trudaine, sitä on melkein mahdoton uskoa. Lomakven silmät tulivat erittäin heikoiksi ja räpyttivät lakkaamatta hänen lausuessaan tämän muistutuksen. Lopulla hän nosti taas kätensä ja katseli kysyväisesti ympärilleen, äänettömästi vedoten koko luontoon. Kun vähän ajan kuluttua asia oli enemmän edistynyt, jatkoi Trudaine, ottamatta huomionsa tätä keskeytystä, kun naimistarjous oli tehty ja kun sain tietää, että Rosa oli omassa sydämessään siihen suostunut, minä panin vastaan, enkä voinut salata esteitäni, taivaan tähden. Keskeytti Lomakve taas, lyöden käsiensä yhteen hämmästyneellä katsannolla. Mitä esteitä? Mitä mahdollisia esteitä nuorta ja hyvin kasvatettua miestä vastaan, jolla on mahdottoman suuri omaisuus ja nuhteeton luonne? Minä olen kuullut noista esteistä ja vastustuksista, minä tiedän, että ne ovat vihastuttaneet muita, ja minä kysyn itseltäni alinomaa, mitkä ne esteet voin olla. Jumala tietää, että olen usein koettanut karkoittaa niitä pois mielestäni haaveellisina. Ja mahdottomina, sanoi Trudaine, vaan minun ei ole onnistunut. Mahdotonta on teidän läsnäollessa minun perinpohjin selittää, mitkä minun tunteni ovat olleet alusta alkaen sitä Herraa kohtaan, jota te palvelette. Antakaa siinä olla tarpeeksi, jos uskon teille, etten voi, en nytkään, olla vakuutettu hänen sisartani kohtaan osoittamiensa tunteiden puhtaudesta, ja että minussa on vasten omaa tahtoaan. Vasten vakaista tahtoani luottaa täydellisesti Rosan vaaliin paha luulo hänen luonteestaan. Ja mielensä laadusta, luulo, joka nyt, hääaattona, kasvaa todelliseksi kauhuksi. Pitkällinen salainen kärsimys, epäilys ja päättämättömyys pakoittavat tämän tunnustuksen. Ulos minusta, herra Lomakwe, melkein varomattomasti ja kaikkia seuraelämän tapoja vastaan. Te olette elänyt vuosia saman katon alla tämän miehen kanssa. Te olette nähnyt häntä vaariin ottamattomimpina hetkinä yksityiselämässä. En viekoittele teitä uskoutumaan minulle. Minä ainoastaan kysyn, voitteko tehdä minut onnelliseksi, kertomalla minulle, että olen tehnyt kauheinta vääryyttä isännällenne mielipiteilläni hänestä. Pyydän teitä tarttumaan käteeni ja kertomaan minulle, jos voitte kaikessa kunniassa, että minun sisareni ei pane alttiiksi koko elämänsä onnea, antautuessaan naimisiin herra Danvillen kanssa. Hän ojensi kätensä puhuessaan. Jonkun kummallisen muutoksen alaisena sattui Lomake juuri tällä hetkellä katsomaan noihin luonnon kauneuksiin, joita hän niin suuresti ihanteli. Todellakin, herra Trudaine. Todellakin semmoinen vetominen teidän puolelta tämmöisellä hetkellä kummastuttaa minua. Mentyänsä niin pitkälle, vaikeni hän, eikä puhunut sen enempää. Kun ensin istuimme tähän yhdessä, ei aikomukseni ollenkaan ollut tehdä tämmöistä vetoomista, ei ollenkaan puhua teille niin kuin olen puhunut, jatkoi toinen. Sanani ovat minulta päässeet, teille puhuessani, melkein vahingossa, teidän täytyy antaa ne minulle anteeksi. En voi odottaa, että muut, herra Lomake, arvossa pitävät ja käsittävät tunteeni Rosaa kohti. Me kaksi olemme eläneet yhdessä yksinämme maailmassa. Isä, äiti, suku, kaikki kuolivat jo aikoja sitten ja jättivät meidät. Minä olen niin paljon vanhempi sisartani, että olen tottunut pitämään itseäni enemmän hänen isänään kuin veljenään. Koko elämäni, minun kalliimmat toiveeni, kaikki minun korkeimmat pyrintöni ovat yhdistyneet häneen. Poika-aikani oli jo ohitse, kun äitini asetti pikkusisareni käden minun käteeni ja lausui kuolinvuoteellaan, Louis, ole hänelle mitä minä olen ollut,
sillä hänelle ei ole jäänyt ketään muuta, johon voisi turvautua kuin sinä. Siitä lähtien eivät muiden miesten mieliharrastukset ja kunnianhimoisuudet ole olleet minun mieliharrastuksiani eikä kunnianhimoani. Sisar Rosa, niin kuin meillä kaikilla oli tapana nimittää häntä noin menneinä aikoina, ja joksi minä vieläkin mieluimmin häntä nimitän. Sisar Rosa on ollut ainoa päämäärä, ainoa onnellisuus, ainoa todellinen lohdutus, ainoa kallisarvoinen palkinto minun elämässäni. Minä olen elänyt tässä köyhässä majassa, tässä syrjäisessä erakkoelämässä kuin paratiisissa, koska sisar Rosa, viaton, onnellinen, kirkassilmäinen, Evani on elänyt tässä minun kanssani. Vaikka hänen valitsema aviomiehensä olisikin ollut sama, jonka minäkin olisin valinnut, olisi tuo pakollinen luopumus hänestä ollut kovin katkerin koetus. Niin kuin asiat nyt ovat, mun ajatellessa mitä ajattelen ja pelitessä mitä pelkään. Päättäkää itse, millaiset minun ajatukseni voivat olla hänen naimisensa aatto iltana, ja te ymmärrätte miksi ja missä tarkoituksessa minä tein sen vetoomisen, joka kummastutti teitä hetki sitten, vaan joka ei voi kummastuttaa teitä nyt. Puhukaa jos tahdotte, minä en voi sanoa mitään enää. Hän huohti katkerasti. Hänen päänsä vaipui alas ja käsi, jonka oli lomake, tarjonnut, vapisi kun hän veti sen pois ja antoi sen vaipua kupeelleen. Vouti ei ollut mies, joka oli tottunut empimään, vaan nyt hän empi. Hän ei ollut tottunut olemaan puheenparsien puutteessa, mutta nyt hän änkytti pahoin vastauksensa alkuosassa. Otaksukaa, että minä vastaisin, aloitti hän hiljaa. Otaksukaa, että sanon, teidän tuominneen häntä väärin, olisiko minun todistukseni todellakin tarpeeksi voimallinen kumoamaan mielipiteitä tahi paremmin arveluita, jotka teissä ovat vakaantuneet vakaantumistaan kuukausien kuluessa. Otaksukaa, toiselta puolen, että minun isännälläni olisi pienet klankohosse, Lomakwe epäili, ennen kuin hän lausui seuraavan sanan, pienet heikkoutensa, jos niin saan sanoa. Vaan ainoastaan otaksuen, muistakaa se, heikkouksia, ja otaksukaa, että mä olen ne huomannut ja tahtoisin uskoa ne teille, mitä hyötyä semmoisesta ilmoittamisesta. Olisi nyt 11 hetkellä, kun neiti Rosa on antanut sydämensä ja häät ovat määrätyt huomispäiväksi. Ei, uskokaa minua, Trudaine äkkiä katsahti ylös. Kiitän teitä, herra Lomake, muistutuksesta. Niin kuin sanotte, on nyt liian myöhäistä kuulustella ja siis myöskin liian myöhäistä luottaa toisiin. Sisareni on valinnut. Ja valitun suhteen minun huuleni tulevat olemaan tästä lähtien suljettuina. Tulevaisuus on Jumalan kädessä, millainen se tulleekin olemaan. Toivon olevani tarpeeksi vahva kantamaan mitä osakseni tulee, miehen miehuudella ja kärsiväisyydellä. Pyydän anteeksi, herra Lomakwe, että mä olen ajattelemattomasti vaivannut teitä kysymyksillä, joita mun ei ollut oikeus tehdä. Menkäämme takaisin huoneisiin, minä näytän tietä teille. Lomakwen huulet avautuivat, vaan sulkeutuivat taas. Hän kumarsi pakollisesti, ja hänen keltaiset kasvonsa valkenivat hetkeksi. Trudaine astui tietä myöten äänettömänä takaisin taloon. Vouti seurasi. Hiljaa muutamain askelten päässä, ja sopotteli hiljaa itsekseen. Hänen isänsä pelasti minut, mutisi Lomake. Se on totta, eikä siitä pääse mihinkään. Hänen isänsä pelasti minut, ja nyt minä olen tässä. Ei, liian myöhäistä. Liian myöhäistä puhua, liian myöhäistä toimia, liian myöhäistä tehdä mitään. Aivan lähellä huonetta tuli vanha palvelija heitä vastaan. Nuori emäntäni on juuri lähettänyt minua kutsumaan teitä kahvia juomaan, herra, sanoi Gilom. Hän on pitänyt teitä varten kahvia lämpimänä ja toista kuppia herra Lomakea varten. Vouti säpsähti, tällä kertaa todenperäistä hämmästyen. Minua varten, huudahti hän. Neiti Rosa on vaivannut itseään pitämällä kahvia lämpimänä minua varten. Vanha palvelija katsoa tuijotti häneen. Trudaine seisattui ja katsoi taakseen. Mitä kummastuttavaa siinä on, kysyi hän semmoisessa tavallisessa kohteliaisuudessa sisareni puolelta. Suokaa anteeksi, herra Trudaine, vastasi Lomakwe. Te ette ole eläneet semmosissa oloissa kuin minä, te ette ole vanha mies ilman ystävittä, teillä on vakainen asema maailmassa, ja te olette tottuneet saamaan ihmisiltä kunnioitusta. Minä en ole. Tämä on ensimmäinen kerta elämässäni, kun huomaan itseni olevan nuore, neitosen kohteliaisuuden esineenä, ja tämä minua hämmästytti. Pyydän uudestaan anteeksi, olkaa niin hyvä, käykäämme sisään. Trudaine ei vastannut mitään tähän kummalliseen selitykseen. Hän kummasteli sitä kuitenkin vähän, ja kummasteli vielä enemmän vierashuoneeseen tultua, kun näki Lomaken astuvan suoraa päätä hänen sisarensa luokse, ja nähtävästi, huomaamatta, että Danville istui klaverin edessä sillä hetkellä juuri laulaen. Piti hänelle hyvin sekavaa vaan tavanmukaista kiitospuhetta kahvikupista. Rosa katseli kummastuneena ja puoleksi pidättäen nauruaan kuunnellessaan häntä. Rouva Danville,
joka istui hänen vieressään, kävi myreän näköiseksi ja löi hiljaa viuhkallaan voudin käsivartta. Olkaa niin hyvä ja pysykää ääneti siksi kuin poikani on laulanut, sanoi hän. Lomakwe kumarsi hiukan, astui muutaman nurkassa olevan pöydän luokse ja otti siinä olevan sanomalehden käteensä. Jos rouva Danville olisi huomannut, mikä mielenilmaus näkyi Lomakeen kasvoissa hänen kääntyessään. Kyllä olisi hänen ylpeä, aristokraatillinen mielensä ehkä vähän hämmentynyt. Danville oli lopettanut laulunsa, oli jättänyt klaverin ja puheli hiljaa morsiamensa kanssa. Rouva Danville sääsi jonkun sanan keskuspuheeseen silloin tällöin. Trudaine istui erikseen huoneen toisessa päässä, miettiväisesti, lukien kirjettä, jonka otti taskustaan, kun Lomake, joka vielä lueskeli sanomalehteensä, äkkiä päästi huudahduksen, joka keskeytti kaikkia huoneessa olijoita toimissaan ja saattoi heidät katsomaan voutiin. Mitä se on? Kysyi Danville kärsimättömästi. Häiritsenkö, jos selitän tämän? Kysyi Lomakwe, tulen silmistään hyvin heikoksi taas, ja kääntyen kunnioittavaisesti rouva Danvillen. Te olette jo häirinneet meitä, sanoi vanha nainen äreästi, niin samapa tuo nyt, jos puhuttekin. Se on eräs paikka tieteellisissä ilmoituksissa, joka on minua suuresti ilahuttanut, ja joka varmaan on oleva ilahuttava uutinen jokaiselle tässä. Näin sanoen katsoi Lomakwe huomauttamalla katsannalla Trudaineen ja luki sitten sanomista seuraavat rivit, Tiedeakatemia Pariisissa. Olemme suureksi iloksemme saaneet kuulla, että kemian avoinna oleva ala professorin virka on tarjottu eräälle miehelle, jonka vaatimattomuus on estänyt hänen tieteellisiä ansioitaan tulemasta tarpeeksi kuuluisiksi maailmassa. Akatemian jäsenet ovat jo aikoja sitten tienneet hänen tehneen useampia, merkillisimpiä, kemiata edistäviä keksintöjä, mitä viime vuosien kuluessa on tehty, keksintöjä, joista hän on erinomaisella, tekäpä mielemme melkein sanomaan, moitittavalla vaatimattomuudella sallinut muiden rangaistuksetta omistaa itselleen kunniata. Ei kukaan mies missäkään virassa ole täydellisemmin oikeutettu saamaan valtiolta kunnian arvoa ja virkaa kuin se herra, jota tarkoitamme, herra Louis Trudaine, ennen kuin Lomakwe voi katsoa kuulijoihin, huomatakseen minkä vaikutuksen hänen uutisensa teki, oli Rosa jo rientänyt veljensä luokse ja suuteli häntä riemun vimmassa. Armas Louis, huusi hän taputtaen käsiään, suo minun ensimmäiseksi sinua onnitella. Miten ylpeä ja iloinen minä olen. Sinä otat tietysti vastaan professorin viran. Trudaine, joka äkkiä ja hiukan hämmästyneenä oli pistänyt kirjeensä takaisin taskuun. Sillä hetkellä kuin Lomakwe alkoi lukea, näytti olevan vastauksen puutteessa. Hän taputti sisarensa kättä hajamielisesti ja sanoi, en ole vielä päättänyt. Älä kysy minulta miksi, Rosaseni, älä ainakaan nyt, älä nyt suinkaan. Hämmennys ja levottomuus ilmautui hänen kasvoissaan pyytäessään sisartaan käymään jälleen tuolilleen istumaan. Pidetäänkö kemian ala professoria herrasmiehen arvoisena, kysyi rouva Danville, osoittamatta vähintäkään osanottoa Lomakween uutiseen. Tietysti ei, vastasi hänen poikansa ilkkuvalla naurulla. Semmoisen täytyy tehdä työtä ja tehdä itsensä hyödylliseksi. Mikä herrasmies hän on? Charles, huudahti vanha rouva punastuen suuttumuksesta. Huusi Danville kääntyen selin häneen. Nyt on jo tarpeeksi kemiaa. Lomaki, te olette nyt ruvenneet lukemaan uutisia. Koettakaa, voitteko löytää jotakin hauskaa luettavaa. Mitkä on viimeiset tiedot Pariisista? Kuuluuko vielä yleisen kapinan enteitä? Lomake rupesi toista paikkaa tarkastamaan sanomista. Hyvin vähän toiveita on saada rauhallisuus jälleen palautetuksi. Hän sanoi, Necker, kansanministeri, on erotettu virastaan. Julistuksia väkikokouksia vastaan on levitetty yli koko Pariisin. Sveitsiläinen kaarti on asetettu Champs-Élysées kentälle 4 tykin kanssa. Enempää ei vielä tiedetä, vaan pahinta peljätään. Ylimyskunnan ja kansainvälinen riita kasvaa kasvamistaan uhkaavalla tavalla, melkein joka hetki. Tähän hän pysähtyi ja asetti sanomalehden pöydälle. Trudaine otti sen siitä ja pudisti päätään pahaa aavistavalla tavalla katsellessaan sitä paikkaa, joka juuri oli luettu. Huudahti rouva Danville. Kansa, todellakin. Antakaa noiden 4 tykin tulla hyvään latinkiin, antakaa sveitsiläisen kaarti tehdä tehtävänsä. Ja me emme saa koskaan kuulla sen enempää tuosta kansasta. Neuvoni on, ettette olisi liioin varma siitä, sanoi hänen poikansa huolettomasti. Siellä on liian paljon kansaa Pariisissa sveitsiläiselle kaartille ammuttavaksi, kun et se voisi käydä niin mukavasti. Älkää pitäkö päätänne liian aristokraatillisesti ylhäällä, äitini, ennen kuin aivan varmaan tiedämme, mistä päin tuuli käy. Kenties minä saan jonakuna päivänä kumartaa yhtä syvälle kuningas Moukalle kuin te nuoruudessanne kuningas Louis 15. Hän hymyili kohteliaasti puhettaan lopettaessaan ja aukasi nuuskatoosansa. Hänen äitinsä nousi tuoliltaan, kasvot punaisina inhosta. En tahdo kuulla sinun puhuvan niin, se kauhistuttaa, se kuohuttaa mieltäni.
huusi hän rajulla liikunnolla. Ei, en tahdo enää semmoista kuulla. En tahdo istua tässä kuulemassa, miten poikani, jota rakastan, laskee. Leikkiä pyhimmistä aatteista ja pilkkaa voidellun kuninkaan muistoa. Se on kiitokseni siitä, että mä oon myöntynyt ja tullut tänne vasten kaikkia säädyllisyyden lajeja aattona. En kärsi tätä kauemmin. Minä noudatan omaa tahtoani ja käyn omaa tietäni. Minä käsken sinua, minun poikaani, saattamaan minua takaisin Roweniin. Me olemme sulhasen seuruetta eikä meillä ole mitään tekemistä täällä ollaksemme yötä Morsiamen talossa. Te ette kohtaa toisianne ennen kuin kohtaatte kirkolla. Justin, vaununi. Lomakue, hakekaa käsiin minun päähineeni. Herra Trudain, kiitoksia vieraanvaraisuudestanne. Toivon saavani palkita sen ensi kerran, kun olette läheisyydessämme. Neitiseni, ottakaa nyt kauniin katsantonne huomenna päällenne, joka sopii yhteen hääloistonne kanssa. Muistakaa, että minun poikani Morsiamen tulee olla todistuksena poikani hyvästä kauneuden aistista. Justin, vaununi, laiskuri, roisto, tomppeli, missä minun vaununi. Äitini näyttää kauniilta, kun hän on kiihoissaan, eikö niin, Rosa? Sanoi Danville, auaisten nuuskatoosaansa vanhan rouvan kiitäessä ulos huoneesta. Miksi näytät aivan peljästyneeltä, armaani, lisäsi hän, tarttuen Rosan käteen luonteella. Lempeällä katseella peljästyneeltä, salli mun vakuuttaa ilman vähintäkään syytä. Mun äidilläni on vaan tää ainoa turha usko ja tää ainoa heikko puoli, Rosakultani. Olet huomaava, että hän on yhtä lempeä kuin kyyhkynen, kun vaan ei hänen sääty ylpeyttään loukata. Mitä se on? Tänä iltana ainakaan et saa erota minusta tommosella katsannolla. Hän kumartui ja kuiskasi tytön korvaan jonkun sulhaissukkeluuden, joka heti saattoi punan takaisin Morsiamen poskille. Oi, miten Rosa häntä rakastaa, miten innokkaasti hän häntä rakastaa, ajatteli hänen veljensä, katsellen häntä huoneen nurkasta, missä hän istuu yksinänsä, ja huomaten hymyä, joka kirkasti hänen punastuneita kasvojaan. Danvillen suudellessa hänen kättänsä ja lähteissä matkalle. Lomakue, joka oli pysynyt järkähtämättömän kylmänä rouvan suuttumisen puuska kestäessä, Lomakue, jonka huomaava silmä oli tarkastellut ivallisesti, minkä vaikutuksen tuo kohtaus äidin ja pojan välillä teki Trudain. En ja hänen sisareensa oli viimeinen, joka sanoi jäähyväisensä, kumarrettuaan Rosalle omituisella suloudella käytöksessään, joka pahoin sopi yhteen hänen rypistyneitten laihojen kasvojensa kanssa, ojensi hän kätensä hänen veljelleen. En ottanut teidän kättänne istuessamme kahden tuolla penkillä, sanoi hän. Saanko nyt? Trudaine antoi hänelle kättä kohteliaasti vaan äänetönnä. Te ajattelette toisin minusta vielä joskus maailmassa. Lisäten nämä sanat kuiskaamalla, herra Lomakue kumarsi vielä kerran Morsiamelle ja iäksi ulos. Muutamia minuuttia sen perästä, kun ovi oli sulkeutunut, veli ja sisar olivat ääneti. Viimeinen ilta, jonka yhdessä olemme täällä kotona. Se oli ajatus, joka täytti molempain mielet. Rosa oli ensimmäinen puhumaan, epäillen hiukan, lähestyessään veljään. Hän sanoi hänelle surullisesti. Olen pahoillani tuosta, mikä tapahtui rouva Danvillelle, Louis. Saattaako se sinua ajattelemaan pahaa Charlesta? Minä voin antaa rouva Danvillen suuttumisen anteeksi, vastasi Trudain, vältteleväisesti, koska hän puhui rehellisestä vakuutuksesta. Rehellisestä, toisti Rosa murheellisesti, rehellisestä. Ah, Louis, minä tiedän, että sinä ajattelet halveksivasti Charlesin vakuutuksista, kun niin puhut hänen äidistään. Trudain hymyili ja pudisti päätään, vaan Rosa ei huomannut tätä kieltävää liikuntoa. Hän vaan seisoi murheellisesti ja miettivästi katsellen hänen kasvoihinsa. Hänen silmänsä alkoivat kastua. Hän äkkiä heitti käsivartensa veljensä kaulan ympäri ja kuiskasi hänelle, oi, Louis, kuinka minä tahtoisin opettaa sinua katsomaan Charlesta minun silmilläni. Veli tunsi hänen kyyneleitä kasvoillansa hänen puhellessa ja koetti lohduttaa häntä. Sun pitää opettamaan mua, Rosa, sun pitää todellakin. Älä nyt ole milläsikään. Meidän täytyy mieltämme virkistää, tahi miten voit sinä saada parhaimman näkösi huomiseksi. Hän irroitti hänen kätensä kaulastaan ja talutti häntä lempeästi tuolille istumaan. Samassa koputti joku ovea. Rosan palvelija neitsyt tuli emännältään kysymään jotakin Hämenoja koskevaa asiata. Ei mikään keskeyttäminen olisi voinut olla enemmän tervetullut kuin tämä tällä hetkellä. Se pakotti Rosaa ajattelemaan hetken vaatimia toimia, ja soi hänen veljelleen tilaisuutta mennä työhuoneeseensa. Hän istuutui pulpettinsa ääreen, epäilevänä ja murheellisena, ja asetti tiedeakatemialta tulleen kirjeen avattuna eteensä. Jättäen lukematta ne sievistelevät lauseet, joita se sisälti, pysähtyi hän tarkastamaan. Ainoastaan seuraavia rivejä lopussa, professori virkanne ensimmäisinä 3 vuotena. Teidän tulee asua Pariisissa Tahisen läheisyydessä 9 kuukautta vuodessa, luentoja pitämistä varten ja laboratorioissa toimitettavien kokeiden tarkastusta varten. Kirje, jossa nämä rivit löytyi, tarjosi hänelle viran, jommoista hän vaatimattomassa itsensä halveksimisessaan ei ollut koskaan voinut uneksiakaan saavansa.
Kirje lupasi hänelle tilaisuutta täydellä vapaudella harjoittaa mielikokeitaan, joita hän ei koskaan voinut toivoa aikaan saavansa omassa pikkutyöhuoneessaan omilla vähäisillä apukeinoillaan, ja siinä hän nyt istui. Kuitenkin epäillen ottaisiko hän vastaan hänelle tarjottua kunniapaikkaa ja etuja, epäillen sisarensa onnen vuoksi. 9 kuukautta vuodesta Pariisissa, sanoi hän itsekseen murheellisesti, ja Rosa on asuva naineena Lyonissa. Voi, jos voisin luoda sydämestäni murheeni hänestä, ja voisin karkoittaa mielestäni aavistukseni hänen tulevaisuudesta. Kuinka iloisesti enkö vastaisi tähän kirjeeseen, ottaen vastaan sen luottamuksen, joka minua kohtaan osoitetaan. Hän pysähtyi hetkeksi ja mietiskeli. Millaiset hänen ajatuksensa olivat näkyvät hänen kasvoistaan, jotka kävivät yhä vaaleimmiksi, ja silmistään, joiden kiilto kävi yhä tummemmaksi. Jos tuo kalvava epäluulo, josta en voi vapauttaa itseäni, kävisi todeksi mykkä ennustus tulevasta onnettomuudesta toteutuisi ennen kuin tiedän milloin. Jos niin kävisi, josta Jumala varjelkoon, kuinka kohta eikö hän kaipaisi ystävää, suojelijaa läheisyydessään, valmista turvaa onnettomuuden hetkenä. Mistä hän on silloin löytävä suojaa tahi turvaa? Tuon kiihkeän vaimon seurassa, miehensä sukulaisten ja ystävien seurassa. Häntä kauhistutti tuo mieltä särkevä ajatus, ja avaten puhtaan paperiarkin kastoi hän kynänsä musteessa. Ole hänelle kaikki, Louis, mitä minä olen ollut, mutisi hän itsekseen kertoa äitinsä viimeisiä sanoja ja aloittain kirjettä niitä lausuessaan. Se oli pian valmis. Se lausui mitä kunnioittavimmilla sanoilla hänen kiitollisuutensa hänelle tehdystä tarjouksesta, vaan samalla ilmoituksen, ettei hän voinut sitä vastaanottaa perheellisten olojen tähden, joita oli tarpeetonta selittää. Päällekirjoitus oli kirjoitettu kirje sinetissä, ei puuttunut muuta kuin panna se postilaukkuun, joka oli hänen vieressään. Tähän viimeiseen ratkaisevaan toimitukseen tultuaan jäi hän epäilemään. Hän oli kertonut Lomaquelle ja oli lujasti itsekin uskonut voittaneensa kaiken kunnianhimonsa sisarensa onnen tähden. Hän tunsi nyt ensi kerran, että hän ainoastaan oli tuudittanut sen lepoa. Hän huomasi Pariisista tulleen kirjeen saaneen sen hereille. Hänen vastauksensa oli kirjoitettu, hän piti kädessään postilaukkua, ja tällä hetkellä oli koko taistelu. Joutua uudestaan taisteltavaksi hänen ollessaan vähimmin sopivana siihen. Tavallisissa oloissa hän ei ollut se mies, joka lykkäsi asiansa toistaiseksi, vaan hän teki sen nyt. Yöneuvon tuo, minä odotan huomiseksi, sanoi hän itsekseen, pisti epäyskirjeen taskuunsa ja läksi nopeasti ulos laboratoriosta. Armoa antamatta tuo tärkeä huomisaamu tuli, auttamattomasti hyväksi tai pahaksi, tuo tärkeä aviovalla tuli lausutuksi. Charles Danville ja Rosa Trudaine olivat nyt mies ja vaimo. Edellisen illan ihanaan auringon laskuun perustuva ennustus ei ollut pettänyt. Pilvitön oli hääpäivä. Häämenot olivat kaikki käyneet miellyttävästi ja olivat myös tyydyttäneet rouva Danvillea. Hän tuli hääjoukon kanssa Trudainen kotiin, paljaana hymynä ja kirkkautena. Nuorikkoa kohtaan hän oli itse ystävyys. Hyvä tyttöseni, sanoi vanha rouva, mieltyneenä taputtaen häntä viuhkaimellaan poskille. Hyvä tyttöseni, sinä olet ollut kaunis tänä aamuna, sinä olet hyvää todistanut poikani kauneuden aistista. Todellakin, sinä olet minua miellyttänyt, lapseni. Käynyt tuolla ylhäällä pukeutumassa jokapäiväiseen pukusi. Ja luota vaan äidilliseen rakkauteeni niin kauan kuin Charlesia onnelliseksi teet. Oli päätetty niin, että Morsian ja Sulhanen viettäisivät lempiviikkonsa Britanniassa, ja sitten palaisivat Danvillen lähellä Lyonia olevalle maatilalle. Matkalle kiiruhdettiin, niin kuin ainakin semmoisille matkoille. Vaunut olivat lähteneet Trudaine, kauan seistyään niiden lähtöä katselle. Palasi nopeasti huoneisiin pyörivien rattaiden nostama pöly. Oli tykkänään kadonnut. Siinä ei ollut niin mitään katseltavaa enää, vaan tuossa seisoi herra Lomaque huoneen editse kulkevalla tiellä, toimettomana, ikään kuin hän olisi ollut vapaa mies, levollisena, ikään kuin semmoiset huolet kuin rouva Danvillen vaunuja. Esille kutsuminen ja rouva Danvillen saattaminen takaisin Lyoniin eivät olisi voineet olla jätettyinä hänen niskoilleen. Toimetonna ja levollisena hiljaa käsiään nykertäen, hiljaa nyykyttäen päätään siihen suuntaan, minne Morsian ja Sulhanen olivat ajaneet, seisoi haaveksiva vouti maantiellä. Äkkiä näytti talosta päin lähestyvän astunnan kohta häntä herättävän. Vielä kerran katsoi hän tietä pitkin, ikään kuin hän olisi odottanut näkevänsä vieläkin vastanaineen pariskunnan vaunuja. Tyttö parka, voi tyttö parkaa, sanoi herra Lomaque hiljaa itsekseen ja kääntyi katsomaan, kuka häntä lähestyi huoneesta päin. Oli vaan postimies, kirje kädessä ja postilaukku kainalossa. Onko mitään uutisia Pariisista, ystäväni? Kysyi Lomaque. Hyvin huonoja uutisia, herraseni, vastasi postimies. Camille Desmoulins on vedonnut kansaan Palais-Royalissa, siellä peljätään kapinaa. Ainoastaan kapinaa, matki Lomaque ivallisesti. Mikä kunnon hallitus, joka ei pelkää pahempaa? Onko kirjeitä, lisäsi hän äkkiä muuttaen puheen ainetta.
Ei ole talon, sanoi postimies. Ainoastaan yksi talosta, jonka herra Trudaine antoi. Sitä kannattaa, lisäsi hän käännellen kirjettä kädessään. Pistää postilaukku vai mitä? Lomakwe katseli hänen olkapäittensä yli hänen näin puhellessa ja näki kirjeen olevan tiedeakatemian presidentille Pariisissa. Tahtoisin mielelläni tietää, onko hän ottanut vastaan paikan vai kieltäynyt, ajatteli Vouti, nyökyttäen päätään postimiehelle ja jatkaen matkaansa taloon päin. Ovella tuli Trudaine häntä vastaan, joka sanoi hänelle pikaisesti: te lähdette Lyoniin takaisin rouva Danvillen kanssa, arvaan minä. Tänä päivänä vielä, vastasi Lomake. Jos sattuisitte kuulemaan jostakin nuoren miehen huoneuksesta Lyonissa Tahisen läheisyydessä, jatkoi toinen alentaa ääntään ja puhuen entistä nopeammin, niin te tekisitte minulle hyvän työn, jos antaisitte tiedon siitä minulle. Lomakwe lupasi. Vaan ennen kuin hän ennätti lisätä kysymyksen, joka hänellä jo oli kielellään, oli Trudaine kadonnut huoneeseen. Nuoren miehen asunto, toisti Vouti, seisten yksinään portailla, Lyonissa Tahisen läheisyydessä. Ahaa, herra Trudaine, minä lasken yhteen nuoren miehen asuntonne ja puheenne minulle eilen illalla ja saan summan, joka on, arvelen minä, jokseenkin täsmälleen oikein. Te ette ole myöntäneet Pariisin tarjoukseen ja minä luulen voivani arvata syyn. Hän vaikeni miettiväisenä ja pudisti päätään pahaa tietävällä tyytymättömyydellä ja pureskellen huuliaan. Kaikki on kyllä kirkasta tuolla taivaalla, jatkoi hän hetken kuluttua, katsellen ylös loistavaa keskipäivän taivasta kohti. Kaikki kyllä kirkasta siellä. Vaan minä luulen näkeväni pienen pilven jo nousevan erään perheen taivaalle. Pikku pilvi, jonka peitossa on paljon, ja jota minä puolestani tulen huolellisesti tarkkaamaan. Chapter 2. 5 vuotta oli kulunut siitä, kun herra Lomak seisoi miettiväisenä Trudainen talon portilla katselle morsiamen ja sulhasen vaunujen lähtöä, ja murheellisesti aprikoiden tulevaisuuden suhteita. Suuria tapahtumia oli kulkenut yli sen perheellisen taivaan, jolla hän ennustavaisesti oli huomannut pienen uhkaavan pilven. Suurempia tapahtumia oli kulkenut yli Ranskanmaan taivaan. Mitä oli kapina 5 vuotta takaperin vallankumousta vastaan nyt, joka oli syössyt maahan valtaistuimen kukistanut ruhtinaita ja valtoja, joka oli asettanut omia kruunuttomia perinnöttömiä kuninkaitaan ja neuvonantajiaan valtaistuimelle ja verisesti temmaissut ne sieltä alas taas tusinoittain, joka oli raivonnut hillittömästi julmassa innossa, kunnes viimein yksi ainoa kuningas saattoi sitä hallita ja hillitä vähäksi aikaa. Tämän kuninkaan nimi oli Hirmu ja 1794 on hänen hallitusvuotensa. Herra Lomake, joka ei ole Voutina enää, istuu yksinänsä virkahuoneelta. Näyttävässä huoneessa muutamassa Pariisin yleisessä rakennuksessa on taas heinäkuun ilta, yhtä kaunis kuin se ilta, jona hän Trudainen kanssa istui. 2 tuolla penkillä, josta voi katsella Seinen joen ihanaa maisemaa. Huoneen akkuna on auki ja vieno, vilpeä tuulenhenki aikaa puhaltaa siitä. Mutta Lomake hengittää vaivaloisesti, ikään kuin häntä vielä vaivaisi. Keskipäivän helteen tukehuttava kuumuus ja hänen kasvoissaan. Voi huomata murheen ja levottomuuden merkkejä hänen tällöin hajamielisesti katsellessaan alas kadulle. Ne ajat, joista hän elää, ovat itsessään jo semmoiset, että ne voivat tehdä miehen kasvot murheellisiksi. Tänä kauheana Hirmun hallitusaikana ei löytynyt sitä elävätä henkilöä. Koko Pariisin kaupungissa, joka aamulla noustessaan olisi voinut olla varma siitä, ettei hän ennen iltaa joutuisi vakojien käsiin, syytöksen alaiseksi, vankeuteen tahi, vaikkapa mestauslavallekin. Semmoiset ajat koettavat kyllä miehen mieltä, vaan Lomakwe ei nyt niitä ajatellut eikä ollut huolellisena niiden tähden. Paperiläjästä, joka oli hänen edessään vanhalla kirjoituspöydällä, oli hän juuri ottanut esille yhden, joka oli saattanut hänen ajatuksensa takaisin menneisiin aikoihin ja niihin tapauksiin, jotka olivat tapahtuneet sen jälkeen, kun seisoi yksinänsä Trudainen huoneen portailla, aprikoiden tulevia tapahtumia. Nopeammin kuin hän oli aavistanutkaan oli nämä tapaukset tulleet. Vähemmässä ajassa kuin hän oli edeltäpäin luullut, tuli tuo surkea onnettomuus, jota Rosan veli oli varonnut niin kuin selvästi mahdollista onnettomuutta ainakin ja vaati kaikkea sitä kärsiväisyyttä, miehuullisuutta ja itsensä uhraavaisuutta, mitä hän kykeni tarjoamaan sisarensa hyväksi. Vähin askelin alaspäin, pahasta pahempaan, osoitti he Rosan miehen luonne selvemmin ja selvemmin melkein päivä päivältä. Satunnaiset huolimattomuudet päättyivät tavaksi otetulla laiminlyömisellä. Huolimaton karttaminen muuttui kylmäksi vihollisuudeksi. Pienistä loukkauksista kypsyi suuria herjauksia. Nämä oli ne julmat merkit, joista Rosa huomasi panneensa kaiken alttiiksi. Ja kadottaneensa kaiken ollessaan vielä nuori vaimo, nämä ne ansaitsemattomat murheet, jotka kohtasivat häntä turvattoman, jotka olisivat jättäneet hänet turvattomaksi, ellei hänen veljensä alttiiksi antava rakkaus olisi tuonut apua ja tukea. Trudaine oli alusta alkaen pyhittäneet itsensä semmoisten koetusten vastaanottamiseen kuin ne, joita hän nyt sai kärsiä.
ja miehen tavalla hän otti ne vastaan, huolimatta yhtä vähän äidin vainosta kuin pojan solvauksista. Tämä vaikea tehtävä tuli ainoastaan helpotetuksi silloin, kun ajan kuluessa yleinen häiriö sekaantui yksityisiin huoliin. Silloin huomiota luokseen vetävät valtiolliset onnettomuudet tulivat helpoitukseksi perheelliselle kurjuudelle. Silloin alkoi Danvillen elämän ainoana tarkoituksena ja perintönä olla asiainsa, ajaminen niin viisaasti, että hän voisi kulkea vahingotta edistävän vallankumouksellisen virran kanssa, kuinka kauas siitä hän ei huolinut, kun hän vaan pelasti omaisuutensa ja henkensä vaaraan joutumasta. Hänen äitinsä, joka järkähtämättömästi pysyi uskollisena vanhanaikaisin mielipiteilleen, kaikesta vaarasta huolimatta sai rukoilla ja nuhdella, sai puhua kunniasta ja miehuudesta ja rehellisyydestä, poika. Ei ottanut korviinsakaan, tahi kuunteli ainoastaan nauraakseen. Samoin kuin hän oli vaimonsa suhteen kulkenut väärää polkua, niin oli hän nyt taipuvainen astumaan väärää tietä maailman suhteen. Vuosia kului. Hävittäväiset muutokset runtelivat hurrikaanimyrskyn tapaan alinomaan Ranskan maa. Vanhaa hallitusjärjestystä ja vielä Danville onnellisesti vaihettelevan ajan mukaan. Hirmuvallan ensimmäiset päivät lähestyivät valtiollisessa ja yksityisessä elämässä, ylhäisissä ja alhaisissa, joka mies epäili veljäänsä. Danville, vaikka olikin neuvokas, joutui myös viimein epäluulon alaiseksi Pariisissa olevan päähallituksen luona etupäässä äitinsä kautta. Tämä oli hänen ensimmäinen valtiollinen häviönsä ja ajattelemattomana raivo. Ja kiusan hetkenä hän antoi lomaken kärsiä siitä syttynyttä vihaansa. Itse epäluulon alaisena rupesi hän puolestaan epäilemään voutiaan. Hänen äitinsä kiihoitti tätä luulevaisuutta. Lomakwe erotettiin virastaan. Entisinä aikoina olisi semmoinen uhri joutunut häviöön. Uusissa oloissa hän suorastaan tuli kelvolliseksi toimittamaan valtiollista tehtävää maailmassa. Lomake oli köyhä, sukkela, älyinen, harvapuheinen, eikä liioin tarkkatunteinen. Hän oli hyvä isänmaan rakastaja, hänellä oli hyviä isänmaataan rakastavia ystäviä, tarpeeksi kunnianhimoa, viekas kissaluontoinen urhoollisuus, eikä hänellä ollut mitään peljättävää, hän tuli Pariisiin. Siellä oli kyllin menestyksen tilaisuuksia hänenlaatuisille miehille. Hän odotti semmoista tilaisuutta. Se tuli. Hän käytti sitä parhaimmiten hyödykseen. Pääsi julman Danvillen suosioon ja sai viran salaisen poliisin virastossa. Danvillen viha kuitenkin haihtui. Hän tointui jälleen käyttämään tuota älykästä mieltä, joka tähän asti oli häntä niin hyvästi auttanut ja lähetti kutsumaan takaisin poisajettua palvelijaa. Se oli liian myöhäistä. Lomake oli jo siinä asemassa, että hän voi vaatia häntä puhdistamaan itseään. Epäluuloista jopa kenties saattaa hänen päänsä mestauspölkylle. Pahempi asia kuin tämä oli, että nimittämättömiä kirjeitä hänelle lähetettiin, joissa häntä kehotettiin mitä pikemmin osoittamaan isänmaan rakkautta jollakin vastustamattomalla alttiiksi panolla ja saattamaan äitiensä vaikenemaan, jonka mieletön suoruus luultavasti ennen pitkää maksaisi hänelle hänen henkensä. Danville tunsi hänet siksi hyvin, että hän tiesi yhden ainoan keinon löytyvän häntä pelastaa, ja sen kautta pelastaa myös itseään. Äiti oli aina vastustanut maasta pois muuttamista, vaan nyt hänen poikansa vaati, että hänen piti käyttää ensimmäistä tilaisuutta lähteäksensä Ranskasta, siksi kun levollisempia aikoja tulisi. Luultavasti olisi äiti antanut oman henkensä 10 kertaa vaaran alttiiksi ennemmin kuin olisi poikaansa totellut, vaan hän ei uskaltanut saattaa samalla poikansa henkeä vaaran alaiseksi, ja hän myöntyi poikansa tähden. Osaksi salaisten vehkeitten, osaksi häpiämättömän petoksen kautta, Danville hankki hänelle semmoisia papereja ja luvantodistuksia, joilla hän voi päästä ulos Ranskasta Marseillen kautta. Vielä nytkin epäsi hän lähtevänsä ennen kuin saisi tietää, mitkä hänen poikansa aikeet olivat tulevaisuuden suhteen. Danville näytti hänelle kirjeen, jonka hän oli juuri lähettämäisillään Robespierrelle itselleen, jossa hän puolusti epäiltyä isänmaan rakkauttaan ja harmistuneena pyysi saada osoittaa sitä jossakin virassa, sama miten pienessä, sen julman kolmikkovallan palveluksessa, joka silloin hallitsi, tahi oikeammin kauhistutti Ranskan maata. Nähtyänsä tämän kirjoituksen rouva Danville rauhoittui. Hän sanoi jäähyväiset pojalleen ja läksi viimeinkin matkalle uskollisen palvelijan kanssa Marseilleen. Danvillen tarkoitus lähettäessään kirjeen Pariisiin ei ollut muu kuin pelastaa itsensä isänmaallisella kerskaamisella. Hän oli kuin pilvistä pudonnut saadessaan vastuun, jossa otettiin kiinni hänen sanoistaan. Käskettiin tulemaan pääkaupunkiin ottamaan vastaan tointa siellä silloiselta hallitukselta. Siinä ei auttanut muu kuin totteleminen. Hän siis matkusti Pariisiin, ottaen vaimonsa mukaansa suorastaan vaaran kitaan. Hän oli silloin julkisessa vihollisuudessa Trudainen kanssa, ja kuta suurempaan tuskaan ja levottomuuteen hän vaan voi saada veljeä sisarensa puolesta, sitä enemmän se oli hänelle mieleen. Pysyen uskollisena luottamisessaan ja rakkaudessaan kaikista vaaroista ja vainoamisista huolimatta seurasi Trudaine heitä ja Sam kadun varrella, jossa heidän asuinpaikkansa oli Pariisissa, hirmuhallituksen vaarallisena aikana oli myöskin hänen asuntonsa.
Danville oli kummastunut tarjotun palveluksensa vastaanottamisesta, vielä enemmän hän hämmästyi huomatessaan hänen määrätyn viran olevan päällysmiehen viran samassa salaisen poliisin virastossa, jossa Lomaque oli toimitusmiehenä. Robespierre ja hänen virkakumppalinsa olivat punninneet miehensä arvoa hänellä. Oli kyllin rahaa ja paikkakunnallista arvoa, häntä kyllä kannatti tutkia. He tiesivät, missä suhteessa häntä piti epäillä ja miten he voisivat häntä hyödykseen käyttää. Salaisen poliisin toimet olivat sen laatuisia toimia, jotka sopivat raakatuntoiselle, neuvokkaalle miehelle, ja tämän älyn rehellisestä käyttämisestä saadussa virassa oli Lomaquen läsnäolo virassa hyvänä vakuutuksena. Poisajettu palvelija oli juuri omansa vakoilemaan epäluulon alaista isäntää. Niin tapahtui, että Pariisin salaisessa poliisivirastossa hirmuhallituksen aikana Lomaque, entinen isäntä, oli nimensä suhteen vielä hänen isäntänsä julkisuudessa päällysmies, jolle hän oli tilinalainen, yksityisessä elämässä epäluulon alainen mies, jonka pienimpiä sanoja ja tekoja hän oli virallisesti määrätty pitämään silmällä. Yhä murheellisemmiksi ja synkemmiksi kävivät Lomaquen kasvot hänen nyt aprikoidessaan. Viimeksi kuluneitten 5 vuoden muutoksia ja onnettomuuksia. Kun lähistössä olevan kirkon kello löi 7, heräsi hän näistä mietteistänsä. Hän järjesti hajallaan edessänsä olevat paperit, katsoi ovenpäin, ikään kuin odottaen jonkun tulevan rupesi sitten huomattua olevansa yksin tarkastamaan sitä kirjoitusta, joka ensiksi oli johdattanut hänen mieleensä tuon pitkän jonon synkkiä ajatuksia. Siinä löytyvät muutamat rivit, olivat kirjoitetut salaisilla kirjainmerkeillä, ja se sisältö oli seuraava: ottakaa huomioon, että teidän päällysmiehenne Danville viime viikolla sai luvan olla poissa hoitaakseen muutamia omia asioita Lyonissa, ja ettei häntä odoteta takaisin tulevaksi päivään tahi 2. Hänen poissa ollessa jouduttakaa Trudainen asiaa. Kootkaa kaikki todistukset ja olkaa itse valmiina ryhtymään toimiin samassa kun saatte käskyn. Älkää lähtekö virastohuoneesta ennen kuin taas saatte tietoja minulta. Jos teillä on kopia Danville koskevasta yksityisohjeesta, jonka te mulle kirjoititte, niin lähettäkää se mun kotiin. Tahdon muistiani virkistää. Teidän alkuperäinen kirjeenne on poltettu. Tässä ilmoituskirje äkisti päättyi pannessaan sitä kokoon ja pistäessään sitä taskuunsa. Lomaque huokaili. Tämä oli muuten harvinainen tunteiden ilmaus hänessä. Hän nojautui tuolin selkälautaa vasten ja naputteli kynsillään pöytään. Äkkiä koputettiin hiljaa huoneen ovea ja 8 tai 10 miestä, nähtävästi uuden ranskalaisen inkvisitionin haltioita, tyynenä astui sisään, asettuivat seisomaan järjestykseen vasten seinää. Lomaquen nyykäytti päätään 2 heistä. Picard ja Magloire, käykää istumaan tämän pulpetin ääreen. Minä tarvitsen teitä toisten mentyä, näin sanoen antoi Lomaque muutamia sinetillä ja päälle kirjoituksilla varustettuja kirjeitä toisille huoneessa odottaville miehille, jotka ottivat niitä vastaan äänettöminä, kumarsivat ja läksivät ulos. Äkkinäinen katsoja olisi luullut heitä konttorikirjureiksi, jotka ottivat vastaan kauppiaalta lähetettävien tavaroiden tunnuskirjoja. Ken olisi voinut aavistaa, että syytösten vangitsemiskäskyjen ja kuolemantuomioiden antaminen ja vastaanottaminen, tuomittujen ihmisparkojen toimittaminen ruuaksi tuolle kaikkinielevälle gillotinelle mestauskone, jota käytettiin Ranskan vallankumouksen aikana, olisi voinut käydä noin tyynesti ja huolettomasti tuommoisella kylmämielisellä virkatottumuksella. Kääntyen pulpetin ääressä istuviin 2 mieheen sanoi Lomaque: no onko teillä nyt nuo muistoonpanot muassanne? He vastasivat myöntäväisesti. Picard, teillä on ensimmäiset syytöskohdat tässä Trudainen asiassa. Teidän tulee lukea ensiksi. Minä olen jo lähettänyt virkailmoitukset, vaan meidän täytyy kuitenkin lukea todistukset. Alusta alkaen ollakseen varmat, ettei niistä ole jäänyt mitään pois. Jos muutoksia tulee tehtäväksi, niin nyt on aika niitä tehdä. Lukekaa Picard ja tehkää se niin pikaan kuin mahdollista. Saatuaan tämmöisen kehotuksen veti Picard taskustaan muutamia pitkiä paperikaistaleita ja alkoi lukea niistä seuraavaa pöytäkirja, sisältävä koottuja todistuksia Louis Trudainea vastaan, jota luullaan kansalaisen päällysmies Danvillen tekemän syytöksen johdosta syylliseksi vihollisuuteen, vapauden pyhää asiaa vastaan ja vastahakoisuuteen kansan yksinvaltaisuutta vastaan. Yksi epäluulon alainen henkilö on salaisen tarkastuksen alla, ja on seuraavat seikat saatu ilmi. On huomattu hänen 2 käyneen yön aikana muutamassa papiston kadun varrella olevassa talossa. Ensimmäisenä yönä kuljetti hän mukanaan rahaa, toisena asiapapereita. Hän palasi sieltä ilman kumpiakin. Nämä seikat on saatu tietää erään kansalaisen avulla, jonka Trudain on ottanut apumiehekseen taloutensa toimissa niitä, joita tirannia aikana sanottiin palvelijoiksi.
Tämä mies on hyvä isänmaansa rakastaja, jolle voi uskoa Trudeinen tointen silmällä pitämisen. 2 asukkaita on Papiston kadun varrella olevassa talossa hyvin paljon, ja ne ovat muutamissa suhteissa hallitukselle vähemmin tunnettuja kuin suotava olisi. On huomattu vaikeaksi saada varmoja tietoja siitä niistä henkilöistä, joiden luona Trudeinen on käynyt käyttämättä vankeutta. 3 vangitsemista on katsottu liian aikaiseksi toiminnon näin vasta alulla ollessa, koska se luultavasti estäisi salaliiton kehkeytymistä ja antaisi varoituksen syyllisille, joten ehkä voisivat päästä pakoon. Käsky on sen tähden annettu tarkastaa heitä vaan tätä nykyä ja odottaa. 4 kansalainen päällysmies Danville lähtee Pariisista vähäksi aikaa. Trudeinen silmällä pitämisen toimi on sen tähden otettu allekirjoittaneelta ja annettu hänen kumppanilleen Magloirelle, allekirjoittanut Picard, nimellä vahvistanut Lomaque. Luettuansa niin pitkälle asetti poliisimies paperinsa kirjoituspöydälle. Odotti hetken käskyjä ja läksi ulos, kun hän ei niitä saanut. Ei tullut mitään muutosta Lomaken kasvoissa ilmautuvaan murheellisuuteen ja levottomuuteen. Hän vielä naputteli tuskallisesti kynsillään kirjoituspöytään eikä edes katsonut toiseen poliisimieheen pyytäessään häntä lukemaan kertomuksensa. Magloire veti esille samanlaisia paperikaistaleita kuin Picard ja luki niistä samalla kiireisellä, asioimistapaisella, yksitoikkoisella äänellä. Trudeinen asia. Pöytäkirjan jatkoa. Kansalaisasioitsija Magloire on määrätty Trudeinen silmälläpitoa jatkamaan, ja on seuraavat tärkeät tiedot saatu ilmi edellisiin lisättäviksi. 1. Näyttää siltä kuin Trudeinen aikoisi käydä 3. kerran salaisesti Papiston kadun varrella olevassa talossa. On ryhdytty erityisiin toimiin, voidaksemme läheltä tarkastaa hänen tekojaan ja on ollut, että toinen henkilö on huomattu osalliseksi tuohon otaksuttuun salaliittoon. Tämä henkilö on Trudeinen sisar ja kansalaispäällismies Danvillen vaimo. Voi ihmisparkaa, hukassa hän on. Mutisi Lomaque itsekseen huoaisten ja liikkuen levottomasti yhdeltä puolelta toiselle, vanhassa kuluneessa nojatuolissaan. Nähtävästi Magloire ei ollut tottunut huokauksiin, keskeyttämisiin ja murheen osoituksiin. Siltä taholta, sillä hyvin järkähtämätön tuo pääpoliisi tavallisesti oli. Hän katsoi paperistaan ylös kummastuneena. Jatka, Magloire, huusi Lomaque suuttuneena. Miksi hitossa sinä et jatka? Aivan heti, kansalainen, vastasi Magloire nöyrästi ja jatkoi. 2 Trudeinen kotona on Danvillen vaimon osallisuus. Veljensä salaisiin hankkeisiin saatu ilmi edellä mainitun isänmaallisen kansalaisen valppauden kautta. Näiden 2 epäluulon alaisen henkilön keskustelut tapahtuvat ainoastaan heidän 2 kesken ollessaan ja kuiskuttelemalla. Vähän on, mikä on voitu kuulla, vaan tämä hänen riittää todistukseksi siitä, että hän täydelleen tietää veljensä aikomuksesta lähteä 3. kerran Papiston kadun varrella olevaan taloon. On vielä saatu tietää, että hän on odottava veljensä takaisin tuloa ja että hän vasta sitten yksinänsä palaa omaan kotiinsa. 3. Ankarimpiin keinoihin on ryhdytty Papiston kadun varrella olevan talon silmällä pitoa varten. On saatu tietää Trudeinen käyntien tarkoittaneen miestä ja vaimoa, joita talonomistaja ja muut asukkaat tuntevat nimellä Duboit. Ne asuvat 4. kerroksessa. Mahdotonta on nyt asian urkkimisaikana käydä niiden huoneeseen tahi tutkia kansalaista Duboisia hänen vaimoansa, saattamatta meille haitallista häiriötä ja meteliä siihen taloon ja sen naapuristoon. Poliisimies jätettiin paikkaa silmällä pitämään, kunnes tutkimis- ja vangitsemiskäskyjä saataisiin. Niiden saaminen tuli sattumoilta estetyksi. Kun ne viimein saatiin, huomattiin molempain sekä miehen että vaimon olevan poissa. Ei ole vielä tähän saakka päästy niiden jäljille. 4 talonomistajaa heti vangittiin samoin kuin taloa tarkastamaan asetettu poliisimies. Talonomistaja vakuuttaa, ettei hän tiedä mitään talonsa asukkaista. Luullaan hänen kuitenkin olleen salajuoniin osallisena kuin myös, että ne paperit, jotka Trudeine kuljetti kansalaisille Dubois, olivat väärennettyjä matkapasseja. Ei ole mahdotonta, että heidän on onnistunut näillä ja rahalla jo päästä Ranskan maasta. On ryhdytty toimiin niiden kiinniottamista varten siinä tapauksessa, etteivät vielä ole yli rajan kulkeneet. Enempiä tietoja heistä ei ole vielä saatu. 5 Trudeine ynnä hänen sisarensa ovat alituisen tarkastuksen alla ja allekirjoittanut. Odottaa saadakseen enempiä käskyjä ja pidäkseen valmiina niitä toimeenpanemaan. Allekirjoittanut Magloire, nimellä vahvistanut Lomaque. Herettyänsä muistoonpanojaan lukemasta, Magloire asetti ne kirjoituspöydälle. Hän oli selvästi suosittu mies virastossa ja luotti asemaansa, sillä hän uskalsi tehdä muistutuksen, eikä heti lähtenyt huoneesta äänettömänä niin kuin hänen edelläkävijänsä Picard. Kun kansalainen Danville palajaa Pariisiin, alkoi hän, niin hän varmaan hämmästyi huomatessaan, että hän syyttämällä vaimonsa veljeä samalla myös on syyttänyt tietämättänsä omaa vaimoansa. Lomaque katsahti häneen äkisti, tuo vanha heikkous silmissä, joka teki ne niin kummallisen näköisiksi muutamissa tilaisuuksissa.
Magloire ymmärsi tämän ennusmerkin merkityksen ja olisi joutunut hämille, ellei hän olisi ollut poliisimies. Nyt hän taastui askeleen tai kaksi pöydästä eikä puhunut mitään. Ystäväni Magloire, sanoi Lomaque lempeästi iskien silmää, teidän viimeinen muistutuksenne näyttää minusta peitetyltä kysymykseltä. Minä aina kysyn suoraan toisilta, en koskaan vastaa itse kysymyksiini. Te tahdotte tietää, kansalainen, mikä salainen syy meidän päällysmiehellämme on tehdä kanne vaimonsa veliä vastaan. Mitä jos itse koetaisitte miettimällä löytää sen? Se tulee olemaan erinomaisen sopiva toimi teille, ystäväni Magloire, erinomaisen sopiva harjoitus virkatuntien perästä. Onko muita käskyjä? Kysyi Magloire nyreissään. Ei ole vastaluettuja ilmoituksia koskevia, vastasi Lomaque. En tiedä mitään muutettavaa tahi lisättävää kuultuani ne uudestaan, vaan mulla on heti pienimmän istoonpano valmiina teille. Istukaa toiseen pöytään, ystävä Magloire. Minä pidän teistä hyvin paljon, kun vaan ette ole utelias. Pyydän, istukaa. Näin kohteliaasti puhelen poliisimiehelle lempeimmällä äänellään, Lomaque otti esille taskukirjansa, ja siitä pienen kirjeen, jonka hän aukaisi ja luki läpi tarkkaavaisuudella. Se aikoi lauseella yksityisiä virkaohjeita päällysmies Danvillen suhteen, ja sen sisältö oli muutoin seuraava. Allekirjoittanut voi lujasti vakuuttaa, kauan tunnettuansa Danville perheellistä elämää, että hänen syynsä, vaimonsa, veljen ilmi autamiseen ovat paljastaan yksityistä laatua ja ettei ole kaukaisimmassakaan yhteydessä valtiollisten seikkain kanssa. Lyhyesti puhuen, asia on seuraava. Louis Trudaine vastusti alusta alkaen sisarensa naimista Danvillen kanssa, epäillen jälkimmäisen luonnetta ja mielen laatua. Naiminen kumminkin tapahtui ja veli malttoi mielensä ja odotti seurauksia, käyttäen sitä varokeinoa, että hän muutti asumaan sisarensa läheisyyteen, ollakseen välittäjänä, jos tarve vaatisi, aviomiehen mahdollisesti tapahtuvien rikosten ja vaimon kärsittävien tuskain välillä. Seuraukset olivat hänen pahimpia aavistuksiaan pahemmat ja vaativat sitä välittäjätointa, johon hän oli valmistainut. Hän on murtamattoman voimakas, kärsivällinen ja nuhteeton mies, ja on tehnyt sisarensa suojaamisen ja lohduttamisen elämänsä päämääräksi. Hän ei anna langolleen vähintäkään syytä julkiseen riitaan itsensä kanssa. Häntä ei voi pettää, suututtaa eikä väsyttää, ja hän on Danvillea etevämpi. Joka suhteessa, käytöksen, mielenlaadun ja kyyn suhteen. Asiain näin ollessa lienee tarpeetonta sanoa, että hänen lankonsa viha häntä kohtaan on leppymättömintä laatua ja samoin tarpeetonta viitata ilmi annon aivan selviin vaikutussyihin. Mitä niihin epäluulon alaisiin seikkoihin tulee, joista ei ole syytetty ainoastaan Trudainea, vaan myös hänen sisartaani allekirjoittanut on pahoillaan, ettei hän voi tämän enempää niitä ymmärtää eikä selittää. Tällä valmistuvaisella kannalla ollessaan näyttää asia olevan läpitse tunkemattoman salaisuuden peitossa. Lomaque luki nämä rivit läpi lopussa olevaan oman allekirjoituksensa saakka. Tämä oli se kopia salaisista ohjeista, joita häneltä oli pyydetty siinä kirjoituksessa, jota hän tarkasteli ennen kuin nuo kaksi poliisimiestä tulivat huoneeseen. Verkkaan ja niin kuin näytti vastahakoisesti hän kääri kirjan uuteen paperialkkiin ja oli sulkemaisillaan sitä sineetillä, kun koputus oveen häntä pysähdytti. Astukaa sisään, huusi hän äkäisesti. Ja mies, työpuvussa ja pölyisenä, astui huoneeseen. Kuiskasi sanan tahi pari hänen korvaansa, nyykäytti päätään ja läksi ulos. Lomaque säpsähti kuullessaan kuiskutuksen, ja avattuaan kirjeensä uudestaan, kirjoitti hän pikaisesti nimikirjoituksensa alla. Olen juuri saanut tietää, että Danville on kiiruhtanut Pariisiin palajamistaan ja odotetaan tulevaksi tänä iltana. Kirjoitettuaan nämä rivit, hän sinetitti kirjeen, kirjoitti päällekirjoituksen ja antoi sen Magloirelle. Poliisimies katseli päällekirjoitusta lähtiessään ulos huoneesta. Se oli kansalaiselle Robespierre Saint-Honoré katu. Yksin jäätyensä Lomaque nousi istuiltaan ja asteli levottomasti edes takaisin kynsiänsä pureskellen. Danville tulee takaisin tänä iltana, sanoi hän itsekseen. Ja ratkaiseva hetki tulee hänen kanssaan. Trudaine olisi salaliittolainen. Sisar Rosa niin kuin tapansa oli häntä nimittää salaliittolainen. Salaliitto voi tuskin olla vastausarvoitukseen tällä kertaa. Mikä se on? Hän kävi pari kertaa edestakaisin äänettömänä, seisottui sitten avonaisen akkunan eteen ja katseli sitä vähäistä osaa taivaasta, minkä kadun varrella olevilta rakennuksilta voi nähdä. Tähän aikaan 5 vuotta takaperin, sanoi hän, puhui Trudaine minulle tuolla penkillä, josta saattoi seinää ihailla. Ja sisar Rosa piti kahvia lämpimänä vanhaa rumanaamaista Lomaque-parkaa varten. Nyt olen virallisesti velvoitettu epäilemään heitä molempia, kenties heitä vangitsemaan. Kenties tahtoisin, että tämä toimi olisi jollekulle toiselle annettu,
En sitä tahtoisi, en tahtoisi sitä millään tavalla. Hän palasi kirjoituspöydän luo ja istuutui papereitansa tarkastamaan semmoisen miehen äreällä katsannolla, joka on päättänyt karkoittaa vaivaavia ajatuksia hyvin kovan työnteon voimalla. Enemmän kuin tunnin hän uutterasti työskenteli, silloin tällöin haukkasi hän kuivasta leipäviipaleesta palasen ja pureskeli sitä. Silloin hän hetkeksi pysähtyi työssään ja rupesi taas miettimään. Vähitellen ilta alkoi hämärtää ja huone kävi pimiäksi. Kenties pääsemme yli tämän illan viimeinkin, ken tietää, sanoi Lomax soittaen pöytäkelloa saadakseen valkeata. Kynttilöitä tuotiin, ja samalla palasi poliisimies Magloire tuoden pientä suljettua kirjettä. Se sisälsi vangitsemiskäskykirjeen ja ohuen kolmikulmaisen kirjeen, joka paremmin oli rakkauden kirjeen tahi, naisen kutsumuskirjeen näköinen kuin minkään muun. Lomaque aukasi kirjeen uteliaasti ja luki siitä seuraavat sievästi kirjoitetut rivit, joiden alla oli Robespierren nimikirjaimet VR, ja jonka kirjaimet olivat kauniisti tehtyjä salamerkkejä. Vangitse Trudaine ja hänen sisarensa tänä iltana. Paremmin asiaa mietittyäni en ole aivan varma, tuleeko Danville takaisin. Niin aikaisin, et voi olla läsnä, joka ehkä olisi vielä parempi. Hän ei voi aavistaakaan mitään vaimonsa vangitsemisesta. Pidä häntä tarkoin silmällä, kun tämä tapahtuu, ja lähetä yksityinen ilmoitus siitä minulle. Minä pelkään, että hän on paheellinen mies, ja kaikesta enimmin inhoan pahetta. Onko minulla muuta työtä tänä ehtoona? Kysyi Magloire haukotellen. Ainoastaan eräs vangitseminen, vastasi Lomac. Kokoelkaa miehenne ja kun olette valmiina, niin hankkikaa vaunut portille odottamaan. Olimme juuri ehtoolliselle menemäisillämme, murisi Magloire itsekseen pois lähtiessään. Vieköön hiisi nuo ylimykset. Niillä on kaikilla semmoinen kiiru tulla guillotiniin, etteivät suo ihmiset. Niin paljon aikaa, että edes saisi rauhassa syödä ruokansa. Ei siitä nyt pääse mihinkään, mutis Lomaque murheellisella katseella. Pistäen vangitsemiskäskyn ja kolmikulmaisen kirjeen taskuunsa. Hänen isänsä oli minun pelastukseni. Hän itse tervehti minua aivan kuin vertaistaan. Hänen sisarensa kohteli minua aivan kuin herrasmiestä, niin kuin siihen aikaan sanottiin. Ja nyt hän vaikeni ja pyyhki otsansa. Aukasi sitten pulpettinsa, otti siitä esille viinaputellin ja kaatoi siitä itselleen lasin nestettä, jota hän nautti verkalleen vähin ryypyin. Tokkohan muut ihmiset tulevat pehmeämpi sydämisiksi vanhoillaan, sanoi hän. Minä ainakin näytän siksi tulevan miehuutta. Miehuutta, mikä kerran on tapahtuva, se tapahtuu. Vaikka tässä panisin pääni vaaran alttiiksi, en voisi heidän vangitsemistaan estää. Ei löydy koko virkakunnassa miestä, joka ei olisi valmis sitä tekemään, ellen minä tahtoisi. Tällöin kuului rattaiden tärinä ulkoa. Siinä on vaunut, huudahti Lomaque, pistäen takaisin putellinsa ja ottaen hattunsa, koska tämä vangitseminen kumminkin on tapahtuva, on se yhtä heille, vaikka minä sen teen. Lohdutellen itseään, miten parhaiten voi tällä mietteellä puhalsi. Pääpoliisi Lomaque kynttilät sammuksiin ja lähti ulos huoneesta. Chapter 3. Mitään tietämättä miehensä päätöksestä palata Pariisiin päivää ennemmin kuin oli lähtiessään. Luvannut, sisar Rosa jätti yksinäisen kotinsa, viettääksensä iltaa veljensä kanssa. Olivat jutelleet keskenään kauan auringonlaskun jälkeen ja antaneet pimeän tulla hiipien huomaamatta, niin kuin ihmiset tahtovat, jotka ovat levollisessa, perheellisessä keskuspuheessa. Niin tapahtui kummallisen sattumuksen kautta, että juuri silloin kun Lomaque puhalsi kynttilänsä sammuksiin virkahuoneessaan, Rosa sytytti lukulamppua veljensä asunnossa. 5 vuoden tuskat ja murheet olivat surkealla tavalla muuttaneet hänen ulkonäkönsä. Hänen kasvonsa näyttivät laihemmilta ja pitemmiltä. Kerran niin suloinen valko, ja puna hänen poskillaan oli mennyttä. Hänen vartalonsa oli jo jonkunlaisen heikkouden vaikutuksesta käynyt vähän kyyryyn, jonka voi huomata hänen käydessään. Hänen käytöksensä oli kadottanut neidollisen kauneutensa ainoastaan tullakseen luonnottoman tyyneksi ja raukeaksi. Kaikista hänen sulouksistaan, jotka olivat niin onnettomilla seurauksilla, vaan samalla niin viattomasti viehättäneet hänen sydämetöntä miestään, oli yksi ainoa jäänyt. Hänen äänensä viehättävä sulous. Jos kohta silloin tällöin joku murheen sävel siihen sekaantui, oli sen tyyni luonnollinen viehättäväisyys kuitenkin jäljellä. Kaiken muun sulouden hävityksestä oli tämä ainoa sulous pelastunut muuttumatta. Hänen veljensä, vaikka hänen kasvonsa näyttivät huolen kalvaamilta ja hänen käytöksensä surullisemmalta kuin ennen, näytti vähemmin entisestään muuttuneelta. Heikommassa rakennusaineessa ensimmäiseksi rakoja huomaa. Tuo maailman epäjumala kauneus viettää heikointa ja lyhyintä ikäänsä. Siinä temppelissä, mistä me enimmin tahdomme häntä jumaloida. Ja sinä luulet todellakin, Louis, että meidän vaarallinen hankkeemme on onnellisesti päättynyt tällä hetkellä, sanoi Rosa surullisesti, sytyttäen lamppua ja asettaen lasikupua sen päälle. Mikä helpotus jo tuostakin on, kun kuulen sinun sanovan, että luulet meidän viimeinkin onnistuneen. Minä sanoin vaan toivovani, Rosa, vastasi veli. Hyvä, myöskin toivo on kallisarvoinen sana sinun suustasi, Louis,
kallisarvoinen. Sana kuulla, vaikka kenen suusta tässä kauheassa kaupungissa ja näinä hirmunpäivinä. Hän vaikeni äkkiä, nähdessään veljensä kohottavan kättään varoitukseksi. He katselivat toisiinsa äänettöminä ja kuuntelivat. Huoneen sivuitse kulki vain askelten kopina, joka lakkasi hetkeksi juuri huoneen kohdalla. Sitten kuului läpi auki olevan akkunan. Ei kuulunut mitään muuta, ei ulkoa, ei sisällä, joka olisi häirinnyt illan hiljaisuutta. Hirmun kuolon hiljaisuutta, joka jo monta kuukautta oli vallinnut Pariisissa. Tämän ajan omituisia tunnusmerkkejä oli tuokin, että ohitse kulkevissa askeleissakin, jotka kuuluivat vähän oudolta illan pimeydessä, oli jo epäluulon esinettä sekä veljelle että sisarelle. Luonnollista epäluulon syytä, että he lakkasivat puhumasta aivan kuin luonnollisesta syystä, ilman sanaakaan vaihtamatta selitykseksi, kunnes noitten outojen askelten kopina oli hälvennyt. Louis, jatkoi Rosa, hiljentäen ääntänsä sopotukseksi, kun ei enää mitään kuulunut. Milloinka minä saan kertoa salaisuutemme miehelleni? Ei vielä, sanoi Trudaine totisena. Ei sanaakaan, ei viittaustakaan sinne päin, ennen kuin minä annan luvan. Muista, Rosa, että lupasit olla vaitio alusta. Kaikki riippuu siitä, pidätkö lupaustasi pyhänä, kunnes minä päästän sinut siitä. Minä tahdon pitää sitä pyhänä. Minä tahdon todellakin, kaikesta huolimatta, vaikka miten mieleni tekisi, hän vastasi. Se on aivan kylliksi minun rauhoittamisekseni, ja nyt armaani, puhukaamme muusta. Noilla seinilläkin voi olla korvat, ja ehkä tuo suljettu ovikaan tuossa ei ole miksikään turvaksi. Hän katsoi siihen levottomasti puhuessaan. Vähitellen olen tullut samoihin mielipiteisiin kuin sinä, Rosa, tuosta minun uudesta palvelijastani. Siinä on jotakin viekasta hänen kasvoissaan. Tahtoisin olleeni yhtä sukkelasta huomaamaan kuin sinä olit. Rosa katsoi häneen peljästyneenä. Onko hän tehnyt mitään epäluulon alaista? Oletko huomannut hänen vakoavan sinua? Kerro minulle pahinta. Louis, hoos, rakas sisareni, ei niin ääneen. Älä saata itseäsi niin levottomaksi. Hän ei ole tehnyt mitään epäluulon alaista. Lähetä hänet pois, minä rukoilen, lähetä hänet pois ennen kuin on liian myöhäistä. Ja hän on antava minut ilmi kostosta samana iltana, jona hän lähtee täältä. Sinä unhotat, että palvelijat ja herrat nyt ovat yhdenarvoisia. On ikään kuin minulla ei olisi palvelijaa ollenkaan. Minun kanssani asuu eräs kansalainen, joka taloudellisilla töillään saattaa minua kiitollisuuden velkaan, jota kiitollisuutta minun tulee rahallisesti osoittaa. Ei. Jos minä teen jotain, niin minun tulee koettaa saada häntä luopumaan minusta. Vaan me olemme jo joutuneet ikävään puheen aineeseen, mitä jos taas muutan ainetta. Sinä löydät tuolta pöydältä, joka on nurkassa, pienen kirjan. Sano, mikä on sinun ajatuksesi siitä. Kirja oli Corneillen näytelmä CD, kauniisti sidottu sinisiin sahviani kansiin. Rosa innostui sitä ylistämään. Minä löysin sen erästä kirjakaupasta eilen, sanoi hänen veljensä, ja ostin sen lahjoittaakseni sen sinulle. Corneille ei ole kirjailija, joka saattaa ketään harmillisiin seikkoihin, ei edes näinäkään aikoina. Etkös muista kerran sanoneesi, entisinä aikoina, häpeissäsi olevasi siitä, kun et tuntenut kuin hyvin vähän meidän suurinta dramallista kirjailijaa. Rosa muisti hyvin ja hymyili yhtä onnellisena kuin menneinä aikoina lahjastaan. Siinä on muutamia hyviä piirroskuvia, joka näytöksen alussa, jatkoi Trudaine, huolellisen näköisenä johdattaen sisarensa huomiota kuviin, ja nousi sitten äkkiä hänen vierestään nähtyensä hänen mielistyneen niiden katselemiseen. Hän kävi akkunan luokse, kuunteli, väisti syrjään akkunan peitettä ja katsoi kadulle kumpaankin suuntaan. Ei elävää sielua ollut näkyvissä. Minä taisin erehtyä, hän ajatteli ja palasi nopeasti sisarensa luokse, vaan kyllä. Mä varmaan luulin, että mua seurasi vakoja tänään kadulla kulkiessani. Minä arvelen, sanoi Rosa, vielä tarkastelen kirjansa. Arvelen tokkohan minun mieheni. Antaa minun mennä Lesidia katsomaan, kun sitä ensi kerran näytetään. Ei. Huusi ääni ovella. Ei. Vaikka polvillesi lankeaisit häntä rukoilemaan. Rosa kääntyi sinne päin hätähuudolla. Siinä seisoi hänen miehensä kynnyksellä, karsaasti katsoen häneen, hattu päässä ja kädet tylysti taskuun pistettyinä. Trudainen palvelija ilmoitti hänen tuloa hävyttömällä hymyllä, sillä äänettömällä välihetkellä, joka seurasi ilmestymistä. Kansalainen päällysmies Danville, käymään kansalaisen hänen vaimonsa luokse, sanoi mies ivallisesti kumartaen isännälleen. Rosa katsoi veljeensä, astui sitten pari askelta oveen päin. Tämä oli odottamaton tulo, sanoi hän heikolla äänellä. Onko jotakin tapahtunut? Me emme odottaneet sinua. Hänen äänensä kävi kovin heikoksi, nähdessään miehensä lähestyvän, kalpeana huulia myöten tukahutetusta suuttumuksesta. Kuinka rohkenit tulla tänne kuultuasi sen, minkä minä sinulle sanoin? Kysyi hän pikaisesti matalalla äänellä. Rosan koko ruumista pöydisti hänen miehensä sanat,
ikään kuin tämä olisi häntä lyönyt. Veri nousi hänen veljensä kasvoihin, kun tämä huomasi sen, vaan hän hillitsi itsensä, ja tarttuen sisarensa käteen, talutti hänet muutamaan nojatuoliin istumaan. Minä kiellän sinua istumasta tässä talossa, sanoi Danville, vielä lähestyen. Minä käsken sinua tulemaan täältä kanssani. Kuuletko sinä? Minä käsken sinua. Hän astui vaimoaan yhä lähemmäksi, vaan huomasi Trudainen silmien tuimasti tuijottavan häneen ja seisattui. Rosa hypähti ylös ja heittäytyi heidän väliinsä. Oi, Charles, Charles, sanoi hän miehelleen. Sopikaa Louisin kanssa tänä iltana ja ole lempeä taas minua kohtaan, minulla. On syytä vaatia paljoa sinulta, vaikka sinä et voi sitä aavistaakaan. Tämä käänsi kasvonsa toisaanne päin ja nauroi ylenkatseellisesti. Rosa koitti taas puhua, vaan Trudaine kosketti hänen käsivarttaan ja loi häneen varoittavan katseen. Ilmoitusmerkkejä, huusi Danville. Salaisia ilmoitusmerkkejä teidän kesken. Epäilevästi katsellessaan vaimoaan, sattui hänen silmänsä Trudainen lahjakirjaan, jota Rosa vielä tietämättään piti kädessään. Mikä kirja se on? Kysyi hän. Ei se ole kuin eräs Corneillen näytelmä, vastasi Rosa. Louis on juuri lahjoittanut sen minulle. Tämän selityksen perästä Danvillen hillitty suuttumus puhkesi ilmi valloilleen. Anna se hänelle takaisin. Huusi hän raivossaan. Sinun ei pidä ottaa mitään lahjaa häneltä. Perheenvakoja myrkky tahraa kaikkea, mitä hän koskettelee. Anna se hänelle takaisin. Rosa empi. Sinä et tahdo. Hän tempasi kirjan häneltä lausuen kirouksen, heitti sen lattiaan ja asetti jalkansa sen päälle. Oi, Louis, Jumalan tähden puhu. Trudaine otti askeleen eteenpäin, kun kirja lensi maahan. Samassa hänen sisarensa löi käsivartensa hänen vartalonsa ympäri. Hän seisattui, tulipunaisesta muuttuen hahmon kalpeaksi. Ei, Louis, sanoi Rosa, kovemmin kiinni pitäen häntä, ei 5 vuoden kärsivällisyyden perästä. Ei. Hiljaa otti hän irti käsivartensa. Sinulla on oikein, rakas sisareni. Älä pelkää, kaikki on jo ohitse nyt. Näin sanoen väisti hän sisarensa kauemmas luotaan ja otti äänetönnä kirjan ylös lattialta. Eikö tämän pitäisi loukata teitä myös? Sanoi Danville ilkeällä hymyllä. Teillä on kummallinen luonne. Toinen mies olisi vaatinut minua kaksintaisteluun. Trudaine katsoi häneen vakavasti. Otti taskustaan nenäliinansa ja pyyhkieli sillä kirjan ryvettyneitä kansia. Jos voisin pyyhkiä pois verenne tahrat minun omasta tunnostani yhtä helposti, kuin voin pyyhkiä saappaanne. Tekemät tahrat tästä kirjasta, sanoi hän tyynesti, niin olisi tämä teidän viimeinen hetkenne. Älä itke, Rosa, jatkoi hän, kääntyen taas sisareensa. Minä tahdon pitää sinun kirjaasi varallesi siksi, kun voit sen itse ottaa. Aiot tehdä tämän, aiot tehdä tuon, huusi Danville, vihastuen yhä pahemmasti ja antaen vihansa voittaa älykkäisyytensäkin. Puhu. Vähemmällä luottamuksella tulevaisuudesta tiedä, mitä se sinulle tuo. Hallitse kieltäsi, kun minun läsnä ollessani puhut. Se päivä on tuleva, jolloin tarvitset minun apuani, kuulitko? Trudaine käänsi kasvonsa sisarestaan pois, ikään kuin hän olisi peljännyt. Näyttää niitä hänelle sillä hetkellä, kun nämä sanat lausuttiin. Mies, joka minua seurasi tänään, oli vakoja, Danvillen lähettämä vakoja. Tämä ajatus juolahti hänen mieleensä, vaan hän ei sitä lausunut. Hetken äänettömyys seurasi. Silloin kuului illan hiljaisuudessa kaukaista rattaiden jyrinää. Tämä ääni tuli lähemmäksi ja lähemmäksi, tuli aivan lähelle ja taukosi akkunan alla. Danville kiiruhti akkunan luo ja katsoi ulos tutkivasti. En ole jouduttanut takaisin tuloani turhaan. En olisi tahtonut jäädä läsnä olematta tässä vangitsemisessa mistään hinnasta, ajatteli hän, tirkistellen ulos pimeyteen. Tähtiä näkyi taivaalla, vaan Kuutamoa ei ollut sinä iltana. Hän ei voinut tuntea vaunuja eikä niitä henkilöitä, jotka nousivat niistä, ja hän kääntyi taas huoneeseen päin. Hänen vaimonsa oli vaipunut muutamaan nojatuoliin, vaimon veli oli asettamassa kaappiin kirjaa, jota oli luvannut säilyttää sisarelleen. Tässä kuoleman hiljaisuudessa kuului portailta nousevien askelten kopina tuskallisen selvään. Viimein ovi aukeni hiljaa. Kansalainen Danville, terveyttä ja veljellisyyttä, sanoi Lomaque seisten ovessa, poliisimiehet hänen takanaan. Missä kansalainen Louis Trudaine? Jatkoi hän aloittaen tavallisen mallin mukaan. Rosa töytäsi ylös tuolilta. Vaan hänen veljensä käsi peitti hänen huulensa ennen kuin hän ennätti puhua. Nimeni on Louis Trudaine, hän vastasi. Charles huusi hänen sisarensa, irroittaen itsensä hänestä ja vedoten miehensä, keitä nämä ihmiset ovat, mitä niillä on täällä tekemistä. Miehensä ei vastannut. Louis Trudaine, sanoi Lomaque, verkkaan vetäen käskykirjaa taskustaan, tasavallan nimessä minä teidät vangitsen. Rosa, tule takaisin tänne, huusi Trudaine. Se oli liian myöhäistä. Hän oli jo irroittanut ja kauhistuksen ajattelemattomuudessa tarttui hän miehensä käsivarteen. Pelasta hänet, huusi hän. Pelasta hänet.
Kaiken tähden mitä maailmassa kalliina pidät. Sinä olet tuon miehen päällysmies, Charles. Käske hänet ulos huoneesta. Danville irroitti raakamaisesti hänen kätensä käsivarrestaan. Lomaque täyttää velvollisuutensa. Niin, lisäsi hän voiton riemuisella katseella Trudaineen, niin täyttää velvollisuutensa. Katso vaan minuun niin paljon kuin vaan tahdot. Sinun katseesi ei minua voi liikuttaa. Minä annoin sinut ilmi. Minä tunnustan sen. Minä kehuu sitä. Olen pelastanut itseäni vihamiehestä ja valtiota huonosta kansalaisesta. Muista salaista käyntiäsi talossa papiston kadun varrella. Hänen vaimonsa päästi kauhistuksen huudon. Hän tarttui uudestaan miehensä käsivarteen molemmilla käsillään, noilla heikoilla, vapisevilla käsillään, jotka näyttivät äkkiä saaneen miehen voimia ja jäntevyyttä. Tule tänne, minun täytyy ja minä tahdon puhua sinulle. Hän veti hänet suurella voimalla muutamaan tyhjänä olevaan huoneen nurkkaan. Kuolon kalpeana ja kauhistuneella katsannolla nousi hän varpailleen ja lähisti huuliansa miehensä korvaan. Tällä hetkellä Trudaine huusi hänelle, Rosa, jos sinä puhut, olen minä hukassa. Hän pysähtyi aikeessaan, kuullessaan veljensä äänen, päästi miehensä käden ja katsoi veljensä väristen. Rosa, jatkoi Trudaine, sinä olet luvannut, ja sinun lupauksesi on pyhä. Jos arvossa pidät kunniaa ja rakastat minua, tule tänne ja ole vaiti. Hän ojensi kätensä. Rosa riensi hänen luoksensa, ja nojaten päätään vasten hänen rintaansa, purskahti hän katkeraan itkuun. Danville kääntyi levottomasti poliisimiehiin. Viekää pois vankinne, sanoi hän. Te olette jo täyttäneet velvollisuutenne täällä. Ainoastaan puoleksi, vastasi Lomaque, tuimasti tarkaten häntä. Rosa Danville, minun vaimoni, huusi toinen. Mitä minun vaimolleni? Rosa Danville, jatkoi Lomaque säälimättömästi. Te olette saman vangituksen alainen kuin Louis Trudaine. Rosa nosti päänsä äkkiä veljensä rinnoilta. Trudainen voimallisuus oli painut, hän vapisi. Rosa kuuli hänen sopottavan itsekseen, Rosa myöskin. Ei, jumalani, tuota en tiennyt odottaa. Hän kuuli nämä sanat ja nyyhki pois kyyneleet silmistään ja suuteli häntä sanoen, minä olen siitä iloinen, Louis, me yhdessä uskalsimme, yhdessä tulemme nyt kärsimään. Minä olen hyvilläni siitä. Danville katsoi epäileväisesti Lomaqueen, kun ensimmäinen hämmästyksen puuska oli mennyt ohitse. Mahdotonta, huusi hän. En ole koskaan syyttänyt vaimoani. Tässä on joku erehdys. Te olette menneet valtuuskirjanne ylitse. Vaiti, sanoi Lomaque tuimasti ja mahtavasti. Vaiti, kansalainen, ja antakaa arvoa tasavallan päätökselle. Sinä, Konna, näytä minulle vangitsemiskäskykirja, sanoi Danville. Kuka on uskaltanut syyttää vaimoani, te olette, sanoi Lomaque, kääntyen häneen halveksivalla naurulla. Te, ja Konnan nimi takaisin teille itsellenne. Te, syyttämällä hänen veljäänsä. Ahaa, me olemme ankarat virantoimissamme. Me emme menetä aikaamme nimien huutamiseen, me teemme havaintoja. Jos Trudaine on syyllinen, on teidän vaimonne osallinen hänen rikokseensa. Me tiedämme sen, ja me vangitsemme hänet. Minä panen tätä vangitsemista vastaan, huusi Danville. Minä olen tässä päällikkö. Kuka minua vastustaa? Taipumaton ylipoliisi ei vastannut. Joku uusi jyrinä kadulta kävi hänen korviinsa. Hän riensi akkunan luokse ja katsoi ulos tutkivaisesti. Ken minua vastustaa? Huusi Danville uudestaan. Kuunnelkaa, huusi Lomaque, kohottaen kättänsä, ääneti ja kuunnelkaa. Joukossa astuvien ihmisten jalkain töminä alkoi kuulua hänen puhuessaan. Ihmisäänet, jotka hiljaa ja yksiäänisesti hyräilivät marseilaisen laulua, yhdistyi juhlallisesti raskaitten, säännöllisten askelten töminään. Tulisoittojen valo alkoi yhä selvemmin välkkyä punaiselta, himeän tähtitaivaan alla. Kuuletteko tuon? Näettekö lähestyviä tulisoittoja? Huusi Lomaque, riemullisesti osoittaen kadulle. Kunnia kansallislaululle ja sille miehelle, jonka kädessä on koko Ranskan maan onni. Hattu päästä kansalainen Danville, Robespierre kylkee ohitse. Hänen henkivartijajoukkonsa, nuo tuima-iskuiset, ovat häntä saattamassa tulisoitoilla Jakobini-klubiin. Ken teitä vastustaisi, niinhän te sanoitte, teidän herranne ja minun. Se mies, jonka nimikirjoitus on tämän käskykirjan alla, se mies, joka kynänpyörähdyksellä voi lähettää meidän molempain päät yhdessä vierimään giljotiinin pussiin. Huudanko häntä hänen kulkeissaan talon ohitse? Kerronko hänelle, että päällysmies Danville vastustaa minua vangitsemisen toimittamisessa? Teenkö niin? Teenkö niin? Ylenkatsensa suuruudessa näytti Lomaque aivan kasvavan ruumiin koossaankin työntäessään. Vangitsemiskäskyn Danvillen silmäin eteen ja osoittaen allekirjoitusta keppinsä kahvalla. Rosa katsoi ylös kauhistuksella Lomaquen lausuessa viimeisiä sanojaa, katsoi ja näki miehensä kavahtavan.
Vangitsemiskäskyn nimikirjoituksen edessä ikään kuin olisi itse giljotini ilmestynyt hänen eteensä. Hänen veljensä tunsi hänen horjahtavan käsissään ja pelkäsi suuresti, miten sisarensa voimat ja mielenmaltti voisi kestää, jos vangitsemisen kauhu ja viivytys tulisi vielä kauemmin hänen mieltään kuohuttamaan. Rohkeutta, Rosa, rohkeutta, sanoi hän. Sinä olet käyttänyt jalosti, sinun ei pidä nyt horjumaan. Ei sanaakaan enää. Ei sanaakaan, ennen kuin minä taas kykenen selvään ajattelemaan ja päättämään, mikä on parahinta. Rohkeutta, rakas sisareni, henkemme riippuu siitä. Kansalainen, jatkoi hän, kääntyen Lomaquiin. Toimittakaa vaan tehtävänne, me olemme valmiina. Raskaitten askelten töminä ulkona kävi yhä kovemmaksi. Laulu kuului joka hetki, selvemmin. Palavien tulisoittojen leimuaminen valaisi taas pimeätä katua. Ottaen syyksi hatun tarjoamisen Trudainelle, astui Lomaque aivan häntä lähelle ja kääntyi. Selin Danvilleen, kuiskasi, en ole unhottanut hää aattoiltaan enkä penkkiä joen äyrällä. Ennen kuin Trudaine ennätti vastata, oli hän ottanut Rosan päällysvaatteen ja päähineen erään apumiehensä kädestä ja auttoi häntä niiden päälle panemisessa. Danville, vielä kalpeana ja vapisevana, astui nähdessään näitä lähdön valmistuksia vaimonsa luokse ja lausui hänelle pari sanaa. Vaan hän puhui hiljaa ja lähestyvä astunnan töminä sekä laulun hyrinä estivät kuulemasta hänen sanojaan. Kirous pääsi hänen suustaan ja hillitsemättömässä raivossa löi hän nyrkkinsä hänen vieressä olevaan pöytään. Sinetit on pantu jokaiseen kapineeseen tässä huoneessa ja makuuhuoneessa, sanoi Magloire lähestyen. Lomaquea, joka nyykytti päätään ja viittauksella käski hänen kutsua ovelle toiset poliisimiehet. Valmiina, huusi Magloire, astuen heti esille miehineen ja kohotti ääntään saadakseen sanojaan kuulumaan. Minne? Robespierre ja hänen tuimaiskuisensa kulkivat juuri huoneen ohitse. Palavien tulisoittojen käry löyhähti akkunan kautta huoneeseen, ohitse kulkevien. Miesten askeleet kopisivat yhä kovemmin vasten maata. Marseilla. Hiljainen hyrinä oli kasvanut selvästi kuuluvaksi lauluksi. Lomaque katsoi hetken vangitsemiskäskynsä ja vastasi sitten se Lasaren vankihuoneeseen. Chapter 4. Saint Lazaren, ylimmäinen vanginvartija seisoi vankihuoneen ulkoeteisessä 2 päivää. Trudainen asunnossa tapahtuneen vangitsemisen jälkeen poltellen aamupiippuaan. Katsellessaan pihan porttia kohden, näki hän porttiovea avattavan ja erioikeuksellisen miehen astuvan sisään, jonka hän kohta tunsi salapoliisin viraston toisen osaston ylipoliisiksi. Miten, ystäväni Lomaque, huusi vanginvartija astuen pihalle, mikä teidät on saattanut tänne tänä aamuna, onko teillä asioita, vai huviksenneko olette tullut? Huvikseni, tällä kertaa, kansalaiseni, mulla on joutoaikaa, tunti tahi pari, kävelyyn käyttää. Minä huomasin olevani vankihuoneen läheisyydessä, enkä voinut olla tulematta. Tänne katsomaan, miten minun ystäväni ylimmäinen vanginvartija jaksaa, Lomaque puhui ihmetyttävän hilpeästi ja vilkkaasti. Hänen silmiensä vaivasi erinomainen heikkous ja räpytystauti. Vaan hän hymyili kuitenkin mitä iloisimman veitikan näköisenä. Nuo hänen vanhat vihamiehensä, jotka aina epäilivät häntä enimmin silloin, kun heikkous enimmin vaivasi hänen silmiään, eivät suinkaan olisi uskoneet sanaakaan siitä ystävällisestä puheesta, jonka hän ikään oli pitänyt, ja olisivat pitäneet varmana asiana, että hänen käyntinsä ylimmän vanginvartijan luona oikeastaan tarkoitti muuta salaista asiata. Mitenkä minä jaksan, sanoi vanginvartija, pudistaen päätään. Liikatyön rasitus, ystäväni, liikatyön rasitus. Ei ole joutohetkiä meidän osastossamme. Myös giljotinikin on käynyt liian hidastöiseksi meille. Joko olette lähettäneet vankileipomuksenne tutkittavaksi tänä aamuna? Kysyi Lomaque aivan huolettoman näköisenä. En, ovat juuri lähtemäisillään, vastasi toinen. Tulkaa heitä katsomaan. Hän puhui aivan niin kuin vangit olisivat olleet joku kokoelma, katseltavia kuvia tahi äsken valmistunut vaatepuku. Lomaque nyykäytti päätään, yhä vieläkin kasvoissa tuo onnellinen juhlallisuus. Vanginvartija näytti tietä sisempään etusaliin, ja osoittaen uneliaasti piipun varrellaan, sanoi hän, aamuleipomuksemme, kansalaiseni, juuri valmis leivottavaksi. Muutamassa salin nurkassa oli yhteen tungettuna enemmän kuin 30 miestä ja vaimoa, kaikensäätyisiä ja ikäisiä. Muutamat tuijottaen ympärilleen epätoivoisen murheen katseella, muutamat nauraen ja leikkiä laskien huolettomasti. Lähellä heitä käveli laiskotellen muuan patrioteihin kuuluva vahtijoukko. Poltellen tupakkaa, syljeskellen ja kiroten, patriotien ja vankien välillä istui vaperalla tuolilla toinen vanginvartija, kyttyräselkäinen mies, mahdottoman isoilla punaisilla viiksillä. Suurustaan lopettamassa, ahmien suuria papuja, joita hän veitsellään, pisteli vadista ja huuhtoi alas aika kulauksilla viiniputellista. Huolettomasti näytti Lomaque katselevan tuota inhoittavaa näytöstä,
vaan muutamissa minuutissa oli hänen tarkat silmänsä, tarkastaneet jokaisen vangin kasvoja ja huomanneet Trudainen ja hänen sisarensa seisovan yhdessä joukon takana. No, Apollo, huusi ylimmäinen vanginvartija, puhutellen alempaa virkaveljensä lystikkäällä vankihuoneessa. Käytetyllä haukkumanimellä, älä kaiken päivää tee lähtöä tuon roskaleipomuksesi kanssa, ja kuules nyt, ystäväni, minulla on lupa olla poissa asioillani osastossani iltapäivällä, niin että sinun asiasi tulee olemaan lukea guillotinin luetteloa ja merkitä vankien ovet ennen kuin vaunut tulevat huomen aamulla. Käytä varovasti putellia, Apollo, tänä päivänä, käytä varovasti putellia, ettei tule hämminkiä kuolemaan tuomittujen luettelossa huomenna. Eikös ole janottava heinäkuun ilma tämä, kansalaiseni, sanoi Lomaque, jättäen ylimmäisen vanginvartijan ja taputellen kyttyräselkää mitä ystävällisimmällä tavalla hartioille. Miten olette syössyt yhteen kaiken leipomuksenne tänään ilman järjestyksettä? Autanko minä teitä saamaan ne marssijärjestykseen? Aikani on aivan teidän käytettäväksenne. Tää aamu on minulla pyhäpäivää. Mikä iloinen veitikka hän on pyhäpäivä aamua viettäessään. Huudahti ylimmäinen vanginvartija, kun Lomaque, nähtävästi kokonaan jättäen tavallisen luonteensa, iloissaan tunnin odottamattomasta joutoajasta, alkoi työntää ja survata vankeja riviin. Puhelen lystikkäitä kokkapuheita, joille ei ainoastaan virkapalvelijat, vaan myös moni uhreista itsestään huolettoman tiranniuden huolettomia uhreja nauroi sydämellisesti. Loppuun saakka jatkaen tätä hullunkurista toimitustaan, sai Lomaque tilaisuutta tulla Trudainia niin lähelle, että voi silmillään antaa hänelle merkin, ennen kuin hän tarttui hänen niskansa samoin kuin muitten. Noh, tasajoukko, huusi Lomaque survaisten Trudainia. Pysy nyt astuntarivissä ja muista pysyä samoissa askeleissa tuon nuoren vaimosi kanssa. Rohkaiskaa mieltänne, naiskansalaiseni. Tässä maailmassa tottuu kaikkeen, yksin guillotiniinkin. Lomaquen puhuessa ja työntäessä samalla kertaa tunsi Trudaine paperipalasen solahtavan niskansa ja kaulahuivinsa väliin. Rohkeutta, kuiskasi hän puristaen sisarensa kättä, kun huomasi hänen kauhistuvan Lomaquen pilan teeskenneltyä törkeyttä. Joukko patriotikaartin vartiomiehiä ympärillä kulki vankisaatto verkalleen ulkopihan kautta. Matkallaan vallankumousoikeuteen. Kyttyräselkäinen vanginvartija seurasi takana. Lomaque oli aikeissa seurata heitä vähän matkan päässä, vaan ylimmäinen vanginvartija vaati häntä vieraanvaraisesti tulemaan takaisin. Mikä kiire teillä on? Sanoi hän. Nyt kun tuo parantumaton juoppo, toinen alapäällikköni, on lähtenyt matkalle leipomuksensa kanssa, niin totta saan pyytää teitä astumaan huoneeseen ja maistamaan vähän viiniä. Kiitoksia, vastasi Lomaque. Vaan minun mieleni tekee paremmin kuunnella oikeuden tutkintoa tänään. Mitä jos tulisin takaisin myöhemmin? Mihin aikaan menette osastoonne? Kello 2 vai mitä? Hyvä, minä koetan, enkö voisi päästä tänne heti 1 jälkeen. Niin sanoen nyykäytti hän päätään ja läksi ulos pihasta. Kirkas auringonpaiste linnan pihalla saattoi häntä räpyttämään silmiään tavallista enemmän. Jos joku hänen vanhoista vihamiehistään olisi ollut hänen kanssaan, olisi se varmaan ajatellut itsekseen. Jos ollenkaan aiot tulla takaisin, kansalainen Lomaque, niin ei se tapahdu heti 1 jäljestä. Matkallaan tapasi pääpoliisi kadulla muutamia poliisivirastoon kuuluvia ystäviä, jotka viivyttivät hänen kulkuansa, niin että hänen tullessa vallankumousoikeuteen tutkimiset juuri olivat alkamaisillaan. Etevin huonekalu oikeussalissa oli pitkä puiseva honkainen pöytä, joka oli peitetty viheriäisellä villavaatteella. Tämän pöydän päässä istui presidentti oikeuskuntansa kanssa hatut päässä, ja niiden takana kirjava joukko isänmaan rakastajia, joilla oli virallisesti jotakin tekemistä niiden oikeusasioiden kanssa, jotka nyt piti otettaman esille. Pöydän etusivun vieressä oli yleisöä varten kaidepuilla eroitettu ala, jonka päällä oli parvi. Yleisöä edusti tässä tilaisuudessa joukko naisia, jotka kaikki istuivat yhdessä penkillä ja kutoivat sukkaa, ompelivat paitoja ja lapsenvaatteita yhtä tyynimielisinä kuin jos olisivat olleet kotonaan. Pöydän toisella puolella, kauempana suuresta ovesta, oli laudoista rakennettu, kaidepuilla eroitettu lava, jossa ikkunasta ja juttelevista äänistä syntynyt lakkaamaton hälinä kuului salissa Lomaquen astuessa sisään. Hän oli erioikeuksellinen mies täällä niin kuin vankihuoneessakin, ja hän tuli huoneeseen erityisestä ovesta niin, että hänen tuli kulkea vankien lavan sivuitse ja ympäri, ennen kuin pääsi paikalleen presidentin tuolin taakse. Trudaine, joka seisoi sisarensa kanssa vankijoukon äärimmäisinä, nyykytti päätään merkin annoksi, kun Lomaque sattui hetkeksi katsomaan häneen. Hän oli matkallaan oikeuteen saanut tilaisuutta lukea sen paperin, jonka pääpoliisi oli pistänyt hänen kaulahuivinsa väliin. Siinä oli seuraavat rivit.
Olen juuri saanut tietää, missä kansalainen Dubois ja hänen vaimonsa nyt ovat. Ei teillä ole muuta neuvoa kuin tunnustaa kaikki tyyni. Sillä tavoin te vedätte syylliseksi erästä hallitukseen kuuluvaa kansalaista ja vaikutatte sen, että hän, jos hänen oma henkensä on hänelle rakas, koettaa kaikkia pelastaakseen teidän ja teidän sisarenne hengen. Tultuansa presidentin tuolin taakse, huomasi Lomaque nuo kaksi uskollista käskyn alaista, Magloire ja Picard, jotka odottivat kokoontuneiden isänmaallisvirkamiesten joukossa saadakseen jättää oikeudelle todistuksensa. Niiden takana seisoi päällysmies Danville nojaten vasten seinää. Ei kukaan häntä puhutellut eikä hän ketään. Epäilys ja epätietoisuus näkyi hänen kasvonsa joka piirteessä, levottoman. Mielen äreys ilmautui hänen pienimmässäkin liikunnossaan. Myöskin hänen pyyhkiessään vähän väliin nenäliinallaan kasvojansa, joihin hiki nousi suurina pisaroina. Silence, huusi täksi kertaa määrätty menojen ohjaaja, käheä ääninen mies nipukka saappaissa, mahdottoman iso miekka vyöllä ja sauva kädessä. Äänettömyyttä kansalaispresidentille, sanoi hän uudestaan, lyöden sauvansa pöytään. Presidentti nousi seisoalleen ja julisti tämän päivän istunnon alkaneeksi. Sitten rupesi istumaan jälleen. Silmänräpäyksellistä äänettömyyttä, joka seurasi, tauotti äkillinen meteli vankien keskuudessa lavalta. 2 vartijaa juoksi sinne. Kuului raskaan putoavan ruumiin tömähdys, muutamien naisvankien päästämät kauhun huudot. Sitten oli taas kuolon hiljaisuus, jota ainoastaan muuan vartija häiritsi, joka astui salin poikki verinen veitsi kädessä ja asetti tämän pöydälle. Kansalaispresidentti, sanoi hän, minulla on ilmoitettavana, että eräs vanki on juuri ikään pistänyt itsensä kuoliaaksi. Kuului mutiseva huuto, eikö muuta, naiskatsojien joukosta, heidän ryhtyessään taas työhönsä. Itsemurhat oikeuden istunnoissa eivät olleet tavattomia tapauksia hirmuvallan aikana. Nimi? Kysyi presidentti, levollisesti tarttuen kynäänsä ja avaten erästä kirjaa. Marty G. vastasi kyttyräselkäinen vanginvartija astuen pöydän luokse. Mitä laatua? Muinoin tyrannikapetin kuninkaallinen vaunumaakari. Syytös? Salaisia hankkeita vankihuoneesta. Presidentti nyykäytti päätään ja kirjoitti kirjaan. Marty G. vaununtekijä. Syytetty salahankkeista vankihuoneessa. Ehdätti lainmenoa itsemurhalla. Tekoa pidetään rikoksen täydellisenä tunnustuksena. Omaisuus otetaan valtiolle. Ensimmäisenä termidorina, tasavallan vuotena 2. Äänettömyyttä. Huusi mies lyijypäisellä sauvalla sillä aikaa, kun presidentti riputteli santaa kirjoituksen päälle. Viittasi vanginvartijalle, että hänen piti viemän kuolleen ruumiin pois ja sitten sulki kirjan. Onko erityistä ilmoitettavaa tänä aamuna? Kysyi presidentti katsahtaen takanaan olevaan joukkoon. On yksi, sanoi Lomaque, astuen presidentin tuolin luokse. Sopisiko teidän, kansalaiseni, ottaa ensimmäiseksi Louis Trudainen ja Rosa Danvillen asia? 2 minun miehistäni on määrätty tänne vieraiksi miehiksi, ja heidän aikansa on kallisarvoinen tasavallalle. Presidentti huomasi nimilistan edessänsä, ja antoi sen huutajalle eli menon ohjaajalle, pantuansa 1. ja 2. Louis Trudainen ja Rosa Danvillen eteen. Lomaquen astuessa takaisin entiseen paikkaansa presidentin tuolin takana lähestyi Danville ja kuiskasi hänelle, huhu kertoo teidän saaneen tietoja kansalaisista Dubois. Onko se totta? Te tiedätte, keitä ne ovat. Kyllä, vastasi Lomaque, vaan mulla on korkeampia käskyjä pitää näitä tietoja itseäni varten juuri nyt. Halunperäisyys, millä Danville teki kysymyksensä ja pettymys, jota hän osoitti, kun ei saanut tyydyttävää vastausta, olivat sitä laatua, että tarkka huomioin. Pääpoliisi niistä tuli täydelle vakuutetuksi siitä, että Danville todellakin oli niin tietämätön, kun hän näytti olevan miehestä ja vaimosta Dubois. Tämä salaisuus oli kaikessa tapauksessa vielä Danvillelle selittämätön salaisuus. Louis Trudaine, Rosa Danville. Huusi menojen ohjaaja, toisen kerran kolahuttaen sauvallaan pöytään. Molemmat astuivat, totellen käskyä, esille vankien lavan kaidepuitten luo. Ensimmäinen katsaus tuomareihinsa, ensimmäinen kauhu tuntiessaan seisovansa kuulijakunnan. Armahtamattoman uteliaisuuden esineenä näytti voittavan Rosan voimat. Hän kävi kuolon kalpeasta tulipunaiseksi, sitten kalpeaksi uudelleen ja piiloitti kasvojansa veljensä hartioita vasten. Miten tasaisesti hän kuuli veljensä sydämen tykkivän. Kyyneleet täyttivät hänen silmänsä, ajatellessaan, että veljensä pelkäsi ainoastaan hänen tauttaan. Nyt, sanoi presidentti kirjoittaen heidän nimensä, kenen ilmiantamia. Magloire ja Picard astuivat esille pöydän viereen. Edellinen vastasi kansalaispäällismies Danvillen. Vastaus nosti suurta hälinää sekä vangeissa että kuulijoissa. Syytetyt mistä, jatkoi presidentti, miesvanki salaisista hankkeista tasavaltaa vastaan. Naisvanki rikoksellisesta tietoisuudesta siitä. Tuokaa esille todistuksenne samassa järjestyksessä,
Picard ja McCloy avasivat todistuksia sisältävät pöytäkirjansa ja lukivat presidentti samat erityisseikat, jotka olivat aikaisemmin lukeneet lomakelle. Hyvä, sanoi presidentti, kun olivat lopettaneet. Meidän ei tarvi vaivata itseämme millään muulla kuin tiedustamalla, keitä kansalaiset Dubois ovat, ja niitä tietoja te varmaan olette valmiit antamaan. Oletteko kuulleet todistukset? Jatkoi hän kääntyen vankeihin, Picardin ja McCloyn puhellessa keskenään hiljaa sopottaa, ja katsellessa hämmästyneenä pääpoliisiin, joka seisoi äänettömänä heidän takanaan. Oletteko kuulleet todistukset, te vangitut? Tahdotteko sanoa jotakin? Jos tahdotte puhua, niin muistakaa, että tämän oikeuden aika on kallisarvoinen ja ette te saa sitä turhaan kuluttaa. Minä pyydän saadakseni puhua. Omasta ja sisareni puolesta, vastasi Trudaine. Aikomukseni on säästää oikeuden aikaa tunnustuksen tekemisellä. Hiljainen sopotus, joka oli kuulunut naiskuulijoiden puolelta vähää ennen, lakkasi heti kun hän lausui sanan, tunnustus. Kuolon hiljaisuudessa tunki hänen matala, tyyni äänensä oikeussalin kaukaisimpiin nurkkiin, kun hän, itseään hilliten, ettei kenkään voisi huomata sitä kuoleman kamppausta, joka tapahtui hänen sisässänsä. Jatkoi puhettansa seuraavi. Sanoin, minä tunnustan salaiset käyntini talossa Papistonkadun varrella. Minä tunnustan, että ne henkilöt, joita kävin tapaamassa, ovat todistuksissa osoitetut. Ja viimein tunnustan tarkoitukseni näillä käynneilläni heidän luonansa, olleen auttaa heitä heidän aikeissaan lähteä Ranskasta. Jos olisin tehnyt tämän valtiollisista vaikutteista, nykyisen hallituksen valtiolliseksi vahingoksi myönnän, että olisin syyllinen semmoisiin salahankkeisiin tasavaltaa vastaan, jomosta mua syytetään. Vaan ei mitkään valtiolliset tarkoitukset minua elähyttäneet, eikä mikään valtiollinen täytymys minua kehoittanut tekemään sitä, joka minun on saattanut tämän oikeuden eteen. Niillä henkilöillä, jota autoin lähtemään Ranskasta, ei ole minkäänlaista valtiollista merkitystä tahi yhteyttäkään valtiollisten asiain kanssa. Yksistään yksityisistä vaikutussyistä minä osoitin tätä inhimillisyyttä heitä ja toisia kohtaan, inhimillisyyttä, jota hyvä tasavaltalainen saanee tuntea, joutumatta isänmaansa onnen kavaltajaksi. Oletteko valmis ilmoittamaan oikeudelle, keitä nämä kansalaiset Dubois todellakin ovat, kysyi presidentti levottomasti. Olen valmis, vastasi Trudaine, vaan ensin haluan saada lausua pari sanaa sisareni suhteen, joka seisoo tässä oikeuden edessä syytettynä minun kanssani. Hänen äänensä alkoi käydä epävakaiseksi, ja nyt vasta alkoi hänen kasvonsa muuttaa väriä, kun Rosa nosti kasvonsa hänen hartioistaan ja katsoi häneen tuskaisesti. Minä rukoilen oikeutta julistautaan sisartani syyttömäksi kaikkea. Osanottoon siihen rikokseen, josta olen syytetty, jatkoi hän. Puhuttuani suoruudella itsestäni, voin minä vaatia uskomaan puhettani hänestä, kun vakuutan, ettei hän ole minua auttanut eikä ole voinut auttaa. Jos syytä on se yksistään mun. Jos tulee rangaistusta, tulkoon se yksistään mun kärsittäväkseni. Hän pysähtyi äkkiä ja hämmästyi. Hänen oli helpolla Rosaan katsomatta, vaan hän ei voinut pelastua mihinkään itsensä hallitsemisen koetuksesta, jos Rosa puhuisi. Juuri kun hän lausui viimeisen lauseen, nosti Rosa taas kasvonsa hänen hartioistaan ja kuiskasi tuskaisesti. Ei, Louis, ei tätä uhrausta, kaikkien toisten uhrauksien perästä, ei tätä, vaikka sinä pakottaisit minua itseäni puhumaan heille. Hän irroitti äkillisesti kätensä veljestään ja astui samassa esille kaidepuit luo, jossa hän seisoi katsellen läsnä oleviin ja samalla kaikkien katseltavana. Kaidepuut tärisivät hänen kättensä vavistuksesta hänen niistä kiinni pitäessään itseään tukeaksensa. Hänen hiuksensa riippuivat vanukkeisina hänen hartioillaan. Hänen kasvonsa olivat saaneet omituisen lujuuden. Hänen suloiset siniset silmänsä, jotka muulloin olivat niin lempeät, olivat saaneet kauhistuksen kiillon. Uteliaisuuden ja ihmettelemisen sohina kuului naisten joukossa. Muutamat nousivat levottomasti istuiltaan, toiset huusivat kuunnelkaa, kuunnelkaa, hän aikoo puhua. Hän puhui, heleänä ja kirkkaana kuului tuo suloinen ääni, suloisempana kuin koskaan murheesta. Muitten äänten yli raaan mörinän ja kuiskaavan suhinan. Herra presidentti, alkoi vaimo Parka vakavasti. Hänen seuraavat sanansa eivät voineet kuulua naisten vihellyksiltä. Ylimys, ei ollenkaan teidän kirottuja arvonimiä täällä. Oli heidän kimakka huutonsa hänelle. Hän ei peljästynyt näitä huutoja eikä niitä seuraavia rajuja liikuntoja. Hän katseli vakavasti ympärilleen, tuo omituinen lujuus vielä kasvoissaan. Hän olisi puhunut taas, huolimatta tuosta metelistä ja noista inho-osoituksista, vaan hänen veljensä ääni oli hänen ääntään väkevämpi. Kansalainen, presidentti huusi, veli, en ole vielä lopettanut. Pyydän saada lopettaa tunnustukseni. Minä rukoilen oikeutta olemaan välinpitämätön sisareni puheista. Viimeisien päiväin levottomuus ja kauhu on sekoittanut hänen ymmärrystään. Hän ei voi vastata sanoistaan, minä vakuutan sen julkisesti, koko oikeuskunnan kuullen. Veri nousi taas hänen vaaleisiin kasvoihinsa, kun hän lausui tämän vakuutuksensa. Tälläkin tärkeällä hetkellä miehen jalo,
Sydän nuhteli häntä tuosta petoksesta, vaikka vaikutteena siihen oli hänen sisarensa hengen pelastaminen. Antakaa hänen puhua, antakaa hänen puhua, huusivat naiset kun Rosa koskematta, katsomatta veljensä, ikään kuin hän ei olisi kuullut mitään. Tää puhui. Toisen kerran koetti puhua tuomarille huolimatta Trudainen keskeyttämisestä. Vaiti, huusi sauvalla varustettu mies. Vaiti te vaimot. Kansalaispresidentti aikoo puhua. Vanki Trudainella on puheen oikeus, sanoi presidentti, ja saa jatkaa tunnustustaan. Jos naisvanki aikoo puhua, niin hän saa puhua perästäpäin. Minä kehoitan molempia syytettyjä joutuisasti toimittamaan puhuttavansa minulle, muutoin pahentavat he asiaansa eivätkä paranna. Minä käsken kuulijakuntaa olemaan vaiti, ja ellei minua totella, aion minä ajaa kuulijat pois. Nyt, vanki Trudaine, pyydän minä teitä jatkamaan. Ei sanaakaan enää sisarestanne. Antakaa hänen puhua omasta puolestaan. Nyt teidän ja meidän välinen asia koskee miestä ja vaimoa Dubois. Oletteko tahi, ettekö ole valmis ilmoittamaan oikeudelle keitä he ovat? Minä uudestaan ilmoitan, että olen valmis puhumaan, vastasi Trudaine. Kansalainen Dubois on eräs palvelija. Vaimo Dubois on sen miehen, joka on minut ilmi antanut, päällysmies Danvillen äiti. Satojen yhtaikaa puhuvien, huudahtavien ja murisevien äänten kohina seurasi tätä vastauksen lausuntoa. Ei sitä miestä koko oikeussalissa, joka olisi voinut pidättää hämmästyksensä osoitusta. Se vaikutti vankeihin, jotka seisoivat lavallaan, se vaikutti itse huutajaan, oikeuden tuomareihinkin, jotka hetki sitä ennen olivat rötköttäneet huolettomina äänettöminä tuoleissaan. Helinän ollessa viimeinkin taukoamaisillaan lakkasi se silmänräpäyksessä, kun kuultiin jonkun huutavan tungoksesta presidentin tuolin takana. Antakaa tietä. Päällysmies Danville on ruvennut voimaan pahoin. Kova kuiske ja toisiaan keskeyttävien äänten sohina seurasi, sitten liike virantoimitusjoukkiossa. Sitten eleinen hiljaisuus, sitten ilmestyi äkkiä Danville yksinänsä pöydän eteen. Hänen katseensa, kun hän käänsi kalpeat kasvonsa kuulijoihin, vaienti ja pysähytti heitä, kun juuri olivat aloittamaisillaan uutta hälinää. Jokainen kuroitti he eteenpäin, halukkaana kuulemaan mitä hän sanoisi. Hänen huulensa liikkuivat, vaan niistä lähteviä sanoja eivät muut kuulleet, kuin ne, jotka satuivat istumaan aivan hänen läheisyydessään. Puhuttuansa lähti hän pöydän luota erään poliisimiehen nojassa, joka näytti taluttavan häntä oikeuskunnan yksityistä ovea kohti, ja siis vankien lavaa kohti. Hän seisattui kuitenkin puolitiessä, käänsi äkkiä kasvonsa vangeista pois ja viitaten salin toisella puolella olevaan yleiseen oveen päin. Antoi hän taluttaa itseään ulos ulkoilmaan sitä tietä. Hänen mentyä sanoi presidentti, puhuen osittain Trudainelle ja osittain kuulijakunnalle. Kansalaispäällysmies Danville on ruvennut voimaan pahoin kuumuudesta täällä salissa. Hän on lähtenyt minun tahdostani poliisimiehen huostassa virkistymään ulkoilmaa, vakuuttaen minulle tulevansa takaisin ja valaisevansa tätä eriskummallista ja epäluulon alaista seikkaa, jonka vanki nyt on tuonut ilmi. Jos syytetyllä Trudainella on enempää ilmoitettavaa minulle, niin minä käsken häntä jättämään sen siksi, kun kansalainen Danville palajaa. Tämä asia on ensin selville saatava ennen kuin muita asioita voi ottaa esille. Ettei oikeuden aika kuitenkaan menisi hukkaan, anna minä naisvangille luvan käyttää tätä tilaisuutta, puhuakseen häntä itseään koskevista seikoista, joita hän ehkä tahtoo tuomareille ilmoittaa. Saattakaa tuo mies vaikenemaan. Viekää hänet ulos oikeussalista, pankaa hänelle suu kapula, viekää gillotiiniin. Tämmöisiä huutoja kuului kuulijoiden joukosta presidentin vaiettua. Nämä tarkoittivat kaikki Trudainea, joka oli tehnyt viimeisen epätoivoisen ponnistuksen saadakseen sisartaan olemaan vaiti, ja joita yrityksiä katsojat olivat huomanneet. Jos vanki puhuu vielä sanaakaan sisarelleen, niin viekää hänet pois, sanoi presidentti, kääntyen lavan ympärillä seisoviin vartioihin. Hyvä, me saamme viimeinkin kuulla häntä. Vaiti, vaiti, huusivat naiset, laittautuen mukavasti istumaan penkeilleen ja valmistautuen töitään taas jatkamaan. Rosa Danville, oikeus odottaa saadakseen kuulla teitä, sanoi presidentti heittäen, säärensä ristiin ja nojautuen taaksepäin muhkeasti isossa nojatuolissaan. Viimeksi kuluneiden 5 minuutin hälinän ja häiriön kestäessä oli Rosa seisonut hetken aikaa samassa asennossa. Tuo omituinen vakava mielen ilmaus oli yhden ainoan kerran muuttunut hänen kasvoissaan. Kun hänen miehensä astui pöydän viereen ja seisoi siinä yksinänsä kaikkien katseltavana, vapisivat hänen huulensa hiukan, ja hieno punastuksen varjo kulki nopeasti yli hänen kasvojensa. Tuotakaan pientä muutosta ei enää näkynyt, hän oli vaaleampi, hiljaisempi, entisestään enemmän muuttunut kuin koskaan katsellessaan presidenttiin ja lausuessaan seuraavaa: minä tahdon seurata veljeni esimerkkiä ja tehdä tunnustukseni samoin kuin hän. Olisin mieluimmin tahtonut, että hän olisi puhunut minunkin puolestani, vaan hän on liian alttiiksi antavain.
puhuakseen muuta kuin minkä hän luulee pelastavan minua joutumasta hänen rangaistuksensa osalliseksi. Minä en tahdo tulla pelastetuksi, ellei hän tule myös. Minne hän menee täältä lähtiessään, sinne minäkin tahdon mennä. Mitä hän kärsii, tahdon minäkin kärsiä. Jos hän tuomitaan kuolemaan, toivon Jumalan antavan minulle voimaa nöyränä kuollakseni hänen kanssaan. Ja nyt tahdon lausua, mikä mun osani on siinä asiassa, josta mun veljäni on syytetty. Joku aika takaperin kertoi hän minulle muutaman päivänä nähneensä mieheni äidin Pariisissa, puettuna köyhäksi vaimoksi, puhutelleensa häntä ja pakottaneensa häntä itseensä ilmoittamaan. Tähän saakka olimme kaikki pitäneet varmana asiana, että hän oli lähtenyt Ranskasta, koska hän noudatti vanhanaikaisia mielipiteitä, joita oli vaarallista ihmisten nyt noudattaa. Luulimme hänen lähteneen Ranskasta ennen kuin tulimme Pariisiin. Hän kertoi veljelleni todellakin lähteneensä, vanha uskottu perheen palvelija apuna ja suojelijan, Marseilleen saakka, ja että hän, huomatessaan siellä kauemmaksi pääsynsä odottamattoman vaikeaksi, oli luullut Jumalan tällä tavoin varoittavan häntä jättämästä poikaansa, jota hän innokkaasti rakasti, ja josta hän ainoastaan suurella vastahakoisuudella oli eronnut. Hyljäten aikomuksensa odottaa maanpakolaisuudessa rauhallisempia aikoja, päätti hän lähteä Pariisiin ja piilotella siellä, koska tiesi poikansa myöskin sinne lähteneen. Hän otti vanhan ja rehellisen palvelijansa nimen, palvelijansa, joka viimeiseen saakka kieltäytyi jättämästä häntä ilman suojelijatta. Ja hän aikoi elää ankarimmassa salaisuudessa ja aivan erillään muista tarkastella, tuntemattomana poikansa menestymistä ja valmiina heti tiedon saatua ilmoittamaan itsensä hänen, kun vaan valtiollisten asian kanta sallisi hänen onnellisesti yhdistyä rakastettuun lapseensa. Veljeni katsoi tätä yritystä kovin vaaralliseksi sekä hänelle itselleen, hänen pojalleen että myös tuolle kunnioitettavalle vanhalle miehelle, joka oli pannut päänsä alttiiksi emäntänsä etua katsoen. Minä ajattelin samoin, ja onnettomana hetkenä minä sanoin Luisille, tahdotko sinä koettaa salassa auttaa Anoppian matkalle ja katsoa, että hänen uskollinen palvelijansa todellakin saattaa hänet Ranskasta tällä kertaa. Minä tein väärin, kun pyysin veljäni tekemään tämän, sillä minä tein sen itsekkäisestä syystä, joka on yhteydessä minun avioelämäni kanssa, joka ei ole onnellinen. Minun ei ollut onnistunut voittaa mieheni lempeä, ja hän kohteli minua pahoin. Minun veljeni, joka aina on rakastanut minua paljon hellemmästi, pelkään minä kuin olen koskaan ansainnut. Minun veljeni osoitti yhä suurempaa hellyyttä minua kohtaan, kun hän näki mieheni kohtelevan minua tylysti. Tästä syntyi viha heidän kesken. Minun ajatukseni pyytäessäni veljäni tekemään sen, jonka olen maininnut, oli, että jos me kaki estäisimme Anoppiani ilman vaaratta miehelleni saattamasta vaaraan itseään ja poikaansa, me tulisimme, kun aika joutuisi puhua siitä, mitä olimme tehneet, näyttäytymään mieheni silmissä uudessa ja paremmassa valossa. Minä olisin näyttänyt, miten hyvin minä ansaitsin hänen rakkauttaan, ja Louis olisi näyttänyt, miten hyvin hän olisi ansainnut lankonsa kiitollisuutta. Ja niin me olisimme tehneet kotimme onnelliseksi viimeinkin, ja kaikki kolme olisimme yhdessä eläneet suosiossa keskenämme. Tämä oli minun ajatukseni. Ja kun minä kerroin sen veljelleni ja kysyin häneltä, tuottaisiko se suurta vaaraa, ajattelemattani hänen hellyyttään ja sääliväisyyttään minua kohtaan, sanoi hän, ei. Hän oli niin totuttanut minua ottamaan vastaan uhrauksia minun onnellisuuteni eduksi, että minä annoin hänen saattaa itsensä vaaraan, auttamalla minua vähäisessä perheellisessä tuumassani. Minä kadun tätä nyt katkerasti, minä pyydän häneltä anteeksi täydestä sydämestäni. Jos hänet julistetaan syyttömäksi, koetan minä käytökselläni näyttää itseäni paremmin ansaitsevaksi hänen rakkauttaan. Jos hän tuomitaan syylliseksi, tahdon minä myös käydä mestauslavalle ja kuolla veljeni kanssa, joka pani henkensä alttiiksi minun tähteni. Hän lopetti yhtä levollisena kuin oli aloittanutkin, ja kääntyi vielä kerran veljensä. Kääntäessään kasvonsa oikeuskunnasta ja katsellessaan häneen, tuli muutamia kyyneleitä hänen silmiinsä, ja kasvoissa näkyi jotakin tuota vanhaa muodon suloutta ja mielenilmauksen herttaisuutta. Veli antoi hänen tarttua käteensä, vaan hän näytti aikovan välttää hänen huolestunutta katsettaan. Hänen päänsä painui alas rintaa vasten. Hän hengitti raskaasti. Hänen kasvonsa kävivät synkiksi ja vääntyivät rumannäköisiksi, ikään kuin hän olisi kärsinyt kovaa ruumiillista tuskaa. Hän kumartui vähän ja nojaten kyynäspäällään kaidepuuta vasten hänen edessään, peitti hän kasvojansa kädellään. Ja niin tukehutti hän nousevaa tuskaansa, niin pakoitti hän takaisin polttavat kyyneleet sydämeensä. Kuulijakunta oli kuunnellut Rosaa äänettömänä ja pysyi yhtä hiljaisena hänen lopetettuakin. Tämä oli harvinainen suosion osoitus hirmuhallituksen kansan puolelta. Presidentti katsoi taakseen virkatovereihinsa ja pudisti päätään epäilevästi. Tämä naisvangin selitys tekee asian hyvin sekavaksi ja vaikeaksi, sanoi hän.
Onko täällä ketään oikeussalissa, lisäsi hän, katsellen niihin henkilöihin, jotka olivat hänen tuolinsa takana, joka tietää missä päällysmies Danvillen äiti ja palvelija nyt ovat. Lomakve astui esille kutsumuksesta ja asettui seisomaan pöydän viereen. Mikä nyt kansalaispoliisi? Jatkoi presidentti katsellen tuimasti häneen, onko kuumuus voittanut teidätkin? Puuska tavoitti hänet, kansalaispresidentti, juuri kuin naisvanki oli päättänyt. Selityksensä selitti Magloire, tunkeutuen esille liekartelevasti. Lomaken katse alamaisensa lähetti tämän takaisin suoraan viranomaisen joukon taakse. Hän puhui sitten matalammalla äänellä kuin tapansa oli. Minä olen saanut tietoja päällysmies Danvillen äidistä ja palvelijasta. Ja olen valmis vastaamaan kaikkiin kysymyksiin, joita minulle tehdään. Missä he nyt ovat? Kysyi presidentti. Tiedetään äidin ja hänen palvelijansa päässeen yli rajan ja luullaan heidän matkustaneen Kölniin. Mutta sen jälkeen kun pääsivät Saksanmaahan on tasavaltaisilla virkakunnilla. Tietysti ollut ainoastaan epävarmoja tietoja heidän olopaikoistaan. Onko teillä mitään tietoja vanhan palvelijan käytöksestä hänen Pariisissa olon aikana? Mulla on tarpeeksi tietoja todistaakseni, ettei hän ollut semmoinen mies, jota voisi pitää valtiollisen epäluulon esineenä. Hän näyttää yksinomaisesti orjamaisesti harrastaneen tuon naisen etuja, toimittaneen hänelle kaikkia palvelijan tavallisia tehtäviä yksityisessä elämässä. Ja eksyttäneen naapureita teeskentelemällä yhdenvertaisuutta hänen kanssaan julkisuudessa. Onko teillä mitään syytä luulla, että päällysmies Danville tiesi äitinsä ensimmäisestä aikeesta paeta Ranskasta? Minä päätän sen siitä, mitä naisvanki on puhunut, ja toisista syistä, joita ei sovi kertoa oikeuden edessä. Ei ole epäilemistäkään, ei todistuksia saataisi, jos minulle myönnetään aikaa käydä kirjeenvaihtoon Lyonin ja Marseillen virkakuntien kanssa. Tällä hetkellä Danville palasi oikeussaliin ja tultuansa pöydän luokse asettui seisomaan aivan pääpoliisin viereen. He katsoivat hetken vakaasti toistensa silmiin. Hän on tointunut rudainen vastauksen vaikuttamasta puuskauksesta, ajatteli Lomake astuen takaisin entiselle paikalleen. Hänen kätensä vapisee. Hänen kasvonsa ovat vaaleat, vaan minä voin huomata jälleen saatua itsensä hillitsemistä hänen silmissään. Ja minä jo pelkään seurauksia. Kansalainen presidentti, alkoi Danville, minä pyydän saada tietää, onko minun poissa ollessani tapahtunut mitään, joka kunniatani loukkaisi ja isänmaan rakkauttani tekisi epäiltäväksi. Hän puhui nähtävästi täydellisimmällä kylmämielisyydellä, vaan hän ei katsonut kehenkään. Hänen silmänsä tuijottivat viheriäiseen villavaatteeseen pöydällä hänen edessään. Naisvanki on antanut selityksen, joka etupäässä koskee häntä itseään ja hänen veljäänsä, vastasi presidentti vaan sen ohessa. Tuo ilmi erästä aikaisempaa teidän äitinne aikomusta rikkoa voimassa olevia lakeja vastaan muuttamalla pois Ranskasta. Tämä osa tunnustuksesta sisältää joitakuita epäluulon alaisia seikkoja, jotka paha kyllä koskevat teitä. Ne eivät tule kauemmin olemaan epäluuloja. Omalla edesvastauksellani minä teen ne varmoiksi asioiksi, huusi Danville, ojentaen kättään näytelmällisesti ja katsoen ylös ensi kerran. Kansalainen presidentti, minä tunnustan sen hyvän isänmaan rakastajan pelkäämättömällä suoruudella. Minä tiesin äitini ensimmäisestä aikomuksesta paeta Ranskasta. Vihellyksiä ja inhonhuutoja seurasi tätä tunnustusta. Nämä häntä vapisutti ensin, vaan hän ennätti hillitä itseään ennen kuin äänettömyys saatiin palautetuksi. Kansalaiset, te olette kuulleet rikokseni tunnustuksen, jatkoi hän, kääntyen epätoivoisella vakuutuksella kuulijakuntaan. Kuulkaa nyt, millä olen sovittanut tämän isänmaani alttarilla. Hän odotti tämän lauseen lopussa, kunnes tuomioistuimen kirjuri oli kirjoittanut sen oikeuden asiakirjaan. Kirjoita uskollisesti kirjaimia myöten, huusi Danville, osoittaen juhlallisesti avattua sivua kirjassa. Elämä ja kuolema riippuu minun sanoistani. Kirjuri kastoi kynänsä musteessa ja nyykäytti päätään merkiksi, että oli valmis. Danville puhui, näinä Ranskan kunnian ja koetuksen päivinä, jatkoi hän, pakoittaen ääntään osoittamaan syvää liikutusta, mitä on kaikki hyvät kansalaiset pyhimmästi velvoitetut tekemään. Uhrata kalliimmat yksityiset tunteensa ja harrastuksensa julkisten velvollisuuksiensa hyväksi. Kun minun äitini ensimmäisen kerran koetti rikkoa lakia maasta poismuuttamista vastaan, Ranskasta pakenemalla, hairahduin siinä heroisessa uhrauksessa, jota järkähtämätön isänmaan rakkaus minulta vaati. Asemani oli kauheampi kuin Brutuksen asema tuomitessaan omaa poikaansa. Minulla ei ollut samanlaista romalaista urhollisuutta. Minä hairahduin, kansalaiset hairahduin niin kuin Coriolanus, kun hänen jalo äitinsä keskusteli hänen kanssaan Roman onnesta. Tästä hairahduksesta minä ansaitsin tulla eroitetuksi tasavaltalaista yhteiskunnasta. Vaan minä pääsin. Ansaitusta rangaistuksesta kohosinpa vielä siihen kunniaan, että sain viran hallitukselta. Aikoja kului,
ja taas koetti mun äitini paeta Ranskasta. Taas välttämätön sallimus saattoi kansalaiskuntoni koetukselle. Miten otin vastaan tätä toista koetusta? Entisen heikkouden sovituksella, joka sovitus oli yhtä kauhea kuin koetus itse. Kansalaiset, te kauhistutte, vaan te varmaan taputatte käsiänne mieltymyksen osoitukseksi samalla kun vapisette. Kansalaiset, katsokaa. Ja muistakaa katsellessanne tätä tutkintoa aloittaessa luettuja todistuksia. Tuossa seisoo isänmaansa vihollinen, joka käytti salavehkeitä auttaakseen äitiäni pakoon. Tässä seisoo isänmaan rakastaja. Poika, jonka ääni oli ensimmäinen, oli ainoa ääni antamaan ilmi hänet tästä rikoksesta. Puhuessaan osoitti hän Trudainea, löi sitten kätensä vasten rintaa sitten. Asetti käsivartensa ristiin rinnoilleen ja katsoi tuimasti kuulijoihin. Te vakuutatte, huusi presidentti, tietäneenne Trudainen ilmi antaessanne, hänen auttavan äitiänne pakoon. Minä vakuutan sen, vastasi Danville. Kynä, jota presidentti piteli, tipahti hänen kädestään, kun hän kuuli tämän vastauksen. Hänen virkakumppalinsa säpsähtivät ja katsoivat toisiinsa äänettöminä. Hirviö! Hirviö! Kuultiin huudettavan ensin vankien lavalla, vaan morina levisi heti kuulijakuntaan, ja huudot kasvoivat yhteiseksi hälinäksi. Julmimmat naistasavaltalaiset kuuntelijaistuimilla yhtyivät viimein ylpeimpien vankilavalla olevien naisylimysten kanssa. Tässäkin kauheimman eripuraisuuden keskuudessa tällä ankarimman vihollisuuden ajalla tuo luonnon tunne osoitti vanhaa taivaallista taikavoimaansa, heräsi äitin tunne, joka yhdistää kaiken maailman. Niiden harvojen henkilöiden joukossa tässä oikeussalissa, jotka heti arvasivat edeltäpäin. Minkä vaikutuksen Danvillen vastaus tekisi tämän oikeusjutun päätökseen oli lomake 1. Hänen keltaiset kasvonsa valkenivat hänen katsoessaan vankien lavaa kohden. He ovat hukassa, mutisi hän itsekseen, astuen ulos siitä joukosta, jossa hän tähän asti oli seissyt. Hukassa se valhe, joka on pelastanut tuon konnan pään, on vienyt heiltä pienimmän toivon kipinänkin. Ei mikään voi estää tuomion langettamista. Danvillen kauhea mielenlujuus on saattanut ne gilotinille. Lausuen nämät sanat läksi hän ulos kiireesti lähellä vankien lavaa olevan oven kautta, joka vei vankien odotushuoneeseen. Rosan pää vaipui taas hänen veljensä hartioita vasten. Häntä pöyristytti, ja hän nojautui taaksepäin heikkona vasten käsivartta, jota veljensä ojenti häntä tukeakseen. Muuan naisvangeista koetti auttaa Trudainea tämän lohduttaessa häntä, mutta hänen miehensä petollisuuden täydellisentäminen näytti kervaisneen häntä sydämeen asti. Hän jupisi vaan kerran veljensä korvaan. Louis, nöyrästi minä käyn kuolemaan, ei muu kuin kuolema ole jäänyt minulle. Osaksi alennuttuani niin halvaksi, että olen rakastanut tuota miestä. Hän lausui nämä sanat ja ummisti silmänsä raukeasti eikä puhunut enempää. Toinen kysymys ja te saatte mennä, lausui presidentti kääntyen Danville. Tiesittekö vaimonne osallisuudesta veljensä salahankkeisiin? Danville mietti epäilevästi hetken, muisti, että siellä oli vieraita miehiä oikeussalissa, jotka vois todistaa hänen puheistaan ja käytöksestään vaimonsa vangitsemisen iltana ja päätti tällä kertaa puhua totta. Minä en tiennyt siitä, vastasi hän, vieraita miehiä voidaan kutsua tänne, jotka todistavat minun olleeni poissa Pariisista, kun vaimoni osallisuus saatiin ilmi, vaikka hän saattoikin sydämettömästi hillitä luontoonsa, oli yleisö. Mielenosoitus hänen edellisen vastauksensa jälkeen hämmentänyt häntä. Hän puhui nyt matalalla äänellä, seisten selin katsojiin, ja kiinnittäen silmänsä taas viheriäiseen pöydän peitteeseen. Vangit, onko teillä mitään muistutusta tehtävänä, jotakin todistuksia tuoda esiin, jotka voisivat heikontaa sitä selitystä, jolla kansalainen Danville on puhdistanut itsensä epäluulosta, kysyi presidentti. Hän on puhdistanut itseään mitä inhoittavimmalla valheella, vastasi Trudaine. Jos voitaisiin saada käsimme hänen äitinsä, ja hän tuotaisiin tänne, niin hänen todistuksensa näyttäisi sen. Voitteko esiin tuoda muuta todistusta vakuutuksenne tueksi, kysyi presidentti. En voi. Kansalaispäällys Miss Danville, teillä on vapaus lähteä pois. Teidän selityksenne tulee jätettäväksi sille virkakunnalle, jolle olette virallisesti vastuunalainen. Josko ansaitsette kansalaiskruunun enemmän kuin roomalaisesta urhoudestanne tahi, mentyänsä näin pitkälle pysähtyi. Presidentti äkkiä, ikään kuin hän ei olisi tahtonut liian pian antautua arvostelemaan ja sanoi uudestaan, te saatte mennä. Danville läksi heti ulos oikeussalista, taas julkisen oven kautta. Häntä seurasi murina naisten penkeiltä, joka kuitenkin pian lakkasi, kun nähtiin presidentin sulkevan kirjansa ja kääntyvän virkakumppaleihinsa. Tuomio oli yleisenä kuiskauksena nyt, HSH, tuomio. Muutamia minuuttia kestävän keskustelun perästä takanansa olevien henkilöiden kanssa nousi presidentti seisoolle ja lausui seuraavat painavat sanat, Louis Trudaine ja Rosa Danville, vallankumo. Oikeus, kuultuansa syytöksen teitä vastaan ja arvosteltuaan teidän vastauksianne siihen, päättää teidän olevan molempien syylliset
ja tuomitsee teidät kuoleman rangaistukseen. Julistettuansa tuomion näillä sanoilla istuutui hän taas ja pani merki 2 ensin tuomitun henkilön nimien perään vankiluettelossa. Heti sen jälkeen otettiin seuraava asia esille ja uusi tutkinto kiihoitti taas kuulijakunnan uteliaisuutta. Chapter 5. Vallankumousoikeuden odotushuone oli kolkkoalaston suoja, likaisella kivilattialla ja penkit pitkin seiniä. Akkunat olivat korkeat ja kaltereilla varustetut, ja kadulle vievän oven vieressä seisoi 2 vahtimiestä. Tullessaan oikeussalista tähän kolkkoon pakopaikkaan huomasi Lomake sen olevan typötyhjän. Yksinäisyys oli juuri sillä hetkellä hänelle tervetullut. Hän jäi odotushuoneeseen, hän käveli verkkaan huoneen toisesta päästä toiseen, likaisella kivityksellä, puhuen hartaasti ja lakkaamatta itsekseen. Jonkun hetken kuluttua aukeni oikeussaliin vievä ovi ja kyttyräselkäinen. Vanginvartija ilmautui saattaen sisään Trudainea ja Rosaa. Teidän on odottaminen täällä, sanoi pieni mies, kunnes jäljellä olevat ovat tutkitut ja tuomitut, ja sitten te kaikki tulette menemään takaisin vankihuoneeseen yhdessä ryhmässä. Kansalainen, jatkoi hän, huomatessaan Lomaken salin toisessa päässä ja astui hänen luokseen. Täällä vielä vai niin? Jos aiotte viipyä täällä vielä kauemman aikaa, niin mulla olisi vähäinen pyyntö tehtävä. Ei ole minulla kiirettä, sanoi Lomakue, katsahtaen molempiin vangittuihin. Hyvä asia, huusi kyttyräselkä, pyyhkien suutaan kämmenellään, minä olen janosta kuivamaisillani ja kuolen. Varmaan ellen pääse kaulaani kastamaan tonne viinikauppaan kadun toisella puolella. Tahdotteko tarkkaan pitää silmällä tuota miestä ja vaimoa sillä aikaa, kun olen poissa, tahdotteko? Se on mitä helpoin asia. Tuolla on vartijat ulkona, ikkunoissa on rautaristikko, oikeussali on niin lähellä, että huuto kuuluu. Tahdotteko tehdä minulle tämän hyvän työn? Olen oikein iloinen tästä tilaisuudesta. Niin tekee hyvä ystävä, ja muistakaa, jos mua kysyttäisiin, tulee teen sanoa, että mun täytyy lähteä muutamaksi hetkeksi oikeudesta, vaan jättäneeni toimeni teille. Tämän sanottua riensi kyttyräselkäinen vanginvartija viinikauppaan. Hän oli tuskin kadonnut ennen kuin Trudaine tuli poikki huoneen ja tarttui Lomaken käsivarteen. Pelastakaa hänet, hän kuiskasi. Nyt on tilaisuutta, pelastakaa hänet. Hänen kasvonsa olivat punastuneet, hänen silmäyksensä näyttivät auruisilta. Hänen henkensä, jonka Lomakve tunsi hänen puhuessaan poskillaan, oli polttavan kuuma. Pelastakaa hänet, sanoi hän uudestaan, pudistaen Lomakuea käsivarresta ja vetäen häntä ovea kohti. Muistakaa, missä kiitollisuuden velassa olette isälleni, muistakaa. Keskustelumme tuolla penkillä, joen äyräällä, muistakaa, mitä itse sanoitte minulle vangitsemisiltana, älkää miettimisellä menettäkö aikaa, pelastakaa hänet. Ja jättäkää minut sanaa sanomatta. Jos kuolen yksinäni, niin minä voin kuolla niin kuin miehen tulee, jos hän astuu mestauslavalle. Minun rinnallani, niin minun sydämeni ei kestä. Minä tulen kuolemaan pelkurin kuolemaa. Minä olen elänyt hänen elämänsä edestä. Antakaa minun kuolla sen edestä, ja minä kuolen onnellisena. Hän koetti puhua enempää, vaan hänen kiihoituksensa rajuus esti sen. Hän saattoi ainoastaan pudistaa Lomaken käsivartta alinomaa ja osoittaa penkkiä, jolla Rosa istui, pää vaipuneena rintaa vasten, kädet ristissä hervakasti polvien päällä. Tuolla on 2 aseellista vartijaa oven ulkopuolella, ikkunoissa on rautaristikot, teillä ei asetta. Ja jos teillä olisikin, niin on vahtihuone aivan lähellä toisella puolen teitä ja oikeussali toisella. Pakeneminen tästä huoneesta on mahdoton, vastasi Lomakue. Mahdoton, kertoi toinen raivossa. Te petturi, te pelkuri, voitteko nähdä hänen istuvan tuossa auttamattomana, hänen elämänsä rientää jo pois. Joka hetkeltä mikä kuluu ja kylmästi sanoa minulle, että pako on mahdoton. Murheensa ja toivottomuutensa raivossa hän nosti puhuessaan irroitetun kätensä uhkaavaisesti. Lomak tarttui hänen käsiranteesensa ja kuljetti hänet erään akkunan luo, jonka yliset lasit olivat auki. Te ette ole nyt täydellä mielellä, sanoi pääpoliisi vakavasti. Tuska ja pelko sisarenne kohtalosta on hämmentänyt selvän järkenne. Koettakaa asettua ja kuunnelkaa minua. Minulla on jotakin tärkeää sanottavaa, Trudaine katsoi häneen epäilevästi. Tärkeää, jatkoi Lomakue, sillä se koskee sisarenne kohtaloa tällä kauhealla ratkaisuhetkellä. Tämä muistutus vaikutti silmänräpäyksessä. Trudainen ojennettu käsivarsi taipui alas ja hänen kasvoissaan tapahtui äkillinen muutos. Vartokaa hetkinen, sanoi hän heikolla äänellä, ja kääntyen pois nojautui. Hän vasten seinää ja painoi kuumaa otsansa kylmää, kosteata kiveä vasten. Hän ei nostanut päätään ennen kuin oli saanut itsensä hillityksi ja saattoi sanoa tyynesti, puhukaa, minä olen valmis kuulemaan ja siksi täydellä mielellä, että voin pyytää teiltä anteeksi sen, minkä minä äsken sanoin. Kun minä läksin oikeussalista ja tulin tähän huoneeseen, alkoi Lomakue hiljaa kuiskat. En voinut ajatella mitään keinoa, jolla voisi auttaa teitä ja teidän sisartanne.
En voinut muuta kuin surra sitä, ettei tuo tunnustus auttanut, jota minä olin pitänyt teidän parhaimpana puolustuskeinona ja jota olin tullut teille neuvomaan Saint Lazare linnaan. Sitten minun päähäni pälkähtänyt tuuma, josta voi olla apua, niin hurja, niin epätietoinen tuuma, jonka menestyminen niin tykkönään riippuu satunnaisista seikoista, etten tahdo uskoa sitä teille muuten kuin yhdellä ehdolla. Sanokaa ehtonne, minä suostun jo edeltäpäin. Luvatkaa kunnian sanallanne, ettette puhu sanaakaan sisarellenne siitä, mitä minä nyt sanon teille, ennen kuin annan teille luvan puhua. Luvatkaa minulle, että te, kun näette lähenevän kuoleman hetken kauhistuttavan häntä, tänä yönä hillitsette itsenne niin paljon, ettette puhu toivon sanaa hänelle. Minä kysyn tämän syystä, että tässä on niin kuin 10, 20, 50 mahdollisuutta sitä yhtä vastaan, että toivoa on. Enhän minä voi muuta kuin luvata, vastasi Trudaine. Lomakve otti esille taskukirjansa ja lyijykynänsä ennen kuin hän taas rupesi puhumaan. Minä menen erityisseikkoihin niin pian kuin ensin olen tehnyt teille kummallisen kysymyksen, sanoi hän. Te olette ollut suuri kemiallisten kokeiden harjoittaja aikananne. Oletteko tarpeeksi tyynimielin tämmöisellä kamalalla hetkellä vastaamaan kysymykseen, joka tavallansa on yhteydessä kemian kanssa? Te näytätte kummastuneelta. Sallikaa minun lausua kysymykseni heti. Tunnetaanko jotakin nestettä, tahi pulveria, tahi useampain ainesten yhdistystä, joka hävittää kirjoituksen paperista eikä jätä mitään merkkiä jälkeensä? Varmaan, vaan siinäkö koko kysymys? Eikö ole suurempaa vaikeutta? Ei. Kirjoittakaa aineksien määräys, olkoot ne sitten mitä tahansa tälle lehdelle, sanoi toinen, antaen hänelle taskukirjan. Kirjoittakaa se siihen ja määrätkää myös tarkoin aineen käyttäminen, Trudaine totteli. Tämä on ensimmäinen askel, jatkoi Lomake, pistäen kirjan taskuunsa. Hankkeeni perille päästäksemme epävarman hankkeeni, muistakaa se, kuunnelkaa nyt, minä olen saattamaisillani oman pääni vaaran alaiseksi tehdäkseni teidän ja sisaren pään pelastamisen mahdolliseksi käyttämällä vähäisiä vehkeitä kuolemaan tuomittujen luettelon kanssa. Älkää keskeyttäkö minua. Jos minä voin pelastaa yhden, niin minä voin pelastaa toisenkin. Ei sanakaan kiitollisuudesta. Odottakaa, kunnes tunnette kiitollisuutenne määrän. Minä sanon teille suoraan alussa, että siinä toimessa, johon olen ryhtymäisilläni, on sekä epätoivon että sääliväisyyden vaikutussyitä pohjalla. Vaiti, minä vaadin sen. Aikaa on meillä vähän. Mun asiani on puhua. Ja teidän on kuunnella. Oikeuden presidentti on pannut kuolemanmerkin teidän nimienne jälkeen tämän päivän vankiluettelossa. Kun tutkimiset ovat päättyneet ja lista on merkitty loppuun asti, tuodaan se tähän huoneeseen ennen kuin teidät viedään Saint Lazareen. Se sitten lähetetään Robespierrelle, joka pitää sen teetettynsä kopian siitä samassa, kun se on tullut hänelle jätetyksi, kiertämistä varten hänen virkaveljensä Saint Justin ja muiden luona. Minun tehtävänäni on toimittaa jäljennös tästä kopiasta ensi kädessä. Jalo Robespierre itse tahi joku, johon hän voi ehdottomasti luottaa, vertaa tätä jäljennöstä alkuperäiseen luetteloon ja mahdollisesti kopiaan myös, ja se lähetetään sitten Saint Lazareen tulematta enää minun käsiini. Heti kun se on vastaanotettu, luetaan se julkisesti vankihuoneen kalterilla ja jää sittemmin vanginvartijalle, joka sitä käyttää. Kulkiessaan illalla liidulla merkitsemässä niiden vankien koppien ovia, jotka ovat määrätyt huomenna mestattaviksi. Tämän tehtävän toivon minä tuon Kyttyräselään saavan tänään, jonka te näette minua puhuttelevan. Hän on tunnettu juoppo, ja minä aion vietellä häntä semmoisella viinillä, jota hän harvoin maistaa. Jos minä, sen jälkeen kun luettelo on julkisesti luettu, ja ennen kuin koppien ovet ovat merkityt, voin saada hänet istumaan putelin ääreen, niin minä lupaan saattaa hänet juovuksiin, ottaa luettelon hänen taskustaan ja poistaa teidän nimenne siitä, sillä aineella, jonka määräyksen juuri ikään olette kirjoittanut minulle. Minä kirjoitan kaikki nimet toisen toisensa alleni tarpeeksi epäsäännöllisesti jäljennökseeni, ettei poisottamisen kautta syntynyttä tyhjää väliä niin helposti voida huomata. Jos minä tässä onnistun, niin teidän ovenne ei tulekaan merkityksi, eikä teidän nimiänne huomenna aamulla huudetakaan, kun gilotinin rattaat tulevat. Nykyään kun vankeja tulvaa joka päivä vankihuoneeseen tutkisteltaviksi ja tulvaa vankihuoneesta joka päivä mestattavaksi, on teillä siinä yleisessä sekasotkossa mitä suurin mahdollisuus päästä kaikista nenäkkäistä kysymyksistä, jos sopivasti asetatte korttianne vähintään 2 viikkoa tahi 10 päivää. Silloin, hyvin, huusi Trudaine innokkaasti. Lomakwe katsoi oikeussalin oveen päin ja alenti äänensä hiljaiseksi kuiskutukseksi. Ennen kuin hän jatkoi, silloin Robespierren oma pää voi pudota gilotinin pussiin. Kansa on alkanut kyllästyä hirmuhallitukseen. Kohtuuden puolueen ranskalaiset, jotka ovat maanneet piilossa kuukausia kellareissa ja ylisillä, ovat alkaneet salaa tulla esille ja neuvotella 2 ja 3 yhdessä yön pimeydessä,
Robespierre ei ole moneen viikkoon uskaltanut näyttäytyä neuvottelemassa valiokunnassa. Hän ainoastaan puhuu omien ystäviensä seurassa jakobineille. Huhu, kertoo kauheasta Carnoten ilmisaatosta ja kurjasta päätöksestä, jonka Tallien on tehnyt. Ihmiset, jotka ovat saaneet katsoa näyttämön taakse, huomaavat hirmuhallituksen viimeisten päiväin lähestyvän. Jos Robespierre tulee lyödyksi lähestyvässä taistelussa, olette pelastetut, sillä uuden hallituksen tulee olla anteeksiannon hallituksen. Jos hän voittaa, olen minä ainoastaan lykännyt teidän ja teidän sisaren kuolemanpäivän edemmäksi ja saattanut oman pääni piilun alle. Tämmöiset on mahdollisuudet, se on kaikki, minkä minä voin tehdä. Hän vaikeni ja taas koetti Trudaine puhua semmoista, joka näyttäisi, ettei hän ollut sen kuoleman uhrauksen ansaitsematon, jonka lomake oli aikeissa tehdä, vaan vielä kerran pääpoliisi lujasti ja suuttuneesti esti häntä. Minä sanon teille, 3. kerran, puhui hän, en tahdo kuulla kiitollisuuden osoituksia teiltä, ennen kuin tiedän, ansaitsenko minä niitä. Totta on, että minä olen kiitollisuuden velassa isänne sopivalla ajalla osoittamasta hyvyydestä minua kohtaan. Totta, etten ole unhottanut, mitä tapahtui 5 vuotta takaperin teidän kotonanne joen varrella. Minä muistan kaikki, yksin niitäkin, joita te katsositte kovin vähäpätöisiksi. Tuon kupin kahvia, esimerkiksi, jonka sisarenne piti varina minua varten. Ja silloin sanoin teille, teidän tulevan joskus maailmassa parempaa ajattelemaan minusta. Mä tiedän, että niin on nyt, vaan tämä ei ole vielä kaikki. Te mielellänne ylistäisitte minua suorastaan, että minä panen henkeni vaaran alttiiksi teidän edestänne. Minä en tahdo teitä kuulla, koska minun alttiiksi antamiseni on halvinta laatua. Minä olen kyllästynyt elämääni. En voi katsoa taakseni iloisella mielellä. Olen liian vanha katsomaan eteenpäin siihen, mikä voisi olla toivon alaista. Siellä oli jotakin sinä iltana teidän kodissanne ennen naimista, jotakin teidän puheessanne, sisarenne teoissa, joka teki minut toisenlaiseksi. Mulla on ollut synkkämielisyyden ja itseni syyttämisen päiviä aika ajoin siitä lähtien. Minä olen suuttunut orjuuteeni ja nöyryyteeni ja kaksimielisyyteen ja liehittelemiseen ensin yhden herran, sitten toisen alla. Minä olen toivonut saavani katsoa takaisin elämääni ja lohdutella itseäni huomatessani jonkun hyvän teon, niin kuin säästävä mies lohduttaa itseään katselemalla pientä säästöä laatikossaan. Minä en voi sitä tehdä ja minä haluaisin kuitenkin. Tuo kaipaus tulee minuun kuin taudinpuuskaus määrättömien loma-aikojen perästä äkisti käsittämättömimmistä vaikutussyistä. Katsahdus ylös sinistä taivasta kohden tähti kirkkaana kaarellen tämän suuren kaupungin. Rakennuksien ylitse, illoin katsellessani ulos vinnihuoneeni akkunasta lapsen äänen. Sattuessa äkkiä korvaani en tiedä mistä. Naapurini hempun viserys pienessä häkissään. Milloin mikin vähäpätöinen asia herättää tuon kaipauksen minussa silmänräpäyksessä. Vaikka kurja olen, niin nuo muutamat yksinkertaiset sanat, jotka sisaren lausui tuomarille, tunkivat minun läpitseni kuin veitsen iskut. Kummallista semmosessa miehessä kuin minä, eikös ole? Minä itsekin sitä kummastelen. Minun elämäni, minä olen sen vuokrannut muille, joutuakseni roistojen potkittavaksi. Yhdestä likarapakosta toiseen niin kuin palli jalkapallisilla ollessa. Mieleeni on johtunut antaa itse sille viimeinen potku ja heittää sen tarpeeksi etäälle, ennen kuin se lepää sontatunkiolla ainaiseksi. Teidän sisarenne piti hyvän kupin kahvia varina minua varten, ja minä annan hänelle huonon elämän kohteliaisuuden palkinnoksi. Te tahdotte kiittää minua siitä. Mitä hulluutta. Kiittäkää minua, kun olen jotakin hyödyllistä tehnyt, älkää kiittäkö tästä. Hän näpähytti sormillaan halveksivaisesti puhuessaan, ja astui pois ulko-oven luokse, ottamaan vanginvartijaa vastaan, joka tällä hetkellä palasi. No, kysyi Kyttyräselkä, onko kukaan minua kysynyt. Ei, vastasi lomakko, ei ole kukaan käynyt huoneessa. Mitä lajia viiniä te saitte? Niin, hyvä kun on pulassa, ystäväni, hyvä kun on pulassa. Te menisitte minun viinikauppaani ja maistaisitte eräästä tynnyristä, jossa on viiniä eräästä viininsaannosta, joka on jotakin. Mikä viinikauppa, mikä viininsaanto, minä en jouda nyt kertomaan, vaan luultavasti me tapaamme toisemme vielä tänään. Minä toivon olevani vankihuoneella iltapäivällä. Kysynkö minä teitä? Hyvä, en unhota. Näillä jäähyväissanoilla hän läksi ulos. Eikä edes katsonut taakseen vankeihin, ennen kuin jo sulkivat oven hänen perästään. Trudaine palasi sisarensa luokse, peloissaan, että hänen kasvonsa ilmoittaisivat, mitä oli tapahtunut tuossa omituisessa keskustelussa lomaken ja hänen välillä. Vaan mikä muutos siinä lienee ollutkin, ei Rosan näyttänyt sitä huomaavan. Hän oli yhä vielä kummallisen huomaamaton kaikkien ulkonaisten seikkain suhteen. Tuo kärsiväisyys, joka on vaimojen urhollisuus kaikissa onnettomuuksissa, näytti nyt olevan ainoa virkistävä hengen ilmaus, joka voimassa piti elämän liekkiä hänessä. Kun veljensä istuutui hänen viereensä, tarttui hän vaan hänen käteensä ja sanoi, olkaamme näin yhdessä, Louis, kunnes hetki tulee.
Minä en sitä pelkää. Mulla ei ole paitsi sinua mitään muuta, joka saattaisi minua rakastamaan elämää, ja sinä tulet myös kuolemaan. Muistatko sitä aikaa, kun mulla oli tapana murehtia sitä, ettei mulla ollut lasta joksikin lohdutukseksi minulle? Minä ajattelin tässä joku hetki sitten, miten kauheata olisi ollut nyt, jos mun toivoni olisi toteutunut. Se on mulle siunaukseksi tässä suuressa kurjuudessa, että olen lapseton. Puhukaamme menneistä ajoista, Louis, niin kauan kuin voimme, ei miehestäni eikä naimisestani. Ainoastaan niistä menneistä ajoista, jolloin en vielä ollut taakkana ja murheena sinulle. Päivä kului. Yksittäin, kaksittain ja kolmittain tulivat tuomitut vangit oikeussalista ja keräytyivät odotushuoneeseen. Kello 2 oli kuolemaan tuomittujen luettelo valmis luettavaksi. Se luettiin ja eräs oikeuden jäsen vahvisti sen todeksi. Sitten vei vanginvartija vankinsa takaisin Saint-Lazaren. Ilta tuli, vankien iltanen oli annettu. Kuolemalistan jäljennös oli luettu julkisesti kalterien edessä. Koppien ovet olivat kaikki lukitut. Vangitsemispäivästään saakka olivat Rosa ja hänen veljensä, osaksi erään lahjan, osaksi lomaken välityksen vaikutuksesta, olleet suljettuna samaan koppiin, ja yhdessä he nyt odottivat huomispäivän kauheata kohtausta. Rosasta tämä kohtaus oli kuolema, jota hän ainakin kärsiväisyydellä ajatteli. Trudainen mielessä lähintä tulevaisuutta pimitti yhä enemmän tuo epätietoisuus, joka on kuolemaa pahempi, tuo ahdistava, kauhea, säälimätön viipymys, joka pitää mieltä piinauspenkillä, ja joka sydäntä kalvaa. Tämän kauhean yön pitkän, lohduttoman kuolemankamppauksen kestäessä tuli hänelle vain yksi helpoitus. Joka hermon jännitys, jokaiseen ajatukseen kiinnittyvän kauhean ahdistuksen ruhjoava paino helpoittuivat vähän. Krusan ruumiilliset voimat alkoivat vaipua hänen henkisen väsymyksensä alle, kun hänen surullinen, kuoleva puheensa menneistä onnellisista ajoista hiljaa vaikeni, ja hän asetti päänsä hänen hartioilleen, ja antoi unenenkelin viedä itseään vähäksi aikaa, vaikka kuoleman enkeli jo siivillään häntä varjosti. Aamu tuli ja lämmin kesäinen päivännousu, mikä oli elon jätetty hirmun hallitsemassa kaupungissa, heräsi täksi päivää, pelkäävästi, ja yhä pysyi pitkän yön epätietoisuus huokenematta. Hetki lähestyi, jonavaunut tulivat noutamaan edellisenä päivänä tuomitut uhrit. Trudainen korva saattoi eroittaa heikointakin ääntä kaikuvassa vankihuoneessa koppinsa ulkopuolella. Hän kohta meni kuuntelemaan lähelle ovea ja kuuli keskenään väitteleviä ääniä sen takaa. Äkkiä teljet vedettiin ovelta, avain vääntyi reiässään, ja hän huomasi edessään Kyttyräselän ja erään alemman vanginvartijaa. Katsokaa, mutistään jälkimmäinen nurpeissaan, siinä ne ovat terveinä kopissaan juuri niin kuin minä sanoin, vaan minä vakuutan teille vielä kerran, etteivät olleet luettelossa. Mitä ajattelettekaan toruessanne minua, etten ole liidulla merkinnyt heidän oveaa viime yönä samalla kertaa kuin muitten. Pyytäkää taas minua toimittamaan tehtäviänne, kun olette liian juovuksissa itse sitä tekemään. Pitäkää suunne ja antakaa minun uudestaan katsella luetteloa. Vastasi Kyttyräselkä, kääntyen ovesta ja temmaisten paperikaistaleen toisen kädettä. Piru vieköön, jos minä tätä ymmärrän, huusi hän, pudistaen päätään, huolellisesti tarkastettuansa luetteloa. Minä voisin vannoa lukeneeni heidän nimensä porttikaltterilla, eilen illalla, omilla huulillani. Ja nyt, vaikka katsoisin miten kauan, en voi löytää heitä tästä. Anna nuuskaa näpillinen, ystäväni. Olenko minä valveilla, vai näenkö unta, juovuksissa, vai selvänä tänä aamuna? Selvänä, toivon minä, sanoi tyven ääni hänen takanaan. Pistäysin juuri katsomaan, miten jaksaisitte eilisen perästä. Miten minä jaksan, kansalainen lomakue, kiveksi muuttunut kummastuksesta. Te itse vartioitte tätä miestä ja tätä vaimoa edestäni odotushuoneessa eilen aamulla, ja mitä itseeni tulee, niin voisin vannoa lukeneeni heidän nimensä porttikalterilla eilen iltapäivällä. Nyt, tänä aamuna, tässä ei ole semmoista kuin nämä sanotut nimet koko luettelossa. Mitä ajattelette tästä? Ja mitä te ajattelette, keskeytti loukattu alavartija hänen hävyttömyydestään haukkua minua, huolimattomasta ovien liiduttamisesta, kun mies oli liian juovuksissa itsestä toimittamaa, liian juovuksissa voidakseen eroittaa oikeata kättään vasemmasta. Ellen olisi parasluontoinen mies koko maailmassa, niin minä kaipaisin ylivanginvartijalle. Aivan oikein teiltä antaa hänelle anteeksi, ja aivan väärin häneltä teitä torua, lausui lomake vakuuttavalla tavalla. Ottakaa minulta neuvo, jatkoi hän, tuttavasti puhelen Kyttyräselälle, älkääkä liioin. Luottako tuohon teidän pettävään muistiinne hiukan juotuanne edellisenä päivänä? Te ette ole voineet todellisesti lukea heidän nimiään kalteriportilla. Senhän ymmärrätte, sillä siinä tapauksessa ne tietysti olisi listassa. Mitä oikeussalin odotushuoneeseen tulee, niin minä sanon sanan teidän korvaanne, pääpoliisi tietävät kummallisia salaisuuksia. Oikeuden presidentti tuomitsee ja armahtaa julkisesti,
vaan onpa joku toinen 1000 presidentin vallalla, joka silloin tällöin tuomitsee ja armahtaa yksityisesti. Te voitte arvata kuka. Minä en sano muuta kuin neuvon vaan teitä pitämään päätänne paikoillaan, siten, ette te pidä huolta muusta kuin tuosta luettelosta teidän kädessänne. Pysykää sen puustaveissa kiinni, niin ei kukaan voi teitä syyttää. Pitäkää vaan melua salaisuuksista, jotka eivät koske teitä, niin Lomakwe pysähtyi ja pitäen kättään miekan tapaisesti, sujahutti sillä osoittavaisesti kyttyräselän pään ylitse. Tää liikunto kuin myös ne vihjaukset, joita hän kuuli sitä ennen, hämmentivät kokonaan pientä miestä. Hän tuijotti hämmästyneenä Lomakween, pyysi parilla sanalla raakamaisesti anteeksi alavartijalta ja kummallisella tavalla pyörittäen rumaa päätään astui hän pois, pitäen kuolemaluettelua rutistettuna kädessään. Tahtoisin heittää silmäyksen heihin ja katsoa, ovatko ne todellakin sama. Mies ja vaimo, joita minä vartioin eilen aamulla odotushuoneessa, sanoi Lomake, tarttuen kädellään kopin oveen, juuri samassa kuin virkatoimessaan oleva vartija rupesi sitä kiinni panemaan. Katsokaa sisään, niin kuin tahdotte, sanoi mies. Kyllä varmaan huomaatte ton juoppolallin olevan yhtä väärässä näiden suhteen kuin hän on kaikissa asioissa. Lomake käytti heti tätä myönnettyä oikeutta. Hän näki Trudainen istuvan sisarensa kanssa kopin nurkassa kauimpana ovesta. Arvattavasti siinä tarkoituksessa, ettei Rosa kuulisi ovella tapahtuvaa keskustelua. Hänen silmissään näkyi kuitenkin levoton katse, hänen poskillaan enenevä punastus, joka osoitti hänen ainakin epävarmasti tietävän, että jotakin outoa tapahtui käytävässä. Lomakwe viittasi Trudainelle, että hän tulisi ovelle, ja kuiskasi hänelle, määräämänne aine vaikutti hyvin. Te olette pelastetut täksi päivää. Kertokaa tämä uutinen sisarellenne niin lempeästi kuin voitte. Danville, hän vaikeni ja kuunteli kunnes hän voi vanginvartijan askeleit. Kopinasta varmaan tietää tämän astuskelevan käytävän toisessa päässä. Danville, jatkoi hän, sekaannuttuaan kansanjoukkoon Kalteriportin ulkopuolella eilen ja kuultuansa teidän nimiä luettavan, vangittiin illalla Robespierren salaisesta käskystä ja lähetettiin Tempallinnaan. Mikä syytös häntä vastaan tehdään tahi milloin hän viedään tutkittavaksi, on mahdoton sanoa. Tiedän ainoastaan hänen olevan vangitun. Hush, älkää puhuko nyt. Ystäväni täällä ulkona tulee takaisin. Pysykää levollisena, toivokaa kaikkea sattumukselta ja valtiollisten asian muutoksesta. Ja lohduttakaa itseänne sillä ajatuksella, että olette molemmat pelastetut huomiseksi. Ja huomenna. Kuiskasi Trudain, älkää ajatelko huomispäivää, vastasi Lomakwe, kääntyen äkkiä oveenpäin. Antakaa huomispäivän pitää huolta itsestään. Chapter 6. Eräänä kevätaamuna vuonna 1798 jätti Chalon-sur-Marnen ja Pariisin välillä kulkevat yleiset postivaunut yhden matkustajistaan ensimmäiseen pysäyspaikkaan Moosta. Matkustaja, joka oli vanha mies, läksi hetken katseltuaan miettiväisesti ympärilleen. Pieneen ravintolaan, joka oli postihuoneen vastapäätä ja jonka nimenä oli Kirjo Hepo ja emäntänä Leski Duval vaimo, jota syystä kehuttiin puheliaimmaksi, akaksi ja parhaimmaksi hanhenpaistin valmistajaksi koko paikkakunnassa. Vaikka matkustaja ei herättänyt suurta huomiota tiellä vetelehtivien kylän laiskurien silmissä, ja vaikka Leski Duval tervehti häntä aivan välinpitämättömästi, ei hän sentään ollut niin tavallinen ja jokapäiväinen vieras kuin nämä maalaiset näyttivät luulevan. Oli ollut sekin aika, jolloin tuolle hiljaiselle, vanhanpuoleiselle, vaatimattomalle virvoituksen pyytäjälle Kirjo Hevossa oli uskottu hirmuhallituksen syvimpiä salaisuuksia, ja jolla oli oikeus millä hetkellä ja minä aikana tahansa käydä itse Maximilian Robespierren puheilla. Leski Duval ja nuo laiskoittelijat postihuoneen edustalla olisivat todellakin hämmästyneet, jos joku asiantunteva henkilö pääkaupungista olisi ollut läsnä, heille kertomassa, että tuo nöyrännäköinen vanha matkustaja kuluneella matkalaukulla oli eräs Pariisin salapoliisiviraston entisiä pääasioitsijoita. 4 vuotta oli kulunut siitä, kun Lomake viimeisen kerran oli ollut hirmuhallituksen virallisissa toimissa. Hänen hartiansa olivat käyneet enemmän kyyryyn, ja hänen tukkansa oli kaikki lähtenyt paitsi sivuilta ja takaa. Muutamissa muissa suhteissa näytti kuitenkin enenevä ikä parantaneen enemmän kuin pahentaneen hänen ulkonäköönsä. Hänen poskensa näyttivät terveemmiltä, hänen katsantonsa iloisemmalta, hänen silmänsä kirkkaammilta kuin olivat koskaan ennen näyttäneet. Hän astui myös ripeämmin kuin entisinä aikoina poliisivirassa, ja hänen pukunsa, jos kohta se ei näyttänyt varakkaan miehen puvulta, oli kumminkin puhtaampi ja paremmin pidelty kuin ennen aikaan hänen ollessaan valtiollisessa palveluksessa Pariisissa. Hän istuutui yksin ravintolan vierashuoneeseen, ja emännän lähdettyä noutamaan puota putellia viiniä, jota hän pyysi, vietti hän aikaansa tarkastamalla likaista vanhaa korttia, jonka hän veti esille paperijoukosta taskukirjastaan, ja johon oli kirjoitettu seuraavat sanat, kun rauhattomuuden ajat ovat ohitse, älkää unhottako niitä, jotka muistavat teitä ikuisella kiitollisuudella.
Pysähtykää ensimmäiseen postiasemaan Moosta, Pariisiin vievän valtamaantien varrella ja kysykää ravintolassa kansalaista Maurice, jos vielä tahdotte nähdä meitä tahi kuulla meistä. Pyydän anteeksi kysymistäni, sanoi Lomakwe, pistäen kortin taskuunsa, kun leski Duval toi sisään viiniä. Voitteko sanoa minulle, asuuko täällä jossakin läheisyydessä eräs henkilö nimeltä Maurice, josko minä voin sanoa? Kertoi lyhyt lylleröinen leski. Tietysti minä voin. Kansalainen Maurice ja hänen rakastettava sisarensa, jota ei saa unhottaa sen tähden, ette te muistaneet mainita häntä. Asuu 10 minuutin matkan päässä minun talostani. Viehättävä asunto, viehättävällä paikalla ja 2 mitä viehättävintä asukasta. Niin hiljainen, niin syrjäinen ja niin erinomaisen tuottava paikka. Minä toimitan heille kaikkea, lintuja, munia, leipää, voita, kasvaksia ei. Ne sentään syö mitään laatua paljon, viiniä, jota ei juo puoliakaan siitä. Mikä olisi heille terveellistä? Lyhyesti sanottu, minä muonitan tuota pikku erakkomajaa. Ja rakastan noita 2 herttaista erakkoa kaikesta sydämestäni. Oi, heillä on ollut murheensa ihmisparoilla, etenkin sisarella, vaikka ne eivät koskaan puhu niistä. Kun ensin tulivat asumaan tänne meidän naapuristoomme, pyydän anteeksi, kansalainen, vaan jos te tahtoisitte. Ainoastaan olla niin hyvä ja neuvoisitte minua, josta on 3, ei 4, ei 3 ja puoli vuotta aikaa, lyhyesti, juuri sen jälkeen kun tuo mies saatana Robespierre oli tullut päätä, lyhemmäksi aivan sopivata hänelle, niin minä sanoin miehelleni, joka teki loppuansa silloin miesparka. Hän kuolee, tarkoittaen naista. Hän ei kuitenkaan kuollut. Lintuni, munani, leipäni, voini, kasvakseni ja viinini auttoivat häntä. Taudin läpi, yhteydessä aina kansalaisen Mauritsen hellän hoidon kanssa. Niin, olkaamme tunnokkaat tunnustamaan ansiota, kun semmoinen on paikallaan. Älkäämme koskaan unhoittako, että kansalainen. Maurice auttoi paljon viehättävän sairaan parantumista samoin kuin ruokavarat ja juomat kirjavasta hevosesta. Siinä se nyt on mitä kauniin pikkunainen, mitä kauniimmassa pikkumajassa, missä. Tahdotteko olla niin hyvä, että sanotte minulle missä. Ja erinomaisen terveenä, paitsi silloin tällöin, kun häntä kohtaa suonenvedon tapaiset. Taudin puuskat, jotka sanottavasti, niin minä ainakin luulen, ovat seurauksia kauheasta säikähtymisestä, hyvin todennäköistä tuona kirottuna. Hirmun aikana, ennen kuin tulivat Pariisista, te ette juo, kunnon mies. Miksi ette juo? Hyvin kaunis kalvakkalaatuisia ollakseen. Vartalo ehkä liian laiha, antakaa minun kaataa lasinne, mut enkeli. Hyvä luontoisuudessa ja oikein on liikuttavaa nähdä, miten hän on kiintynyt kansalaiseen Maurice, kansalaiseni, emäntäni. Tahdotteko, tahi ettekö tahdo sanoa minulle, missä ne asuvat? Te hupsumies, miksette kysyneet sitä ennen, jos tahdoitte sitä tietää? Lopettakaa viininne ja tulkaa tänne ovelle. Tässä rahoistanne takaisin ja kiitoksia käynnistinne, vaikkette ottaneet paljoa. Tulkaa tänne ovelle, sanon minä. Älkääkä keskeyttäkö minua. Te olette vanha mies, voitteko nähdä 20 sylen päähän? Vai niin, te voitte. Älkää närkästykö, se ei koskaan tee kenellekään hyvää. No katsokaa nyt taaksepäin tietä pitkin, jonne minä osoitan. Te näette suuren kivikasan. Hyvä. Kiviläjän toisella puolella on pikku ura. Te ette voi sitä nähdä, vaan voittehan te pitää muistissa, mitä minä teille sanon. Hyvä. Te kuljette polkua myöten, kunnes tulette erään joen rannalle. Joen vartta pitkin, kunnes tulette muutamaan siltaan. Jokivartta sitten kuljettuanne sillan yli, kunnes tulette vanhan vesimyllyn luo. Oikein kallisarvoinen vesimylly, kuuluisa peninkulmien päässä yltympäri. Taideniekkoja kaikista maailman ääristä tulee alinomaa sitä piirustamaan. Miten olette käyneet hätäiseksi taas? Te ette malta odottaa. Kärsimätön vanha mies, minkälaista elämää teidän vaimonne mahtaa saada kärsiä, jos teillä on semmonen. Muistakaa siltaa. Voi, teidän vaimoparkaanne ja lapsianne, minä säälin heitä, teidän tyttäriänne erittäin. PST. Muistakaa siltaa, hätäinen vanha mies, muistakaa siltaa, astuen niin pian kuin saattoi. Päästäkseen kuulemasta leski Duvalin kielen pieksentää, kääntyi Lomak. Kivikasan kohdalla polulle, joka erosi valtamaantieltä, kulki yli joen ja tuli vanhalle vesimyllylle. Aivan lähellä sitä oli asuinhuone, puiden koruton rakennus, pikku puutarha edessä. Lomaken tarkat silmät huomasivat kukkaislavojen luonnikasta järjestystä ja akkunavaatetten hienoa vaikeutta huonolasisten pienten ikkunain takana. Tämä mahtaa olla paikka, sanoi hän itsekseen, koputtaessaan ovea kepillään. Minä voin nähdä hänen kättensä jälkiä, ennen kuin astuin yli kynnyksen. Ovi avattiin. Pyydän anteeksi, tokkohan kansalainen Maurice. Alkoi Lomak ensi hetkellä, kun ei selvään nähnyt pimeässä pienessä eteisessä. Ennen kuin hän ennätti sanoa enempää, oli hänen käteensä tartuttu. Hänen matkalaukkunsa poisotettu ja hyvin tuttu ääni huusi tervetullut.
tuhatta kertaa tervetullut viimeinkin. Kansalainen Maurice ei ole kotona, vaan Louis Trudaine rupeaa hänen sijaisekseen ja on iloissaan, ihastuksissaan, nähdessään vielä kerran parhaimman ja kalliimman ystävänsä. Minä tuskin teidät tunsin jälleen. Miten olette muuttunut paremman näköiseksi? Huusi Lomaque heidän tultuaan asunnon vierashuoneeseen. Muistakaa, että te näette minun pitkän ajan oltuani tuskista vapaana, sen jälkeen kun tänne muutin asumaan. Olen mennyt levolle iltasilla, enkä ole peljännyt aamusilla, vastasi Trudaine. Hän meni ulos etehiseen puhuessaan ja huusi portailta, Rosa, tule tänne. Se ystävä, jota hartaimmin olet toivonut saavasi tavata, on viimeinkin tullut. Hän totteli kehoitusta heti. Hänen tervehdyksensä, suora ystävällinen sydämellisyys, hänen vakaa päätöksensä. Ensimmäisten kysymysten vaihduttua auttaa vierasta ottamaan. Päältään päällysnuttuansa omalla kädellään hämmenti ja miellytti Lomaquea niin, että hän tuskin tiesi mihin kääntyä mitä sanoa. Tämä panee enemmän koetukselle hauskalla tavalla yksinäistä vanhaa miestä kuin minä. Hän oli lisätä kuin tuo kahvikupin varina pitämisen. Odottamaton kohteliaisuus vuosia takaperin, vaan muistaen mitä muistoi. Tuokin vähäpätöinen seikka voisi herättää, pysähytti hän itseään. Enemmän koetukselle kuin mikä, kysyi Rosa, taluttaessaan häntä tuolin luo. Aha, minä unhotin, vanhuuden tylsyys jo minua vaivaa. Vastasi hän hiukan hämillään. Minä en ole tottunut juuri äskettäin iloon nähdä teidän herttaisia kasvojanne taas. Oli todellakin hupaista katsella näitä kasvoja nyt niiden aikojen perästä, jona Lomaque viimeksi oli ne nähnyt. Vanha 3 vuoden levollisuus ei ollut Rosalle voinut tuoda jälleen tuota nuoruuden suloutta, jonka hän iäksi päiväksi oli kadottanut hirmun aikana, ei se kuitenkaan ollut menojaan mennyt jättämättä hyviä jälkiä parantavasta vaikutuksestaan. Vaikka hänen poskensa eivät olleet saaneet takaisin nuoruuden pulskeuttaan, että hänen ihonsa nuoruuden hienouttaan, olivat hänen silmänsä kuitenkin saaneet jälleen paljon entistä sulouttaan, ja hänen katsantonsa, kaiken entisen miellyttävän herttaisuutensa. Mitä oli jäänyt salaista murheellisuutta hänen kasvoihinsa ja osoittuvaa hiljaisuutta hänen käytökseensä, oli jäänyt vahingotta ja vienosti enemmän osoittamaan mitä kerran oli ollut, kuin mitä nyt oli. Näytti kuitenkin siltä, kuin jotain menneiden aikojen levottomuutta ja tuskaa olisi palannut hetkeksi heidän kasvoihinsa. Kun Trudaine kaikkien istuuduttua katsoi tutkivasti Lomaqueen ja kysyi, tuotteko mitään uutisia Pariisista? En mitään, vastasi hän, vaan erinomaisia uutisia sen sijaan Rowenista. Minä olen kuullut sattumalta isäntäni kautta, jonka palveluksessa olen ollut siitä lähtien, kuin me erosimme, teidän vanhan huoneenne virran rannalla olevan vuokrattavana taas. Rosa syöksähti tuoliltaan. Oi, Louis, jos me saisimme asua siinä vielä kerran, minun kukkaistarhani, jatkoi hän kääntyen Lomaqueen. Viimeinen asukas on hoitanut kaikki tyyni, vastasi hän, ja laboratorio, lisäsi veli. Jätetty paikoilleen, sanoi Lomaque. Tässä on kirje, jossa kaikki erityiset seikat ovat tarkkaan lueteltuina. Te voitte luottaa siihen, sillä kirje on sen henkilön kirjoittama, jonka toimena on huoneen vuokraaminen. Trudaine tutki kirjettä tarkkaan. Hinta ei käy yli meidän varain, sanoi hän. 3-vuotisen säästäväisyyden perästä täällä kannattaa meidän antaa jotakin suuresta hauskuudesta. Oi, mikä onnenpäivä se tulee olemaan, kun me tulemme kotiimme taas, huusi Rosa. Olkaa niin hyvä, kirjoittakaa ystävällenne heti, lisäsi hän puhuen Lomaquelle, ja ilmoittakaa meidän ottavamme huoneen, ennen kuin joku toinen ennättää meidän edellä. Lomaque nyykäytti päätään ja taitettuaan kirjettä tavankäyvästi entiseen viralliseen muotoonsa, kirjoitti hän muistutuksen sen laitaan vanhaan viralliseen tapaansa. Trudaine huomasi tämän ja tunsi sen muistuttavan menneitä murheen ja kauhun aikoja. Hänen kasvonsa kävivät taas totisiksi, sanoessaan Lomaquelle, onko nämä hyvät? Uutiset todellakin kaikki, mitä teillä on tärkeää meille kerrottavaa. Lomaque mietti epäillen ja väänsi he tuolillaan. Mitä muuta uutta mulla on, se ei pahene, jos vähän odottavatkin, hän vastasi. Minä mielelläni tekisin ensin muutamia kysymyksiä sisarenne ja teidän suhteista. Te ette paheksu, että minä palajan vähäksi hetkeksi niihin aikoihin, jolloin viimeksi toisiamme kohtasimme. Hän käänsi itsensä tällä kysymyksellä Rosaan, joka vastasi kieltävästi. Vaan hänen äänensä näytti muuttuvan lausuessaan tuon yhden sanankin emme. Hän käänsi kasvonsa toisaanne puhuessaan, ja Lomaque huomasi hänen kätensä vapisevan. Kun hän otti jonkun työn lähellä olevalta pöydältä ja äkkiä ryhtyi siihen. Me puhumme niin vähän kuin mahdollista niistä ajoista, sanoi Trudaine katsoen tarkoittavasti sisareensa, vaan meillä on muutamia asioita teiltä kysyttävänä vuorostamme, niin että niistä ajoista puhuminen tällä kertaa on välttämätön. Teidän äkillinen katoamisenne tuon kauhean vaarallisen ajan ratkaisevana hetkenä ei ole tullut meille täydellisesti selitetyksi. Tuo pikku ilmoitus, minkä jätitte
auttoi meitä arvaamaan, mitä oli tapahtunut enemmän kuin sitä ymmärtämään. Minä voin sen helposti selittää nyt, vastasi Lomak. Hirmuhallituksen äkillinen kukistus, joka oli pelastusta teille, oli perikatoa minulle. Uusi tasavaltainen hallitus oli anteeksiannon hallitus muille paitsi Robespierren hännälle, niin puheenpartena silloin oli. Jokaista miestä, joka oli ollut niin jumalaton tahi, niin onneton, että oli sekaantunut vähimmässäkään määrässä, hirmuhallinnon koneistoon uhattiin ja oikeudella Robespierren kohtalolla. Minä, muitten kanssa, jouduin tämän kuoleman uhkauksen alaiseksi. Minä ansaitsin kuolla ja olisin nöyrästi käynyt mestattavaksi, vaan teidän tauttanne. Yleisten asiain menosuunnasta minä tiesin teidän tulevan vapautetuiksi. Ja vaikka teidän pelastuksenne oli sattumusta, aikaansaama oli minullakin ulkonaisesti osa siinä työssä tehdessäni sen mahdolliseksi ja minussa heräsi halu saada teitä molempia nähdä taas vapaana omilla silmilläni. Itsekkäinen mielihalu nähdä teitä elävänä hengittävänä. Todellisena todistuksena sydämeni ainoasta hyvästä herätyksestä, johon voin tyytyväisyydellä katsella. Tämä toivo herätti minussa uutta halua elämään. Minä päätin paeta kuolemaa, jos vaan olisi mahdollista. 10 päivää olin piiloitettuna Pariisissa. Minun sitten onnistui päästä Pariisista ja matkustaa onnellisesti Sveitsiin, josta minun tulee kiittää muutamia jäännöksiä niistä tiedoista, joita kokemuksen kautta olin saanut palvellessani salapoliisivirastossa. Loppukertomuksestani on niin lyhyt ja niin pian kerrottu, että voin sen samalla kertoa. Ainoa sukulainen, jonka tiesin olevan elossa, oli eräs minun serkkuni, jota en ollut koskaan ennen nähnyt, joka oli silkkikauppiaana Bernissä. Minä tunkeusin tämän miehen armolle. Hän huomasi minun asioitsemiskykyni, ja että minä siis voin olla hyödyllinen hänelle, ja hän otti minut luokseen. Minä toimitin mitä hänen vaan teki mieli minulle määrätä tehtäväksi. Matkusti hänen asioissaan Sveitsissä. Ansaitsin hänen luottamustaan ja saavutinkin sen. Vasta 2 kuukautta takaperin minä erosin hänestä. Jätin palvelukseni ainoastaan ruvetakseni isäntäni omasta kehoituksesta, hänen poikansa asioitsijaksi, joka myöskin oli silkkikauppiaana Chalon-sur-Marnen kaupungissa. Tämän kauppiaan konttorissa olen minä kirjeenvaihtajana ja pääsin teitä katsomaan nyt, ainoastaan siten, että otin lähteäkseni erästä isäntäni asiaa toimittamaan Pariisiin. Se on kovaa työtä mun ikäiselleni, kärsittyäni niin paljon maailmassa, vaan mun kova työni on viatonta työtä. Minun ei ole tarvis kumartaa joka pennin edestä, jonka pistän taskuuni, en ole velvoitettu ilmiantamaan, viekoittelemaan, vainustelemaan toisia ihmisiä tapettaviksi ansaitakseni leipäni ja kootakseni siksi rahaa, että kunnialla pääsen hautaan. Minä olen lopetamaisillani huonoa, halpaa elämää viattomasti viimeinkin. Se on vähäinen asia, vaan se on kuitenkin jotakin, ja sekin tyydyttää miestä tällä iällä. Minä olen onnellisempi kuin ennen, tahi, vähintään, vähemmin häpeissäni, katsoessani semmoisten ihmisten silmiin kuin te olette. Hush, hush, keskeytti Rosa, pannen kätensä hänen käsivarrelleen. Minä en voi sallia teidän puhua itsestänne tuolla tavoin, en edes piloilla. Minä puhuin totisesti, vastasi Lomakue tyyneesti. Vaan minä en tahdo vaivata teitä enää sanallakaan minusta itsestäni. Minun historiani on kerrottu. Kokonaan, kysyi Trudaine. Hän katsoi tutkivaisesti, melkein epäileväisesti Lomaqueen kysyessään. Kokonaisuudessaan, toisti hän. Teidän kertomuksenne on lyhyt, todellakin, hyvä ystäväni. Ehkä olette unohtanut jotakin siitä. Taas Lomakue väänsi he tuolillaan mietteissä. Eikö se ole vähän kovaa vanhan miehen kärsiä, kun häneltä aina vaan kysytään, eikä koskaan vastata yhteenkään hänen kysymykseensä. Sanoi hän Rosalle, hyvin iloisena käytöksessään, vaan katsannoltaan vähän levotonna. Hän ei tahdo puhua ennen kuin olemme kahden, ajatteli Trudaine. Parasta on häntä tyydytellä. No, sanoi hän ääneen. Ei nurkua. Minä myönnän teidän vuoronne olevan nyt kuulla meidän kertomuksemme, ja tahdon koettaa parastani teitä tyydyttääkseni. Vaan ennen kuin aloitan, lisäsi hän, kääntyen sisareensa, tahdon huomauttaa Rosa, että jos sulla on talousaskareita toimitettavana tuolla ylhäällä, minä tiedän mitä tarkoitat. Keskeytti Rosa, ottaen äkkiä käsinsä työnsä, jonka oli antanut pudota sylinsä, vaan minä olen vahvempi kuin luulet. Minä voin kuunnella pahinta, mitä voit kertoa, aivan tyynesti. Kerro vaan, Louis. Pyydän, puhu vaan. Minä voin aivan hyvin jäädä teitä kuulemaan. Te tiedätte, mitä me kärsimme odotusaikamme ensimmäisinä päivinä sen perästä. Kun kepposenne oli onnistunut, sanoi Trudaine kääntyen Lomaqueen, oli, luullakseni, saman päivän iltana, jona me olimme viimeisen kerran nähneet teidät Saint Lazaressa, kun sekavia huhuja lähestyvästä vallankumouksesta Pariisissa ensin alkoi tunkea vankihuoneemme muurien läpi. Lähinnä seuraavina päivinä osoittivat vartijaimme kasvot tarpeeksi, että nämä huhut puhuivat totta, ja että maltteellinen puolue todellakin uhkasi kumota hirmuhallitusta.
Meillä tuskin oli aikaa toivoa mitään tästä siunatusta muutoksesta ennen kuin tuo kauhea uutinen Robespierre onnistumattomasta itsemurhan yrityksestä, sitten hänen tuomiostaan ja mestauksestansa saapui meille. Vankeushuoneessa syntynyttä hämmennystä tuskin voinee kuvata. Tutkitut ja tutkimattomat vangit olivat kaikki yhdessä. Robespierren vangitsemispäivästä lähtien ei mitään käskyjä tullut virkakunnille, ei kuolemanluettelua vankihuoneeseen. Vanginvartijat, joita säikytti sinne leviävät huhut, että tirannien alhaisimmatkin palvelijat tulisivat olemaan vastuunalaisia ja tulisivat tuomituiksi hänen kanssaan, eivät koettaneetkaan ylläpitää järjestystä. Muutamat heistä, tuo kyttyräselkäinen mies muitten joukossa, pötkivät pakoon tykkönään. Epäjärjestys oli niin täydellinen, että uuden hallituksen asiamiesten tullessa Saint-Lazareen vangit olivat nälkään kuolemaisillaan, kaikkein elämäntarpeiden puutteessa. Huomattiin mahdottomaksi erityisesti tutkia meidän asioitamme. Milloin olivat tarvittavat asiakirjat kadonneet? Milloin olivat löydetyt asiakirjat mahdottomat ymmärtää uusille tutkijoille? Niitten oli täytymys viimein kiirehtiä työstään ja kutsuivat meitä esille tusinoittain. Tutkittuina tahi tutkimatta, olimmehan kaikki tirannin vangitsemia, olimmehan kaikki syytetyt salavehkeistä häntä kohtaan, ja olimme kaikki valmiit tervehtimään uutta hallitusta Ranskan pelastuksena. 90 tapauksesta olivat meidän parhaimmat vapauttamisen vaatimukset johdetut näistä suhteista. Tallien ja 9. Thermidorin miehet luottivat meihin, koska Robespierre, Couthon ja Saint-Just olivat meitä epäilleet. Samoin kuin meitä oli vangittu epäsäännöllisesti, niin meitä vapautettiin epäsäännöllisesti. Kun sisareni ja minun vuoto tuli, ei meitä tutkittu 5 minuuttiakaan. Ei meiltä edes tehty tutkivaa kysymystä. Minä luulen, että me olisimme voineet sanoa omat nimemme aivan vaaratta, vaan minä olin edeltäkäsin neuvonut Rosaa, että meidän tuli ottaa nyt äitimme sukunimi Maurice. Kansalaisina Maurice me siis astuimme ulos vankihuoneesta. Sillä nimellä olemme sittemmin eläneet täällä piilopaikassamme. Meidän vietetty rauhallisuutemme on riippunut ja tulevainen onnemme riippuu siitä, että meidän pelastuksemme kuolemasta tulee olemaan syvimpänä salaisuutena meidän 3 kesken. Erästä pätevästä syystä, jonka te voitte täydelleen arvata, ei veli. Ja sisar Maurice saa tietää mitään Louis Trudainesta. Ja Rosa Danvillesta, paitsi että he oli niiden satojen uhrien joukossa, jotka mestattiin hirmuhallituksen aikana, hän puhui tämän viimeisen lauseen hienolla hymyllä ja miehen katsannolla, joka luulee vastoin omaa tunnettaan käyttelevänsä helposti tärkeää asiaa. Hänen kasvonsa synkistyivät kuitenkin taas äkkiä katsoessaan, viimeiset sanat sanottuaan sisareensa. Hänen työnsä oli vielä kerran pudonnut hänen polvilleen. Hänen kasvonsa olivat toisaanne, ettei Trudaine voinut niitä nähdä, vaan hän näki ristissä olevien polville vaipuneet käsien vapistuksesta ja suonien vähäisestä paisunnasta hänen niskassaan, jota hän ei voinut veljeltään peittää, että kehumansa vahvahermoisuus oli hänen jättänyt. 3-vuotinen lepo ei ollut häntä niin paljon vahvistanut, että olisi voinut kuulla miehensä nimeä lausuttavan tahi olla läsnä. Kun kuolettavan tuskan ja kauhun viimeisistä ajoista muistutettiin, kauhistusta osoittamatta kasvoissaan ja käytöksessään, Trudaine näytti tulevan murheelliseksi, vaan ei kummastuvan siitä, mitä hän huomasi. Viitaten lomakelle olemaan vaiti, nousi hän ja otti Rosan päähineen lähellä olevalta akkunalta. No, Rosa, sanoi hän, aurinko paistaa, suloinen kevätilma kutsuu meitä ulos. Lähtekäämme kävelemään pitkin joen vartta. Miksi me pitäisimme vanhaa ystävämme täällä ahtaassa pikkuhuoneessa, kun meillä on peninkulmain avaruudelta kauniita maisemia hänelle näyttää toisella puolen kynnyksen. Tulkaa, se on petosta kuningatar luontoa vastaan pysyä huoneessa tämmöisenä aamuna. Vastausta odottamatta pani hän päähineen sisarensa päähän, otti hänen käsivartensa kainalonsa ja niin lähdettiin ulos. Lomake kulki totisen näköisenä heidän jäljestä. Olen iloinen siitä, etten näyttänyt kuin loistavaa puolta uutisieni luettelosta hänen läsnä ollessa, ajatteli hän. Hänen sydämensä ei ole terve vielä. Puheeni olisi kipeästi koskenut häneen naisparkaan. Minä olisin taas saattanut hänelle kovan tuskan, ellen olisi pitänyt suutani. He kävelivät vähän aikaa pitkin joen vartta, jutellen mitättömistä asioista, sitten palasivat asuinhuoneelle. Rosa oli sillä aikaa taas tullut voimiinsa ja saattoi hartaudella ja iloksen kuunnella Lomaken lystikästä kuvailua kirjuri elämästään Chalon-sur-Marnessa. He erosivat vähäksi aikaa huoneen ovella. Rosa meni huoneen yläkertaan, josta hänen veljensä oli häntä huutanut alas. Trudaine ja Lomaque läksivät taas uudestaan kävelemään pitkin joen vartta. Ikään kuin suostumuksesta sanakaan toisilleen puhumatta kiiruhtivat he asuinhuoneen läheisyydestä. Sitten seisattuivat äkkiä ja katselivat tarkkaavaisesti toistensa silmiin, katsoivat äänettöminä hetken. Trudaine puhui ensin. Minä kiitän teitä siitä, että häntä säästitte, alkoi hän äkkipäätä, hän ei ole tarpeeksi vahva.
vielä voidakseen kuulla uudesta onnettomuudesta, ellen minä saata hänelle tiedon ensiksi. Te luulette siis minun tuovan pahoja uutisia, sanoi Lomakwe. Minä tiedän sen, nähtyäni teidän ensimmäisen katseenne häneen. Sen jälkeen kun olimme kaikki istuutuneet vierashuoneeseen, minä tiesin sen. Puhukaa, ilman pelotta, varomatta, ilman tarpeetonta alkupuhetta. 3 vuoden levollisuuden perästä, jos Jumalan tahtoo meille taas saattaa murhetta, minä voin tyynesti kärsiä koetusta. Ja jos tarpeen on, voin voimistuttaa häntä myös sitä kärsimään. Sanon uudelleen, Lomak, puhukaa suoraan. Minä tiedän uutisenne olevan pahoja, sillä minä tiedän jo edeltäpäin, että uutiset ovat Danvillesta. Te olette oikeassa, minun pahat uutiseni ovat uutisia hänestä. Hän on saanut ilmi salaisuuden meidän paostamme Guillotinin kidasta. Ei, hänellä ei ole aavistustakaan siitä. Hän luulee, niin kuin hänen äitinsä, niin kuin jokainen luulee teidän tulleen, mestatuiksi päivänä sen jälkeen, kun vallankumousoikeus tuomitsi teidät kuolemaan. Lomake, te puhutte varmuudella tästä hänen luulostaan, vaan te ette voi olla varma siitä. Minä voin, välttämättömimmillä, kauheimmilla perusteilla, Danvillen omista teoista päättäen. Te olette pyytäneet minua puhumaan suoraan. Minä pyydän teitä taas, minä pysyn siinä. Uutisenne, Lomakwe, uutisenne, ilman muuta sanaa esipuheeksi. Te saatte ne ilman muuta sanaa esipuheeksi. Danville on juuri naimisiin menemäisillään. Kun vastaus oli annettu, seisattuivat molemmat joen rannalla ja katselivat taas toisiinsa. Kuoleman äänettömyyttä kesti hetken. Tämän hetken aikana kohisi vesi iloisesti rientäessään kivisessä uomassaan erinomaisen kova äänisesti. Lintujen laulu joen varrella olevassa pienessä metsässä kuului erinomaisen heleältä molempien korvissa. Vieno tuulen hengähdys päiväsydämen lämpimyydessäkin kävi viileästi heidän poskiinsa ja kevät auringon paiste heidän kasvoihinsa oli ikään kuin paiste läpi talvisien pilvien. Lähtekäämme astumaan, sanoi Trudainen matalalla äänellä. Minä odotin pahoja uutisia, vaan en tuota. Oletteko varma siitä, mitä mulle just puhutte? Yhtä varma kuin siitä, että tuo virta vieriää tuossa vieressämme. Kuulkaa, miten minä tulin tämän tietämään. Ettekä epäile enää. Viime viikkoon saakka en tiennyt mitään muuta Danvillesta kuin että hänen vangitsemisensa Robespierren käskystä oli asiain muuttuessa hänen henkensä pelastus. Hän vangittiin, niin kuin teille kerroin, samana iltana kuin hän oli kuullut teidän nimiä luettavan kuolemaan tuomittujen luettelosta vankihuoneen portilla. Hän pysyi vankeudessaan Temple-linnassa huomaamattomana ulkopuolella elävillä. Valtiollisessa hämmennyksessä, juuri niin kuin te pysytte huomaamattomina Saint Lazaressa. Ja hän käytti hyväkseen samalla tavalla kuin te tuota hyvissä ajoin tullutta kapinaa, joka löi kumoon hirmuhallituksen. Minä tiesin sen ja tiesin hänen astuneen ulos vankihuoneesta Robespierren vainottuna. Uhrina ja enemmän kuin 3 vuotta kului etten tiennyt mitään. Kuulkaa nyt, viime viikolla satuin odottamaan isäntäni kansalaisen Clerhian kauppapuodissa. Muutamia konttoriin vietäviä papereita, kun muuan vanha mies astui sisään tuoden suljettua pakettia, jonka hän antoi muutamalle kauppapalvelijalle, sanoen, antakaa tämä kansalaiselle Clairfight. Mikä nimi, sanoi kauppapalvelija. Nimi ei ole niin tärkeä, vastasi vanha mies, vaan jos te tahdotte, niin voitte sanoa minun nimeni. Paketin toi kansalainen Dubois ja sit meni ulos. Hänen nimensä yhteydessä hänen vanhan ulkomuotonsa kanssa herätti heti minun huomiotani. Asuuko tuo mies Chalonsissa? Kysyin minä. Ei, sanoi kauppapalvelija. Hän on täällä erään meidän hyvän ostajan palvelijana, erään vanhan entisen ylimysrouvan, jonka nimi on Danville. Hän on käymässä täällä meidän kaupungissa. Te voitte kuvitella, miten tuo vastaus minua hämmästytti ja oudostutti. Kauppapalvelija ei voinut vastata muihin kysymyksiin, vaan seuraavana päivänä olin kutsuttu päivälliselle isäntäni luokse, joka isänsä tautta osoitti minulle erinomaisinta kohteliaisuutta. Huoneeseen tullessani huomasin hänen vaimonsa juuri asettavan pois käsistään lavendelivärisen naisvyöttimen, johon hän oli ollut korko-ompelua ompelemassa hopealangalla, ja minusta näytti viirustelma kypäriltä ja vaakunakilveltä. En ole millänikään, vaikka näette mitä työskentelen, kansalainen Lomak, sanoi hän, sillä minä tiedän, että me voimme luottaa teihin. Tämän vyöttimen on eräs ostaja lähettänyt meille takaisin. Eräs entinen maastamuuttaja rouva tuota vanhaa ylimysjoukkoa. Hän tahtoo nyt saada perheensä vaakunakilven ommelluksi tähän vyöttimeen. On se sentään vaarallista tointa näinäkin armollisina demokratillisina aikoina, eikös ole, sanoin minä. Tuo vanha rouva, se teidän tulee tietää, sanoi hän, on ylpeä kuin Luciferus. Ja onnellisesti päästönsä takaisin Ranskaan. Tänä maltteellisen tasavaltaisuuden aikana
luulee hän rankaisematta saavansa harjoitella vanhoja hullutuksiaan. Koska hän on ollut erinomaisen hyvä ostaja meillä, niin katsoi mieheni parhaaksi tyydyttää hänen tahtoansa, kuitenkaan jättämättä tätä tointa jonkun työvaimon tehtäväksi. Me emme nyt elä hirmuhallituksen alla, se on totta, vaan ei ole kuitenkaan mitään varmuutta. Ei ole. Minä vastasin, pyydän anteeksi, mikä on tuon entisen maastamuuttajan nimi? Danville, vastasi emäntä. Hän aikoo koreilla tässä vyöttimessä poikansa häissä. Häissä huusin minä vallan kuin ukkosen tulen lyömänä. Niin, sanoi hän. Mitä siinä on kummasteltavaa? Sen mukaan mitä minä olen kuullut, taitaa poikamies Parka tehdä hyvän naimiskaupan tällä kertaa. Hänen ensimmäisen vaimonsa vei häneltä gillotini hirmuhallituksen aikana. Kenen hän aikoo naida? Kysyin minä vielä hengittämättä kenraali Berthelinin tyttären. Kenraali on sukunsa puolesta entinen ylimys niin kuin tuo vanha rouvakin, vaan mielipidettensä puolesta yhtä hyvä tasavaltainen kuin kukaan muu. Viinaan menevä ääneenkirouva vanha sotilas isolla poskiparalla, joka näpähyttää sormillaan esi-isilleen ja sanoo kaikkien ihmisten polveutuvan aatamista, joka oli ensimmäinen todellinen sanskulotti maailmassa, oikeastaan housuton, yhdenvertaisuuden harrastajain nimi ensimmäisen Ranskan vallankumouksen aikana. Tähän tapaan Clairsain vaimo laski leikkiä kaiken päivällisen ajan, vaan ei puhunut tärkeitä tietoja sen enempää. Minulla kun oli vielä vanhat poliisivirkatapani, aloin seuraavana päivänä koettaa saada ilmi jotakin itse. Kaikki minkä sain tietää, on seuraava Danvillen äiti oleskelee kenraali Berthelin, sisaren ja tyttären kanssa Chalonsissa ja Danvilleä itseään. Odotetaan joka päivä tulevaksi sinne heitä sieltä saattamaan Pariisi, jossa naimiskirja tulee allekirjoitettavaksi kenraalin kodissa. Saatuani tietää tämän ja huomattuani nopsan toimen nyt vaan auttavan otin minä, niin kuin jo kerroin. Teille isäntäni asian Pariisissa toimittaakseni kiirehdin lähtöäni ja pysähdyin tässä matkallani. Vartokaa. En ole lopettanut vielä, vaikka kiiruhdan niin paljon kuin voin. En voi sittenkään päästä kunnolla kilpaa ajamaan hääjoukon kanssa. Matkallani tänne sivuutti meidät eräät vaunut, jotka kiitivät täyttä vauhtia eteenpäin. Minä en voinut nähdä vaunujen sisään, vaan ajajan istuimella tunsin vanhan Dubois. Hän kyllä vilahti sivuitseni pölypilvessä, vaan minä olen varma hänestä. Minä sanoin itsekseni, mitä nyt sanon teille, ei ole aikaa panna hukkaan. Ei aikaa pannakaan hukkaan, vastasi Trudainen lujasti. 3 vuotta on kulunut, hän jatkoi matalammalla äänellä, puhuen enemmän itselleen kuin lomakelle. 3 vuotta siitä päivästä, kun talutin sisartani vankihuoneen portista ulos, 3 vuotta siitä, kun lausuin sydämessäni. Minä tahdon olla kärsivällinen, enkä tahdo koettaa itse kostaa. Meille tehdyt vääryydet huutavat maasta taivaaseen. Ihmisestä, joka tekee vääryyttä, Jumalaan, joka parantaa. Kun tilinteon päivä tulee, olkoon se hänen kostonsa päivä, eikä minun. Sydämessäni sanoin minä nämä sanat. Olen ollut niille sanoille uskollinen, olen odottanut. Päivä on tullut, ja minä tahdon täyttää ne velvollisuudet, joita se minulta vaatii. Oli hetken äänettömyys ennen kuin Lomak taas puhui. Sisarenne, alkoi hän epäilevästi. Ainoastaan siinä suhteessa on aikomukseni epäselvä, sanoi toinen totisena, jos vaan olisi mahdollista jättää hänet tykkänään tietämättömäksi tästä viimeisestä koetuksesta ja jättää tämä kauhea tehtävä minulle yksinään. Minä luulen sen mahdolliseksi, keskeytti Lomak. Kuunnelkaa mitä minä neuvon. Meidän täytyy lähteä Pariisiin postivaunulla huomen aamulla ja meidän täytyy ottaa sisarenne mukaan huomenna. On vielä aikaa kyllä, ei ihmiset kirjoita naimiskirjoja iltasella matkustettuaan pitkän päivän. Meidän täytyy siis lähteä ja meidän täytyy ottaa sisarenne. Antakaa minun pitää huolta hänestä Pariisissa ja jättäkää myös minun huolekseni. Hoitaa häntä niin, ettei hän tiedä mitä te olette tekemässä. Käykää kenraali Berthelinin kotiin semmosena aikana, jolloin Danville on siellä, me voimme saada tämän tiedon. Palvelijain kautta. Astukaa hänen eteensä ilman mitään edelläkäypää varoitusta. Astukaa hänen eteensä kuolleesta nousneena miehenä. Astukaa hänen eteensä kaikkien huoneessa olevien nähden vaikka huone olisi väkeä täynnä ja jättäkää äkkihämmästyksen alaisen miehen itseensä pettämään ja ilmisaattamaan. Sanokaa vaan 3 sanaa ja teidän velvollisuutenne on täytetty, te saatte palata sisarenne luokse ja matkustaa hänen kanssaan turvallisesti asuntoonne rouen. Tahi minne hyvänsä tahdotte, sinä päivänä, jona olette tehnyt hänen kirjotulle miehelleen mahdottomaksi lisätä rikostensa luetteloon mitään uutta pahaa. Te unhotatte Pariisiin lähdön kiirettä, sanoi Trudain. Kuinka me selitämme sen herättämättä hänessä epäluuloa? Uskokaa tämä huoli minulle, vastasi Lomakwe. Palatkaamme huoneeseen heti. Oi, ette te, lisäsi hän äkkiä, heidän kääntyessä takaisin astumaan. Teidän kasvoissanne on jotakin, joka meidät pettäisi. Antakaa minun palata yksinäni, minä sanon teidän menneenne joitakin käskyjä antamaan ravintolaan. Erotkaamme nyt kohta. Te rauhoitatte mieltänne,
te tulette entisellenne ennemmin, jos olette yksinänne. Minä tunnen teidät tarpeeksi, tietääkseni sen. Me emme saa kuluttaa minuuttiakaan selityksiin, minuutitkin ovat kallisarvoisia tämmöisenä päivänä. Kun te taas voitte kohdata sisartanne, on mulla ollut aikaa puhua, mitä tahdon ilmoittaa hänelle, ja odotan huoneenne edustalla kertoakseni teille, miten on käynyt. Hän katsoi Trudaineen, ja hänen silmissään näytti välkähtävän taas jotakin tuota entistä pontevaa nerokkuutta, jota huomattiin hänen ollessaan hirmuhallituksen virkamiehenä. Jättäkää se minun huolekseni, sanoi hän, ja viitaten kädellään läksi hän äkkiä astumaan asuinhuoneelle päin. Lähes tunti kului, ennen kuin Trudaine uskalsi häntä seurata. Kun hän viimein tuli puutarhan portille vievälle polulle, näki hän sisarensa odottavan huoneen ovella. Hänen kasvonsa näyttivät tavattoman vilkastuneilta, ja hän riensi pari askelta eteenpäin häntä vastaanottamaan. Oo, Luu, sanoi hän, minulla on tunnustustehtävä, ja minun täytyy pyytää sinua sitä kuulemaan kärsivällisesti loppuun asti. Tiedäpäs, kun meidän hyvä Lomakue, vaikka hän oli väsyneenä kävelystään, otti minun pyynnöstäni ensimmäiseksi työkseen kirjoittaa sen kirje, joka meille vakuuttaa tuon vanhan rakkaan kodin seinän rannalla. Kun hän oli lopettanut, katsoi hän minuun ja sanoi, minä mielelläni tahtoisin olla läsnä teidän onnellisina palatessanne siihen taloon, jossa teidät ensin näin. Oi, tulkaa meidän kanssamme, sanoin minä. Suorastaan, minun olemiseni ja tulemiseni eivät ole omassa vallassani, vastasi hän, minulla on vapaata aikaa nyt matkustaakseni Pariisiin, se on totta, vaan se aika ei ole pitkä, jos minä vaan olisin oma herrani, ja sitten hän vaikeni. Louis, minä muistin, missä kiitollisuuden velassa me olemme hänelle. Minä muistin, ettei voinut löytyä sitä uhrausta, jota me emme ilollakin tekisi hänen hyväkseen. Minä tunsin hänen lausuvan toivonsa herttaisuuden, ja kenties olin hiukan oman malttamattomuuteni vaikuttamassa innosta. Saadakseni taas nähdä kukkaistarhani ja niitä huoneita, joissa elimme niin onnellisina, niin minä sanoin hänelle, minä varmaan tiedän Louisin olevan samaa mieltä kuin minä siinä, että meidän aikamme on teidän ja että me suurella ilolla asetamme lähtömme niin, että teille jää matkustusaikaa tarpeeksi tullaksenne meidän kanssamme Roweniin. Me olisimme pahemmat kuin kiittämättömät. Hän pysähytti minut. Te olette aina olleet hyvä minua kohtaan, sanoi hän. Minun ei sovi nyt väärin käyttää teidän hyvän tahtoisuuttanne. Ei, teillä on vielä asioita järjestettävänä ennen kuin voitte lähteä tältä paikalta. Ei yhtään, sanoin minä, sillä meillä ei ole, niin kuin tiedät Louis. Miksi ei? Tässä on teidän huonekalustonne ensi aluksi, sanoi hän. Muutamia tuolia ja pöytiä, jotka olemme vuokranneet ravintolasta, vastasin minä. Meidän ei tarvitse tehdä muuta kuin jättää avaimemme ravintolan emännälle ja jättää kirjehuoneen omistajaa varten. Ja sitten hän nauroi. Kun kuulee teidän noin puhuvan, luulisi teidän olevan yhtä valmiina lähtemään matkalle kuin minä. Niin me olemmekin, sanoi minä, aivan niin valmiina. Asuessamme sillä tavoin kuin tässä asumme, hän pudisti päätään. Vaan sinä et pudista päätäs. Louis, siitä olen varma, nyt kuultuasi koko minun pitkän kertomukseni. Ethän minua moiti, ethän. Ennen kuin Trudaine ennätti vastata, katsoi Lomakue ulos huoneen ikkunasta. Minä olen juuri kertonut veljelleni kaikki tyyni, sanoi Rosa kääntyen sinne päin. Ja mitä hän sanoo? Kysyi Lomax. Hän sanoo mitä minäkin. Vastasi Rosa veljensä puolesta, että meidän aikamme on teidän aikanne, on parhaimman ja rakkaimman ystävämme. Tapahtuuko se siis? Kysyi Lomakue, tarkoittavalla katseella Trudaineen. Rosa katsoi levottomasti veljeensä, hänen kasvonsa olivat paljoa totisemmat kuin hän oli odottanut, vaan hänen vastauksensa päästi hänet kaikesta epäilyksestä. Sinä teit aivan oikein, rakas sisareni. Puhuessasi sillä tavoin kuin puhuit, sanoi hän hiljaisesti. Sitten, kääntyen Lomaqueen, lisäsi hän kovemmalla äänellä, se tapahtuu. Chapter 7. 2 päivää sen jälkeen, kun matkustajavaunut, joista Lomake oli puhunut, olivat ajaneet postivaunujen ohitse Pariisiin vievällä tiellä, istui rouva Danville muutaman asuinkerran vierashuoneessa Grenelle kadun varrella kaunissa lystäilyspuvussa. Katsottuansa suurta kultakelloa, joka riippui hänen kupeellansa, ja huomattuansa kellon olevan 1:04, soitti hän käsikelloa ja sanoi sisään rientävälle palvelusneitsyölle, minulla on vielä 5 minuuttia. Lähetä Dubois tuomaan minun suklaatini. Vanha mies ilmestyi suurella hilpeydellä. Tarjottuansa kupin suklaatia emännälleen uskalsi hän käyttää puhumisoikeuttaan, jonka oli saanut pitkästä ja rehellisestä palveluksestaan, ja lausui vanhalle rouvalle sievistelypuheen. Minua ilahuttaa nähdä rouvaa noin nuoren näköisenä ja niin hyvällä tuulella tänä aamuna, sanoi hän syvästi kumartain ja hienolla kunnioituksen hymyllä. Luulen minulla syytä olevankin olla hyvillä mielin sinä päivänä, jona poikani aviosuostumus päätetään, sanoi rouva Danville,
miellyttävällä päännyykäyksellä. Dubois, minä saan elää vielä nähdäkseni häntä aateliskirja kädessä. Roskaväki on tehnyt pahintaan. Tuon kirotun vallankumouksen loppu ei ole kaukana, meidän sääty arvo palaa. Taas kohta, ja kenellä silloin on parempaa edistyksen mahdollisuutta hovissa kuin minun pojallani. Hän on jalosukuinen jo äitinsä kautta, hän tulee jalosukuiseksi myös vaimonsa kautta. Niin, anna hänen raaka käytöksisen, innokkaan vanhan sotilasisänsä olla miten luonnottomasti. Tasavaltalaismielinen tahansa hänellä on nimi, joka on saattava minun poikani ylimysalvoon. Kreivi Danville D. Katkomerkillä, sinä ymmärrät, Dubois. Kreivi Danville, miten kauniilta se kuuluu. Ihanalta, rouva, ihanalta. Nuoren herrani toinen naiminen alkaa paljon paremmilla enteillä kuin ensimmäinen. Tuo muistutus oli onneton muistutus. Rouva Danville kävi sanomattoman vihastuneen näköiseksi, veti kulmiansa ryppyyn ja nousi kiiruusti tuoliltaan. Oletko mieletön, sinä vanha hupakko? Huusi hän närkästyneenä. Mitä sinä tarkoitat muistuttamisillasi noista asioista juuri tämmöisenä päivänä? Sinä aina märehdit tuota asiaa noista kahdesta kurjasta ihmisestä, jotka mestattiin, niin kuin luulisit mun voineen heitä pelastaa. Etkö itse ollut läsnä minun ensi kerran kohdatessani poikaani hirmun ajan jäikeen? Etkö kuullut minun ensimmäisiä sanojani hänelle, kun hän kertoi minulle lopputapauksen? Eivätkö ne olleet näin, Charles, minä rakastan sinua, vaan jos minä tietäisin sinun antaneen noiden kahden onnettoman, jotka antautuivat vaaran alttiiksi minua pelastaakseen, kuolla, uskaltamattasi henkeäsi heidän pelastuksekseen tahtoisin ennemmin puhkaista sydämeni, ennen kuin koskaan katsoa sinun tahi puhua sinulle enää. Enkö sanonut niin, ja eikö hän vastannut, äitini, minä uskalsin henkeni heidän tähtensä, ja todistinhan minä uhraukseni sillä, että antauduin vangitsemisen alttiiksi. Minut vangittiin ahkeroimisieni tähden, ja sitten en voinut enää mitään tehdä. Etkö seissut vieressä, ja kuullut hänen näin vastaavan, puhuessaan jalon liikutuksen vallassa? Etkö tiennyt hänen todellakin olleen vangittuna Temple-linnassa? Uskallatko ajatella, että meitä voi moittia tämän jälkeen? Minä olen sulle kiitollisuuden velassa, Dubois. Vaan jos sinä rupeat loukkaaviin vapaisuuksiin minun suhteen, rouvaseni, minä pyydän anteeksi 1000 kertaa. Minä olin ajattelematon. Ainoastaan ajattelematon, vaiti ovatko vaununi portilla. Hyvä, ole valmis minua saattamaan. Sinun herrallasi ei ole aikaa palata tänne. Hän tapaa minut, suostumuskirjan tekoa varten, kenraali Berthelinin kodissa kello 2 täsmälleen. Seis. Onko paljon kansaa kadulla? Minä en tahdo tulla roskaväen katseltavaksi vaunuihini käydessäni. Dubois käydä vaaperti katuvaisen näköisenä akkunan luokse ja katsoi ulos, emännän astuessa ovelle. Katu on melkein tyhjä, rouvaseni, sanoi hän, ainoastaan yksi mies, nainen kainalossa, on seisahtunut ihmettelemään teidän vaunujanne. Ne näyttävät siivoilta ihmisiltä, sen verran kuin minä voin nähdä ilman silmilasiani. Ei ne ole roskaväkeä, sanoakseni, rouva, varmaan eivät ole roskaväkeä. Hyvä, odota minua tuolla alhaalla, ja ota vähän pientä hopeeta mukaas, jos nuo siivot ihmiset ehkä on sopivia armeliaisuuden esineitä. Ei muita käskyjä ajajalle kuin ajaa suoraa tietä kenraalin asuntoon. Siinä seurassa, joka oli kokoontunut kenraali Berthelinin asuntoon todistamaan. Aviosuostumuskirjan allekirjoitusta nähtiin paitsi asianomaisia henkilöitä, muutamia nuoria naisia, jotka olivat morsiamen ystäviä ja joitakuita, upseereja, jotka olivat olleet hänen isänsä kumppaneja entisinä aikoina. Vieraat olivat hajonneet kahteen keskenään yhteydessä olevaan sievään huoneeseen. Toista nimitettiin talossa vierashuoneeksi ja toista kirjastohuoneeksi. Vierashuoneeseen oli kokoontunut notarius, välikirja valmiina mukana, morsian, nuoret naiset ja enimmät kenraalin ystävistä. Kirjastohuoneessa toiset sotilasvieraat huvittelivat biljardin pelulla siksi kun välikirja. Allekirjoittaminen piti tapahtuman. Danville ja hänen tuleva appensa yhdessä edestakaisin. Huoneessa, edellinen kuunnellen hajamielisesti, jälkimmäinen kaikella tavallisella innokkaisuudellaan. Ja enemmän kuin tavallisesti käyttäen kasarmillisia täytesanojaan. Kenraalin päähän oli pistänyt selittää muutamia kohtia avioliittokirjassa sulhaselle, jonka täytyi, vaikka hän käsitti niiden muodon ja sisällyksen paljon paremmin kuin hänen appensa kuunnella kohteliaisuuden vuoksi. Vanhan sotilaan vielä ollessa keskellä pitkää ja sekavaa selityspuhettaan, löi kirjaston uunin otsalla oleva kello. Kello on 2, huudahti Danville iloisena, saadessaan jotakin syytä keskeyttää puhetta välikirjasta. Kello on 2, eikä äitini ole vielä täällä. Mikä voi häntä viivyttää? Ei mikään, huusi kenraali. Oletko koskaan tuntenut täsmällistä naista, poikaseni, jos me odotamme äitiäsi, ja hän on semmoinen raivokas ylimysmielinen, ettei hän antaisi meille koskaan anteeksi, ellemme odottaisi, emme pääse kirjoittamaan välikirjan alle puoleen tuntiin.
Yhdentekevä, jatkakaamme tätä keskeytynyttä puhettamme. Missä helvetissä minä olin taas, kun tuo kirottu kello lyönnillään meidät keskeytti? Mitäs nyt? Musta silmä mikä asiana. Tämä viimeinen kysymys lausuttiin neiti Bertelinille, joka tällä hetkellä kiireesti tuli kirjastohuoneeseen vierashuoneesta. Hän oli isohko ja enemmän miehen näköinen nainen, erinomaisen kauniilla mustilla silmillä, mustalla tukalla, joka kasvoi sangen alhaalla hänen otsallaan ja jotakin isänsä lujuutta ja raakamaisuutta puhumistavassaan. Muuan vieras ihminen on toisessa huoneessa, pappa, joka tahtoo teitä tavata. Minä luulen palvelijoiden käskeneen häntä tänne yläkertaan. Luulen häntä meidän vieraaksemme. Käskenkö minä neuvomaan häntä alas jälleen? Tuhma kysymys, miten minä voin tietää? Odota siksi, kun olen häntä nähnyt, neitiseni, ja sitten minä tahdon vastata sinulle. Näin sanoen kenraali käännähti he ympäri kantapäällään ja läksi vierashuoneeseen. Hänen tyttärensä olisi häntä seurannut, vaan Danville tarttui hänen käteensä. Voitko olla niin kovasydäminen, että jätät minut tänne yksinäni? Kysyi hän. Mitenkäs käy minun hartaille ystävilleni toisessa huoneessa? Sinä itsekäs mies, jos minä jään tänne sinun kanssasi. Tiuskasi neitonen vastaukseksi, ahkeroiden päästäkseen irti. Kutsu ne tänne, sanoi Danville iloisesti, tarttuen hänen toiseen käteensä. Neito nauroi ja veti sulhastaan vierashuoneen ovea kohti. Tule, huusi hän, ja anna kaikkien naisten nähdä, minkä tirannin minä tulen saamaan miehekseni. Tule, ja näytä heille mikä uppiniskainen, järjetön, ikävä hänen äänensä kävi. Äkkiä heikoksi, hänen ruumistaan pöyristytti, ja hän meni aivan voimattomaksi. Danvillen käsi oli silmänräpäyksessä käynyt kuoleman kylmäksi hänen kädessään. Danvillen sormien hetkellinen kosketteleminen, irroittuessaan kiinnipidostaan, vaikutti kummallisen väristyksen hänen ruumiisensa kiireestä kantapäähän. Hän katsoi sulhasensa kauhistuneena, ja näki hänen silmänsä tuijottavan vierashuoneeseen. Niiden tuijotus oli niin eriskummallinen, liikkumaton, hirvittävä, hänen kasvojensa muist. Osista oli tykkönään kadonnut kaikki hengen ilmaus, kaikki huomattava elo ja liikunto. Ne olivat hengetön, eloton, naamari, valkea paperi. Kauhun huudolla hän katsahti siihen, mihin hän näytti tuijottavan, vaan ei voinut muuta nähdä kuin tuon tuntemattoman vieraan seisovan keskellä lattia vierashuoneessa. Ennen kuin hän oli ennättänyt mitään kysyä, ennen kuin oli saanut sanaakaan puhutuksi, tuli hänen isänsä hänen luokseen, tarttui Danvillen käsivarteen ja työnsi tytärtään raakamaisesti takaisin kirjastohuoneeseen. Mene sinne ja ota naiset mukaasi, sanoi hän kiireisellä, kiivaalla kuiskeella. Kirjastohuoneeseen, jatkoi hän, kääntyen naisten puoleen ja kohottaen ääntään. Kirjastohuoneeseen kaikki tyyni, menkää tyttäreni kanssa. Naiset, peljästyneinä hänen käytöksestään, tottelivat häntä suuresti hämmästyneinä. Heidän kiiruhtaessa kirjastohuoneeseen viittasi hän notariukselle, että hänen piti seurata heitä ja sulki sitten molempain huoneiden välillä olevan oven. Pysykää missä olette, huusi hän vanhoille upseereille, jotka olivat nousseet seisoalleen. Pysykää paikoillanne, minä vaadin sen. Tapahtukoon mitä tahansa, Jack Bertelin ei ole tehnyt mitään, jos hänen tarvitsisi hävetä vanhain ystäviensä ja kumppaniensa edessä. Te olette nähneet alun. Pysykää alallanne ja katselkaa loppua. Puhuessaan astui hän keskelle huoneen laattiaa. Hän ei ollut vielä jättänyt kaappaustaan Danvillen käsivarresta askeleelta he astui yhdessä siihen paikkaan, missä Trudaine seisoi. Te olette tulleet minun huoneeseeni ja pyytäneet tyttäreni vaimoksenne, ja minä olen suotunut antamaan hänen teille, sanoi kenraali, puhellen Danvillelle tyyneesti. Te kerroitte minulle teidän ensimmäisen vaimonne ja hänen veljensä tulleen mestatuiksi 3 vuotta takaperin hirmun aikana, ja minä uskoin teitä. Nyt, katsokaa tuota miestä, katsokaa suoraan hänen kasvoihinsa. Hän on ilmoittanut itsensä minulle teidän vaimonne veljenä, ja vakuuttaa sisarensa elävän tällä hetkellä. Toinen teistä 2 on minua pettänyt, kumpiko se on? Danville koetti puhua, vaan ei tullut ääntä hänen huuliltaan. Hän koetti vääntää käsivarttaan irti kenraalin kiinnipidosta, vaan ei voinut irroittaa vanhan sotilaan vakavaa kättä. Oletteko peloissanne? Oletteko pelkuri? Ettekö voi katsoa häntä silmiin? Kysyi kenraali, lujemmasti pitäen käsivarresta kiinni. Seis! Seis! Keskeytti muuan vanha upseeri astuen esille. Antakaa hänelle aikaa. Tämä voi olla joku eriskummallinen satunnainen yhdennäköisyys, joka kyllä voi tämmöisissä oloissa panna miehen pään sekaisin. Antakaa anteeksi, kansalainen, jatkoi hän kääntyen Trudainen, vaan te olette tuntematon vieras. Te ette ole antaneet mitään todistusta siitä, että olette se, joksi itseänne sanotte. Tuossa on todistus, sanoi Trudaine, osoittaen Danvillen kasvoja. Niin, jatko toinen. Hän näyttää kalpealta ja hämmästyneeltä, kyllä se on totta. Vaan minä sanon uudestaan, älkäämme olko liian hätäisiä, kerrotaan kummallisia tapauksia satunnaisista yhdennäköisyyksistä, ja tämä voi olla semmonen, kertoessaan näitä sanojaan,
katsoi Danville häneen heikolla, nöyristyvällä kiitollisuuden katseella, jota saattoi tuskin erottaa hänen kalpeissa kauhistuneissa kasvoissaan. Hän kumarsi päätään, mutisi jotakin ja viittaili sinne tänne vapaana olevalla kädellään. Katsoksa, huusi vanha upseeri, katsokaa Berthelin, hän kieltää miehen olevan vaimonsa veljen. Kuuletteko sen? Sanoi kenraali Trudainelle. Onko teillä todistuksia, joilla voitte hänen kieltonsa kumota? Jos teillä on, niin tuokaa ne esille heti. Ennen kuin vastausta voitiin antaa, singahti vierashuoneesta etehiseen vievä ovi äkkiä. Seljalleen ja rouva Danville, hajalla hapsin, kasvot kalpeina kauhistuksesta. Sopivaiset vastaverraksi hänen poikansa kasvoille näkyi kynnyksellä vanha Dubois ja joukko kummastuneita ja kauhistuneita palvelijoita takanaan. Jumalan tähden älkää kirjoittako. Jumalan tähden tule pois, huusi hän. Minä olen nähnyt sinun vaimosi aaveena tahi todellisena, en tiedä kumpanako, vaan minä olen nähnyt hänen. Charles, niin totta kuin taivas on yllämme, olen minä nähnyt sinun vaimosi. Te olette nähneet hänet ilmeisenä ihmisenä, elävänä ja hengittävänä samoin kuin näette hänen. Veljensä tuossa, sanoi vakava, tyyni ääni palvelijoiden joukosta porraskäytävästä. Antakaa sen miehen tulla sisään, olkoon hän kuka tahansa, huusi kenraali. Lomakwe kulki rouva Danvillen sivuitse kynnyksen yli. Tämä vapisi hänen rientäessä ohitsensa, seurasi häntä sitten, tunkien itseään vasten seinää, muutamia askeleita huoneeseen. Hän katsoi ensin poikaansa, sitten Trudaineen, sitten taas poikaansa. Hänen läsnäolossaan oli jotakin, joka sai kaikki vaikenemaan. Äkillinen hiljaisuus valtasi koko seuran, hiljaisuus niin syvä, että kirjastohuoneessa olevia naisten intoinen, säikähtynyt kuiskutus ja hameiden kova kuhina kuului suljetun oven takaa. Charles, sanoi hän hiljaa lähestyen, miksi sinä katsot? Hän pysähtyi ja katseli taas poikansa tuikeammin kuin ennen, kääntyi sitten äkkiä Trudaineen. Te katsotte poikaani herraseni, sanoi hän, ja minä huomaan halveksimista teidän katseessanne. Millä oikeudella te solvaatte miestä, jonka kiitollinen tunne, äitinsä kiitollisuuden velasta teille, on saattanut häntä panemaan henkensä alttiiksi teidän ja teidän sisarenne pelastukseksi? Millä oikeudella olette pitäneet minun poikani vaimon pelastuksen gillotinista, pelastuksen, jota huolimatta? Kaikesta siitä, minkä minä tiedän sitä vastaan, hänen jalot ahkeroimisensa auttoivat salassa pojaltani. Millä oikeudella, pyydän saada tietää, on teidän konnamainen salaperäisyytenne saattanut meidät semmoiseen asemaan, jossa nyt seisomme tässä tämän talon isännän edessä? Trudainen kasvot osoittivat murheen ja säälin tunteita hänen puhuessaan. Hän astui muutamia askeleita taaksepäin eikä vastannut mitään. Kenraali katsoi hänen innokkaalla uteliaisuudella ja päästäen Danvillen kasivarren näytti aikovan puhua, vaan Lomake astui esiin samassa ja nosti kätensä vaatien huomaavaisuutta. Luulen lausuvani kansalaisen Trudainen tahdon, sanoi hän kääntyen rouva Danville, jos neuvon tätä rouvaa vähemmin julkisesti vaatimaan vastausta kysymyksiinsä. Kuka te olette, herra, joka otatte huoleksenne neuvoa minua? Muistutti hän ylpeästi. Mulla ei ole mitään teille sanottavaa, paitsi että minä pysyn sanoissani ja tahdon vastausta. Kuka on tämä mies? Kysyi kenraali Trudainelta, osoittaen Lomakea. Mies, johon ei voi luottaa, huusi Danville, puhuen kuuluvasti ensimmäisen kerran, ja heittäen verisen vihan katseen Lomaqueen, eräs Robespierren poliisiasiamiehiä, ja tämmöisenä kykenevä vastaamaan kysymyksiin, jotka koskevat Robespierren oikeudenistuimia. Toimituksia huomautti entinen pääpoliisi vanhalla virallisella maltillaan. Se on totta, huusi kenraali. Mies on oikeassa, antakaa hänen puhua. Ei sitä voi auttaa, sanoi Lomakwe, katsoen Trudaineen. Jättäkää se minun huolekseni, sopivinta on minun puhua. Minä olin läsnä, jatkoi hän kovemmalla äänellä, kansalaisen Trudainen ja hänen sisarensa tutkinnossa. Ne oli saatettu oikeuden eteen kansalaisen Danvillen ilmiannosta. Olen varma siitä, ettei Danville siihen saakka, kun miesvangin tunnustus selitti asian tiennyt, mitään sen rikoksen oikeasta laadusta, josta Trudainea ja hänen sisartaan syytettiin. Kun tuli tunnetuksi, että olivat salaa auttaneet tätä rouvaa pakenemaan Ranskasta, ja kun Danvillen oma pää siis oli vaarassa, kuulin minä itse hänen pelastavan päänsä valheellisesti vakuuttamalla tienneensä Trudainen salahankkeesta. Jo alusta, tahdotte sanoa, keskeytti kenraali, että hän julkisesti istuvan oikeuden edessä julisti tietä, taiten ilmi antaneensa sen miehen, joka seisoi syytettynä siitä, että oli pelastanut hänen äitinsä. Niin sanon, vastasi Lomaku. Kauhistuksen ja inhon murina kuului läsnä olevien vieraiden joukosta,
tämän vastauksen perästä. Oikeuden pöytäkirjat löytyvät vielä todistamassa minun puheeni totuutta, jatkoi hän. Mitä kansalaisen Trudainen ja Danvillen vaimon pelastukseen gillotinista tulee, niin oli se valtiollisten tapausten vaikuttama, jota todistamaan. Vielä löytyy henkilöitä elossa, jos tarpeeksi katsotaan, ja mun tekemäni pienen kepposen, jota on tarpeetonta tässä nyt kertoa. Ja viimein mitä siihen tulee, että he pelastumisensa jälkeen eivät antaneet tietoja itsestään, niin pyydän saadakseni ilmoittaa teille, että asian salassa pitäminen lakkasi. Samassa kun tiedettiin, mitä täällä oli tapahtumaisillaan, ja ettei se ollut muuta kuin tarpeellista, luonnollista varovaisuutta kansalaisen Trudainen puolelta. Samanlaisista syistä emme ole tahtoneet saattaa hänen sisartaan tänne, säästäen häntä kauheasta mielenliikutuksesta ja vaarasta. Kuka mies, jolla on rahtuakaan tunteellisuutta, tahtoisi antaa hänen katsahtaakaan semmoiseen aviomieheen kuin tuo. Hän katsoi ympärilleen ja osoitti Danvillea lausuessaan tämän kysymyksen. Ennen kuin kukaan huoneessa ennätti puhua sanaakaan, kuului hiljainen valitushuuto, emäntäni, rakas, rakas emäntäni, ja käänsi kaikkien huomion vanhaan mieheen Dubois ja sitten rouva Danvilleen. Hän oli nojautunut vasten seinää ennen kuin Lomakve rupesi puhumaan, vaan nyt hän seisoi aivan suorana. Hän ei puhunut eikä liikkunut. Ei yksikään hänen epäjärjestyksessä olevan päähineensä heleävärisistä nauhoista edes vavissut. Vanha palvelija Dubois oli polvillaan hänen vieressään, suuteli hänen kylmää oikeaa kättään, hieroi sitä omien käsiensä välissä toistamiseen huudahtaen, oi, emäntäni, rakas, rakas emäntäni, vaan hänen emäntänsä ei näyttänyt tietävän hänen läsnäolostaan. Ainoastaan kun hänen poikansa lähestyi muutamia askeleita häntä kohti, näytti hän äkkiä heräävän tuosta mielentuskan vaikuttamasta tunnottomuudesta. Silloin hän hiljaa nosti vapaata kättään ja viittasi häntä pois luotaan. Danville seisahtui ja koetti puhua. Hän viittasi taas kädellään ja hänen kasvoissaan alkoi liikuntoa näkyä. Hänen huulensa liikkuivat vähän, hän puhui. Olkaa niin hyvä minulle, herrani, viimeisen kerran, että pysytte ääneti. Teillä ja minulla ei ole tästä lähtien mitään toisillemme sanottavaa. Minä olen Jalon suvun tytär ja kunnian miehen leski. Te olette petturi ja väärä todistaja, semmonen, josta jokainen rehellinen mies, jokainen rehellinen nainen kääntyy ylenkatseella. Minä kieltäydyn olemasta äitinne, julkisesti, näiden herrasmiesten läsnä ollessa. Minä sanon sen, minulla ei ole poikaa. Hän kääntyi selin häneen, ja kumartaen toisille huoneessa oleville henkilöille, menneit. Aikojen kaunistelevalla sievyydellä astui hän hiljaa ja vakavasti ovelle. Seisahtuen tässä katsoi hän taakseen. Ja hetken teeskennelty mielen lujuus jätti hänet. Heikolla, tukahutetulla huudolla tarttui hän vanhan palvelijan käteen, joka vielä pysyi uskollisesti hänen rinnallaan. Tämä rupesi häntä pitelemään molemmilla käsillään, ja rouvan pää vaipui hänen olkapäätänsä vasten. Auttakaa häntä, huusi kenraali ovella seisoville palvelijoille. Auttakaa häntä ja viekää rouva toiseen huoneeseen. Vanha mies katsoi epäilevästi emännästään niihin, jotka olivat auttamassa häntä. Omituisen äkillisen kateuden vallassa pudisti hän kätään heille. Kotiin, huusi hän. Hänen täytyy tulla kotiin, ja minä tahdon pitää huolta hänestä. Pois, te siinä. Ei kukaan saa pitää hänen päätään muu kuin Dubois. Portaita alas. Portait alas hänen vaunujensa luokse. Hänellä ei ole jäljellä muita kuin minä. Ja minä sanon, että hän on saatettava kotiin. Kun ovi oli sulkeutunut, lähestyi kenraali Berthelin Trudainea, joka oli seissut äänetönnä ja syrjässä siitä saakka, kun Lomakve ensin ilmestyi vierashuoneeseen. Minä tahdon pyytää teiltä anteeksi, sanoi vanha sotilas, koska olen loukannut teitä pitämällä hetken aikaa epäluuloa teitä kohtaan. Tyttäreni tähden minä hyvin paheksun, ettemme ole jo aikoja sitten nähneet toisiamme, minä kiitän teitä kuitenkin tulemastanne tänne vaikka 11 hetkellä. Hänen puhuessaan tuli muuan hänen ystävistään ja sanoi, koskettaen hänen olkapäätään, Berthelin, saako tuo konna lähteä täältä? Kenraali käänsi he ympäri kantapäällään heti ja viittasi ylenkatseellisesti Danvillelle, että hän seuraisi häntä ovelle. Kun olivat tulleet toisten korvan kuuluvilta, puhui hän näin, teidän lankonne on todistanut teidät konnaksi ja äitinne on kieltäytynyt teistä julistaen teidät valehtelijaksi. He ovat täyttäneet velvollisuutensa teitä kohtaan. Ja nyt ei ole minulla muuta tehtävää kuin myös täyttää velvollisuuteni. Kun mies tunkeutuu toisen perheesen petollisella mielellä ja saattaa tämän tyttären arvon vaaran alaiseksi, niin meillä sotamiehillä on hyvin sievä keino saada hänet vastuun alaiseksi siitä. Kello on nyt juuri 3. Kello 5 olen minä ja eräs minun ystäväni. Hän vaikeni ja katseli ympärilleen varovasti. Sitten kuiskasi hän muun sanottavansa Danvillen korvaan, työnsi oven anki ja osoitti portaita. Tehtävämme on täällä toimitettu, sanoi Lomake, pannen kätensä Trudainen käsivarrelle. Antakaamme Danvillelle aikaa lähteäkseen talosta ja lähtekäämme sitten myöskin. Sisareni, missä hän on? Kysyi Trudaine jollakin levottomuudella.
olkaa aivan huoleti hänestä. Minä kerron teille enempää kun tulemme ulos. Te varmaan annatte minulle anteeksi, sanoi kenraali Berthelin, puhuen kaikille läsnä oleville. Käsi kirjastohuoneen ovella, jos minä jätän teidät. Mulla on pahoja uutisia saatettavana tyttärelleni ja yksityisiä asioita sen perästä toimitettavana erään ystäväni kanssa. Hän nyykäytti päätään jäähyväisiksi seuralle vanhalla jörmäisellä tavallaan ja meni kirjastohuoneeseen. Pari minuuttia myöhemmin Trudaine ja Lomakue läksivät talosta. Te löydätte sisarenne teitä odottamasta asunnossanne hotellissa, sanoi jälkimmäinen. Hän ei tiedä mitään, ei ollenkaan mitään siitä, mikä on tapahtunut, vaan miten hänet tunnettiin, kysyi Trudaine oudostelle. Danvillen äiti näki hänet. Varmaan hän, minä aion asiaa niin, että hän näkyisi, vaan ei näkisi. Meidän entinen kokemuksemme Danvillesta oli syynä siihen, että minä katsoin tarpeelliseksi tehdä tämän kokeen, ja vanha poliisivirka tottumukseni auttoi minua sen toimeenpanemisessa. Minä näin vaunujen seisovan portilla ja odotin, kunnes vanha rouva tuli alas. Minä kävelytin sisartanne poispäin, kun hän astui vaunuihin, ja kävelytin häntä takaisin lähitse ikkunaa, kun vaunut läksi ajamaan. Silmänräpäys sen teki, ja kaikki kävi niin hyvin kuin olin ajatellut. Kyllin jo siitä. Palatkaa nyt sisarenne luo. Pysykää huoneessanne siksi, kun yöposti lähtee Roweniin. Minä olen jo tilannut valmiiksi teille 2 paikkaa. Menkää. Ottakaa jälleen haltuun ne vanhat huoneenne ja jättäkää minut tänne toimittamaan ne asiat, jotka isäntäni on minulle uskonut, ja näkemään, miten Danvillen ja hänen äitinsä asiat päättyvät. Koetan jollakin tavalla saada aikaa tullakseni sanomaan jäähyväiset teille Roweniin, vaikka en voisikaan siellä viipyä kauemmin kuin 1 päivän. Mitä vielä? Ei mitään kiitosta. Antakaa kätenne. Minä häpesin sitä ottaa 8 vuotta takaperin, nyt voin sitä sydämellisesti pudistaakin. Tossa on teidän tienne, tässä minun. Jättäkää minut silkki- ja satiinitoimiini, käykää te sisarenne luokse ja auttakaa häntä matkakapineiden järjestämisessä. 3 päivää oli kulunut. On ilta. Rosa, Trudaine ja Lomakue istuivat yhdessä penkillä, josta Seinäjoen kierrosten kaunista maisemaa on niin hyvä katsella. Vanha tuttu näköala leviää heidän edessään, ihana kuin ennenkin, muuttumattomana. Ikään kuin he eilen olisivat sitä viimeksi katselleet. He puhuvat keskenään surullisesti ja hiljaisella äänellä. Samat muistot täyttävät heidän sydämensä. Muistot, joita he pidättävät puheeksi tulemasta, vaan joiden vaikutuksia jokainen tietää vaistollisesti toisenkin tuntevan. Milloin johtaa yksi keskuspuhetta, milloin toinen, vaan puhukoon kuka tahansa valittuna puheen aineen. On aina ikään kuin yhteisestä suostumuksesta aine, joka on yhteydessä tulevaisuuden kanssa. Ilta alkaa hämärtää, ja Rosa on ensimmäinen nousemaan penkiltä. Veli ja sisar katselevat toisiinsa salaista liittoa tietävillä katseilla, ja Rosa sanoo Lomakeelle. Tahdotteko seurata minua huoneeseen, kysyi hän, niin vähällä viipymisellä kuin mahdollista. Mulla on jotakin, jota tahtoisin hyvin mielelläni teille näyttää. Hänen veljensä odottaa siksi, kun hän on niin kaukana, ettei voi kuulla, ja kysyy. Sitten levottomasti, mitä oli tapahtunut Pariisissa hänen ja Rosan lähdön jälkeen. Sisarenne on vapaa, vastasi Lomakue. Kaksintaistelu siis tapahtui samana päivänä. Heidän piti ampua molempain yhtä aikaa. Hänen vastustajansa puolusmies vakuuttaa hänen olleen pelosta ravistuneen. Hänen oma puolusmiehensä sanoi hänen päättäneen huolimatta siitä, miten hän oli elänyt, kohdata kuolemaa urhoollisesti tarjoamalla henkeänsä sen miehen ensimmäiselle laukaukselle, jota hän oli loukannut. Mikä näistä on tosi, sitä en tiedä, se vaan on varma, ettei hän lauaissut pistoliansa, että hänen vastustajansa. Ensimmäinen kuula hänet kaatoi, ja ettei hän sen jälkeen puhunut sanaakaan. Ja hänen äitinsä. Vaikeeta on saada sieltä tietoja, hänen ovensa ovat suljetut. Hänen vanha palvelijansa hoitaa häntä hartaimmalla huolella. Lääkäri on aina läsnä, ja talossa kerrotaan, että se tauti, jota hän sairastaa, enemmän tapailee hänen mieltään kuin ruumista. Enempiä tietoja en saanut. Tämän vastauksen perästä molemmat pysyivät äänettöminä vähän aikaa, nousivat sitten penkiltä ja astuivat huonetta kohti. Joko teillä on selvillä, miten sisartanne valmistaisitte kuulemaan kaikki, mitä on tapahtunut, kysyy Lomak nähdessään lampunvalon loistavan vierashuoneen akkunasta. Minä odotan siksi, kuin olemme aivan asettuneet täällä, siksi kun palaamisemme ensimmäiset juhlapäivät ovat ohitse ja jokapäiväisen elämämme rauhalliset toimet ovat taas alkaneet, vastasi Trudaine. He astuivat huoneeseen. Rosa viittaa Lomakelle, että hän tulisi istumaan hänen viereensä ja asettaa kynän ja avonaisen kirjeen hänen eteensä. Minulla olisi viimeinen suosion osoitus teiltä pyydettävä, sanoi hän hymyillen. Toivon, ettei sen pyynnön täyttäminen kovin pitkää aikaa vie, vastasi Lomakue, sillä mulla on ainoastaan tää ilta olla teidän kanssanne. Huomenna aamulla, ennen kuin olette ylhäällä, täytyy minun jo olla matkalla takaisin Chalonsiin.
Tahdotteko kirjoittaa nimenne tämän kirjeen alle, jatkoi Rosa vielä hymyillen ja sitten antaa se mulle postiin pantavaksi. Louis on sanellut, ja minä olen kirjoittanut sen, ja se tulee aivan valmiiksi, jos te kirjoitatte nimenne loppuun. Saanenhan kaiketi lukea sen. Rosa nyykäytti päätään suostumukseksi, ja lomake luki seuraavat rivit, kansalainen. Pyydän kunnioituksella saada teille ilmoittaa, että minulle uskottu toimitettavanne Pariisissa on toimitettu. Mun on myöskin pyydettävä teidän suostumustanne mun luopumiseeni, siitä virasta, mikä mulla on ollut teidän konttorissanne, teidän itsenne ja teidän isänne, minua kohtaan, osoittama ystävällisyys antaa minulle rohkeutta toivoa, että te suosiollisesti otatte tietoonne syyt minun luopumiseeni. 2 minun ystävääni, jotka katsovat olevansa jossakin kiitollisuuden velassa minulle, tahtovat välttämättömästi, että minä viettäisin loput elämääni heidän kotinsa rauhallisuudessa ja turvassa. Menneiden vuosien huolet ovat yhdistäneet meidät niin toisiimme kuin olisimme saman perheenjäseniä. Minä olen kotielämän levollisuuden ja onnellisuuden tarpeessa yhtä hyvin kuin kenkään muu, semmoisen elämän kärsittyäni kuin minä ja ystäväni vakuuttavat niin hartaasti. Täydestä sydämestään valmistavansa vanhan miehen mukavaa tuolia lietensä ääreen, ette voi saada tarpeeksi lujuutta eroamaan heistä ja kieltämään heidän tarjoustaan. Mä pyydän teitä siis suosiollisesti ottamaan vastaan sen luopumuspyynnön, jonka tämä kirje sisältää, ja samalla vakuutuksen vilpittömästä kiitollisuudestani ja kunnioituksestani. Kansalaiselle Clairfight, silkkikauppias Chalon-sur-Marne. Tämän luettuaan kääntyi Lomakve katsomaan Trudainen ja koetti puhua, vaan sanat eivät tahtoneet käskien tulla. Hän katsoi Rosaan ja koetti hymyillä, vaan hänen huulensa ainoastaan vapisivat. Hän kastoi kynän läkissä ja asetti sen käteensä. Hän painoi päänsä alas äkisti paperin yli, ettei Rosan näkisi hänen kasvojaan, vaan vielä hän ei kirjoittanut nimeänsä. Rosa asetti lempeästi kätensä hänen olkapäälleen ja kuiskasi hänelle, joutuun. Olkaa nyt sisarosalle mieliksi. Hänen mieltään täytyy nyt noudattaa, kun hän on taas palannut kotiinsa. Hän ei vastannut mitään. Hänen päänsä vaipui alemmaksi, hän mietti hetkisen. Kirjoitti sitten nimensä kirjeen loppuun heikolla vapisevalla käsialalla. Rosa otti hiljaa kirjeen pöydältä. Muutamia kyyneleen karpaloita oli paperilla. Pyyhkien niitä pois nenäliinallaan katsoi hän veljensä. Ne ovat viimeiset, joita hän koskaan on vuodattava. Louis, sinä ja minä pidämme huolen siitä. Sisar Rosan tarina päättyy salaisuuksiin, jotka jäävät pyörimään mieleen vielä pitkään. Tämän kertomuksen myötä Wilkie Collins on onnistunut luomaan mestariteoksen, joka yhdistää psykologisen jännityksen ja klassisen kertomustradition. Hahmojen kohtalot ovat kietoutuneet toisiinsa tavalla, joka ei jätä kuulijaa kylmäksi. Kiitos, että kuuntelit Sisar Rosan äänikirjat suomeksi -kanavalla. Kuulemme pian lisää klassikoita, jotka vievät sinut kiehtoviin maailmoihin. Palaa kuulolle jälleen ja jatketaan matkaa yhdessä.